Lämpimästi tervetuloa maailman suurimpaan suunnistustapahtumaan. Jukolan viesti käydään tällä kertaa täällä lakeuksilla ja hieman tuolla tummia pilviä Venlojen viestin yläpuolella pyörii. 46. Venlojen viesti on kyseessä ja todellakin täällä lentokentän ympäristössä ollaan. Sitä Venlojen hellettä ei ehkä ole luvassa, mutta toivotaan, ettei nyt kauheaa myrskyä ainakaan tänne lentokentän kiitoradan päähän tulee. Ja mennään hieman katsomaan, minkälaisessa ympäristössä tällä kertaa ollaankaan. Hetki sitten täällä piti olla teepaita päällä, mutta nyt Suomen suvi on näyttänyt taas voimansa. Täällä sataa ja tuulee ja vähän näyttää olevan musta harmaata pilveä yllä. No, joka tapauksessa me ollaan entisellä lentokentällä. Tämä kiitorata on täällä tallella ja tämä on suurin piirtein 3 kilometriä, vähän vajaa pitkä. Eli jos täällä nyt enemmänkin tulee vettä tänään, niin tässä kohdalla säästyy kyllä mudalta, koska tämä on tosiaan asfalttia. Täällä on ollut myös lentosotakoulu. Se aloitti toimintansa 1929 ja se lakkautettiin 2014. Eli tämmöiset puolijoukkueteltat on täällä ollut tuttu näky vuosien varrella. Yhteensähän täällä on ilmoittautuneita 17 227, joten täällä nyt on hulina ja vilske alkamassa. Kyllä sitä hulinaa ja vilskettä ja metsän tärinää ja suopursujen katkeamista, sitä on kohta luvassa, kun 1421 Venlojen joukkuetta ryntää tuonne metsään. 5700 suunnistajaa mukana Venlojen viestissä yhteensä ja studiossa on myös mukana asiantuntijamme Antti Harju. Tervetuloa. Kiitos. Minkälainen Venlojen viesti tällä kertaa nähdään? Luvassa on varmasti aika mielenkiintoinen kilpailu. 1400 vähän päälle joukkuetta kohta lähtee tuonne maastoon ja se tulee varmasti olemaan aika jännittävä. Ja toivon tietysti näin seuraajana, että tämä olisi tiukka kilpailu, joka huipentuu sitten sinne ankkuriosuudelle. Nyt tosiaan, kun tänne ajeleekin, niin näkee, että ollaan peltojen keskellä aakeilla, laakeilla ja aika tasaista on. Korkeuseroja ei tule, mutta minkälainen tuo maasto on? Se ei kuitenkaan ihan helppokaan tule olemaan. Tasainen se on, mutta se voi olla yllätyksellinen kilpailijoille. He on päässyt toki harjoitusmaastoissa harjoittelemaan ja vähän samantyyppisessä, mutta tämä on hyvin monipuolinen maastoalue ja siellä välillä mennään todella kovaa ja välillä taas on peitteisempää maastoa, hitaampaa maastopohjaa ja vaikeaa suunnistusta, missä pitää olla todella tarkkana. Yksi suomalaisjoukkue, jolta odotetaan jälleen kerran paljon ja ehkä jopa sitä voittoa, on Tampereen Pyrintö. Ja Pyrinnöllä on sillä tavalla luottavainen olo lähteä viestiin. He ovat paljon käyneet harjoittelemassa näissä maastoissa. No mun mielestä on aika hyvin saatu tätä maastoa haltuun ihan niin kuin vanhaa karttaa tutkimalla ja sitten me ollaan eritetty täällä, että joo syksyllä yksi porukka kävi ja nyt keväällä pariin kertaan, että on saatu mallitreenejä pankkiin myös. Minkälaiseen viestiin te olette valmistautuneet näin ollen? Aika vaihtelevaan, eli kun ollaan täällä lentokentällä, niin tässä vähän alkuun ja loppuun ja välissä, niin tulee varmasti olemaan myös semmoisia kovia juoksupätkiä, mutta sitten ne metsäalueet taas on tosi haastavia ja pienipiirteisiä, että täytyy osata rytmittää sitä omaa tekemistä. Mitä teille on korostettu siitä, että mikä täällä ehkä on niin tämänvuotisessa Jukolan viestissä, niin se mihin pitää ennen kaikkea keskittyä? No varmaan se, että pysyy koko ajan kartalla ja oikeassa suunnassa, että kun on niin tasainen maasto, niin sit jos joutuu sivuun, niin on hirveän vaikea saada itse enää uudestaan kartalle. Näin siis Tampereen Pyrintö. Viime vuonna joukkue oli 6. ja edellinen voitto vuodelta 2010. Onko joukkueesta tällä kertaa kärkikahinoihin, Antti? Kyllä mä uskon, että he tulee kamppailemaan ihan siinä terävimmässä kärjessä. Että ei ehkä ole ihan se ykkössuosikki, mutta Pyrintö on todella kokenut joukkue. He on juossut tällä samalla porukalla useita vuosia ja luottaa toinen toisiinsa. Heillä on tosi hyvä henki. Ja ankkurina tietysti Venla Harju, joka on Suomen ykkössuunnistaja. Että kyllä mä uskon, että Pyrinnöllä on hyvät mahdollisuudet tänään nousta aika korkealle. Nostetaan sitten pari suomalaista vielä. Kalevan Rasti viime vuonna kolmonen, siellä maajoukkueen suunnistajan johdolla tietenkin kova porukka. Ja Lahden suunnistajat. Minna Kauppi ei tällä kertaa ankkuriosuudella, vaan sitten kolmososuudella yllätysvalmis joukkue. Mitä näistä ajattelet? Kalevan Rasti on Pyrinnön tapaa hyvin rutinoitunut joukkue. He on kokeneita
suunnistaja, siellä muun muassa maajoukkueen tähti Marika Teini. Mutta kyllä myös Lahden suunnistajat on mielenkiintoinen. Minna Kauppi, Elisa Mattila siellä lopussa. Että jos heillä vaan alku lähtee hyvin liikkeelle, niin Lahdellakin on hyvät mahdollisuudet tänään. Ruotsista tulee toki kovia joukkueita. 2 perättäistä Venloja on voittanut IFK Göteborg, jolta odotetaan toki nyt myös paljon, vaikka joukkue ei ihan parhaalla kokoonpanolla olekaan mukana. Joukkue tuli muuten vasta eilen tänne Kauhavalle ja vähän yllättyi maastoista. Nej, men det var lite överraskande, för det var nog svårare löparhet än vi hade väntat oss. Vi hade väntat oss lite snabbare och sen var mossarna ganska varierande, så det var svårt att verkligen greppa vad man kunde förvänta sig. Men ja, vi har fått koll på riktningen. Vad finns det för fördelar för IFK Göteborg i år? Vad finns det för nackdelar? En fördel är att vi gillar stafett och vi tränar mycket för det. Alla tjejerna är jätteduktiga och jämna i vårt lag. En liten nackdel är kanske att våra 2 största stjärnor, Simona Ebersold och Sara Hagström, de är lite ute av gamet. Simona är på höghöjdsläger och Sara har en skada. Så vi är de andra tjejerna i första laget i år. Göteborgin joukkue oli siis vähän yllättynyt. He odottivat vähän nopeampaa maastoa. He tekevät paljon töitä juuri viestien eteen ja heikennystä. Tietenkin nyt se, että nuo Ebersold ja Hagström, he ovat poissa joukkueesta. Vaikka nämä huiput ovat poissa, niin onko joukkue silti voittajasuosikki? Kyllä Göteborgilla on hyvin laaja taso. He on usein myös toisella kakkosjoukkueella pärjänneet näissä isoissa viesteissä. Että mä uskon, että he on kyllä vahvoja myös tänään tässä maastossa. Esimerkiksi tämä heidän aloittaja on ihan, Victoria Haastad-Björstad on ihan maailman ykköskorin naisia, että varmasti lähtee viesti hyvin liikkeelle. Lyhyesti vielä Stura Tuuna, se hakee himoittua tuplaa. Tiumillassa tuli voitto, nyt ehkä Venloissa. Mitä luulet? Uskon heidän mahdollisuuksiinsa. Jos vaan aloittaja onnistuu edes sinne päin, niin sen jälkeen heillä on kyllä niin rautainen se loppu ja Tuve Alexandersson ankkurina, niin Stura Tuuna on ehkä kuitenkin se ykkössuosikki tänään. Kiitos Antti. Ja täällä tuuli yltyy selvästi, lähdön hetki on lähellä. Mennään pienen maastokatselmuksen kautta sitten kohti tuota starttia. Mä jäit. Hei, tää on nyt tyypillistä Venlojen viestin maastoa. Tasasta, tämmöisiä ihmisen muokkaamaan. Mikä tässä pitää ottaa huomioon? Kyllä tämä on tosi mielenkiintoinen alue. Täällä on matala muoto, polkuja ristiin rastiin, vähän peitteinen alue. Tässä pitää yrittää tehdä sit suunnistuksesta mahdollisimman yksinkertaista ja käyttää näitä isompia uria, mitä täällä menee, ja etsiä semmoisia isoja kohteita, mitä täällä on aika vähän. Mutta vaarana siinä on se, että kun tätä uraverkostoa täällä on näin paljon, niin siinä voi mennä vähän sekaisin. Tuolla on muuten mun seuraava. Naiset ovat jo todellakin ryhmittyneet tänne Venlojen viestin lähtöön, koska hetki koittaa aivan hetken kuluttua 1421 naista kaiken kaikkiaan, mutta mä löysin täältä mun kollega Sanna Pirkkalaisen, jonka pitäisi jo juontaa Radio Suomessa koko Jukolan viestin lähetys. Mitä sä täällä teet? No lähtö. 5 minuuttia ja sitten mä starttaan mun elämäni ensimmäiseen Venlojen viestiin. Eli sä haluat todellakin ottaa kunnolla tuntumaan ennen lähetystä? Ehdottomasti. Huolellinen valmistautuminen on aina kaiken A ja O. Tää on mun 50-vuotisjuhlakisa. Mä oon vuosia tästä haaveillut ja nyt meillä on suvun naisten joukkue kasassa ja vanhimman joukkueen jäsenen oikeudella, niin mä saan josta avausosuuden. Ja sekin on siihen syynä, että työaika alkaa kello 17, että siihen mennessä pitäisi käydä metsästä pois. Hei, ihanaa Venlojen viestiä. Mä katsoin, että sä oot virittänyt aika hyvän virityksenkin, että silmänlasitkaan ei putoo. Rillit ei putoo, professionaalisti teipatut kengännauhat. Mulla on kompassi, mulla on emitti ja kohta mulla on myös kartta ja sit mä lähden pitää hauskaa. Hyvä, ei mitään hätää. Kyllä sä ehdit sieltä 5 pois. Hyvä tsemppiä, Sanna. Ei muuta kuin kohti lähtöä ja selostamoon tästä siellä Timo Saarinen ja Antti Harju ja ruotsiksi Magnus Eklöv ja Fredrik Portin. Oikein hyvää lauantai-iltapäivää myöskin selostamosta ja tervetuloa mukaan Laki ja Jukolan tapahtumiin. Ensimmäinen kilpailutapahtuma siis Venlojen viesti järjestyksessään 46. Tässä lähtöluetteloa. Numerointi pohjautuu viime vuoden tuloksiin. Puolustava mestari on siis ruotsalainen IFK Göteborg, mutta hyvän vastuksen tulevat antamaan myöskin
suomalaisseurat, kuten tuossa äsken Riika ja Antin ennakoinnissa kuulimme. Numeroita eteenpäin siinä listalla hetki sitten vilahtivat suomalaista Helsingin suunnistajat Rastikarhut Paimion Rasti. Tällä sivulla Jämsän Retkiveikot, Parkas IF sekä Kalevan Rasti kakkosjoukkue. Ja siinä vielä listaa eteenpäin aina tuolle 40. joukkueeseen saakka. Kokonaisuudessaan siis mukana tuo yli 1420 joukkuetta. Se on noin 100 joukkuetta vähemmän kuin viime vuonna Porvoossa. Tässä vielä nuo viimeiset 10 joukkuetta ensimmäisestä 50. Viime vuonna Porvoossa helle kuritti Venlo ja tänään olosuhteet suunnistukselle ovat mitä mainioimmat siinä mielessä, että tuo lämpötila on noin 15 asteen luokkaa. Toki tuolla taustalla kajastelevat tummat pilvet saattavat tarjota meille jotain yllättävää tässä kilpailun edetessä. Venlat ovat ryhmittyneet tuohon lähtöalueelle. Taustalla soi musiikki, joka hetken kuluttua sitten vie nämä naiset kohti tämän päivän taistelukenttää, tuota maastoa, jossa ratkaistaan Venlojen Viestin paremmuus. Siinä rivissä numerolla 20 lähinnä kuvaa oli Paimion Rastin aloittaja. Ja täältä sitten numerosta 1, kun lähdetään liikkeelle. IFK Göteborg tänään Victoria Hestad Björstad aloitusosuudella. Antti Harju, ehdottomasti numero 1 tällä ensimmäisellä osuudella on myös sellainen seurattava urheilija. Hestad Björstad on Norjan maajoukkuesuunnistaja, kohtuullisen meritoitunutkin. Mä uskon, että hänellä on hyvät mahdollisuudet tulla tänään ihan tässä terävimmässä kärjessä vaihtoon. Täällä on myös muutamia tosi kovia aloittajia muissakin joukkueissa. Esimerkiksi Pan Århus, Henri Benjamins tulee mieleen ihan niin kuin näistä kärkipään aloitusosuuden juoksijoista. Minuutti aikaa tuohon lähtölaukaukseen, joka tänään ammutaan Napuen perinnetykillä, Napuen tykkiryhmä. Ja Maavoimien operaatiopäällikkö prikaatikenraali Sami Antti Takamaa sitten ampuu tuon lähtölaukauksen. Ja kuin tilauksesta aurinko saapuu pilvien takaa valaisemaan tätä lähtöaluetta. Yleisöä on kerääntynyt tuonne aitojen varsille 1000 määrin. Myöskin tässä loppusuoran vieressä katsomossa ihmiset ovat nousseet seisomaan ja luovat katseensa tuohon ryhmään, jossa kuten näette, naiset ovat siististi ryhmittyneet useampaan riviin. Nyt tuo lähtöalue, se ei ole niin pitkä, että tuolta takarivistäkään aivan mahdotonta olisi nousta, mutta vauhtiahan se toki vaatii. Kyllä tässä kannattaa lähteä kaikki pelissä liikkeelle, että tuossa on kuitenkin todella kova tungos ennen pitkää tuossa lähtösuoralla. Et siinä tuo perinnetykki ja aivan hetken kuluttua se laukeaa ja näin. Venlojen Viesti 2024 on käynnistynyt. 1421 joukkuetta kiihdyttää tuosta Kiitorannan viereiseltä nurmialueelta ja siirtyy sitten hetken kuluttua tuonne K-viitoitukselle kohti Pölkyn maastoa. Siinä eturivissä numero 36 Espoon suunnan Hanne Hilo. Hänen vierellään siinä myöskin vilahti MS Parma ja katsotaan sitten kenen joukkueen tai kenen johdattamana tuonne K-pisteelle aikanaan tullaan. Tuo lähtöura se kapenee pikkuhiljaa, mutta naiset löytävät tuosta paikkansa ja kyllä siinä edessä Victoria Hestad Björstad Göteborgin ykkösjoukkue sekä vierellään saman joukkueen kakkosen Erika Kärvik-Löven vievät tätä joukkoa ja sitten täällä taaempana vauhti on toki hieman rauhallisempaa, mutta jokainen joukkue on yhtä tärkeä tässä tapahtumassa ja mukana on kuntoilijoita, työpaikkaporukoita, erilaisia suku- ja perhejoukkueita. Palataan sitten tuossa hieman myöhemmin vähän millaisia nimiä tuolta lähtölistalta löytyy. Hienoa ilmakuvaa saadaan tuosta Kiitorannan päästä. Nuo laskeutumisvalot tuossa ohjaavat myöskin naisia sitten ensimmäisille rastiväleille ja näyttäisi siltä, että ei mitään isompia ongelmia. Numero 104 siellä tällä hetkellä johdattaa joukkoa. Siinä nämä pieninumeroiset joukkueet aika lailla on ryhmittynyt tuohon kärkeen tässä K-viituksella ja se on tietysti edullista heille, että lähdetään kovaa viemään sitä viestiä kohti ykkösrastia. Numerolla 104 oli UK Tiissarin kakkosjoukkueen Ella Laine ja tässä sitten tuota
isompaa ryhmää, jossa pikkuhiljaa askeleen pituus on lyhyempi, mutta hymy oli huulilla kyllä kaikilla naisilla, kun tuossa lähestyttiin tätä K-pistettä ja siitä alkaa sitten tuo suunnistus. Ja kuvasta voidaan heti päätellä tämän maaston ominaispiirre. Siellä naiset joutuvat nostamaan polvea, osa siellä jo vähän kaatuileekin eteenpäin, niin suo pursu ja tuota varvikkoa, sitä riittää. Vaikka maasto on tasainen ja välillä tosi nopeakin, niin siellä on kyllä näitä tosi hitaitakin pätkiä, missä se vauhti ei kuitenkaan ole niin kova. Ja tässäkin niin kuin nähtiin, niin siellä haetaan heti semmoista hyvin juostavaa uraa, jos siinä on sitä suopursua heti tuossa K-pisteen jälkeen. Se on välillä aika korkea. Heti K-pisteeltä naiset hajautuvat eri urille tuonne ja tarkkana pitää olla, jotta tuo oma ykkösrasti sitten löytyy tässä vaiheessa. Emme luonnollisestikaan voi vielä karttaa kovin paljon näyttää, mutta tässä nähdään, että osa valitsee tuolta oikealta tuon kiitotien jatkeena olevan tieuran ja osa sitten tuolla vasemmalla kuvassa yläreunassa tuota aukon laitaa. Selkeästi tässä heti ratamestari Roope Näsin hajonta puree. Joo, siinä usein tuossa kuviorajalla menee jonkunnäköinen ura, mitä nämä naisetkin käyttää, ja sitten taas toisaalta tuo oikealla edennyt ryhmä niin käytti sitä tienpohjaa. Kohta me varmaan sitten nähdään vähän lisää kuvaa, että onko tässä ollut mahdollisesti hajontaa vai meneekö kaikki vaan vähän eri reittejä kohti ykkösrastia. Ehkä tämä tiellä juossut porukka kuitenkin tuli vähän nopeammin tuolta. Siellä metsässä vilkkuu tuo toinen ryhmä, joka oikaisee sitten tuolle hiekkatielle. Kilpailukeskushan sijaitsee täällä peltojen keskellä melko rikkonaisella alueella. Ja varmastikin joukkueet ovat valmistautumisessaan tutkineet tiiviisti vanhoja karttoja. Ja toisaaltahan tämä aivan lentokentän lähialue ei ole ollut edes tällaista suunnistusmaastoa aikaisemmin, eli kaikille siinä mielessä uutta. Se on täysin uusi alue ja harjoitusmaastoissa totta kai on päästy harjoittelemaan vastaavassa maastotyypissä kuin missä tässä Venlojen Viestiä ja Jukolaa viedään, mutta ihan kaikkia kilpailumaastotyyppejä sielläkään ei välttämättä ole tullut vastaan. Tämä meille sitten pikkuhiljaa kilpailun edetessä selviää. Siinä kuvassa vilahti muun muassa Rastikarhujen aloittaja Salla Saarijärvi numerolla 18 ja tuota pellon reunaa naiset tuossa jatkavat ja tuollaista pientä reitinvalintaeroa. Osa jatkaa tietä eteenpäin, osa sukeltaa tuon pellon reunan uralle. Tuosta on rajattu viitoituksella pois tuo pelto, eli ainoastaan tätä reunaa saa käyttää. Numero 15 siinä on IFK Göteborgin kakkosjoukkue, joka nähtiin myös tuossa lähtökiirityksessä aivan eturintamassa. Siellä vilkkuu myöskin edellä norjalaisen NTNUI-paita sekä Lynxin aloittaja. Lynx on lähtenyt liikkeelle myöskin aika kovapää edellä. Aino Mänkärillä Lynxin aloittajana tänään. Tässä sitten Antti Harju tuota kuvaa vasemmalta näkyy, että sieltä on tultu isompaa kiertoa ja näyttäisi, että aivan yhtä nopea näyttäisi olevan tämä vasemmanpuoleinen valinta verrattuna tähän oikeapuoleiseen, vai minkälaisia havaintoja teet tässä kohtaa, kun mennään tämmöistä avointa peltoaluetta? Joo, ei tässä mitään ratkaisuja tehty, pieniä eroja varmaan juoksuvoimankin takia tässä joukkueille nyt syntyy sitten, että uskon kuitenkin, että nämä ennakkoon kovimmat joukkueet tuolla vie kärkipäässä tätä viestiä tällä hetkellä, kun 5 minuuttia on viestiä käyty. 5 minuuttia, sehän tarkoittaa matkassa jo pitkälle 1 kilometriä, koska tämä alku on ollut varsin juostavaa. Naisten ensimmäisen osuuden pituus on noin 8 kilometriä ja tuohon arvio ratamestari Roope Näsillä oli 48 minuuttia ja koko viestin tuo keskivauhti, se on laskettu alle 6 minuuttia kilometriä. Se on naisille melko kovaa vauhtia suunnistuskilpailussa. Se on tosi kovaa vauhtia ja tämä maastotyyppi onkin, niin kuin on ennakoitu, niin semmoinen, että välillä mennään tosi kovaa, mutta sitten tulee kyllä niitä hitaampiakin pätkiä, että tässä tiellä kuitenkin juostaan sitä 4 minuuttia kilometriä, mutta maastopuolella niin vauhti on huomattavasti paljon hitaampi. Siinä numero 4
yksi suurista ennakkosuosikeista Stora Tuna. Venlojen Viesti on saatu hyvään vauhtiin ja aurinkokin alkaa täällä näyttäytyä, joten ehkä se pahin sadekuuro jo sitten ja myrskyn uhka meni ohi. Katsotaan. Lahden suunnistaja tosiaan on mukana ja siellä mukana myös Minna Kauppi, maailman mestari kolmososuudella. Kauppia muuten kuullaan sitten myöhemmin tänään tuolla Radio Suomessa. Siellä Jukolan yötä jälleen seurataan. Myös huippusuunnistajille niitä virheitä sattuu ja ehkä yksi Venlojen kuuluisimmista pummeista, se sattuu juuri näillä seuduilla Minna Kaupille vuonna 2007. Venlojen Viesti Lapua vuonna 2007. Kysymys kuuluu, missä Minna? En tiennyt varmaan silloin itsekään, missä on. Se lähti vähän hanskasta. Minna Kauppi oli vuoden 2007 Venlojen Viestissä todellisessa pinteessä. Hän oli Asikkalan Raikkaan ankkuri ja eksyi matkalla niin pahasti, että joutui kysymään apua toiselta kisailijalta. Johtopaikka suli nopeasti. Pitääkö tämä paikkansa, että olet kysynyt apua? No jotenkin mä taisin olla jossain, että siinä oli joku rasti ja sitten joltain mä taisin kysyä, että mikä tää on, niin sitten joku, no se on se iso kivi siellä. Huippukunnossa ollut Kauppi sai kuitenkin kasattua tilanteen ja toi Raikkaan voittajana maaliin. Tämä on toistaiseksi Kaupin ainoa Venlojen Viestin voitto. Myöhemmin samana vuonna Kauppi voitti ensimmäisen henkilökohtaisen maailmanmestaruutensa. 2007 Lapuan Sipsyöllä. Ai että kun juoksu vielä näyttäisi tuolta nykyään. Suutelee maalileimasinta, puistelee päältään, viettänyt varmaan elämänsä mieleenpainuvimman tunnin, kauheita kauhun hetkiä. Siinä on monenlaista tunnetta vähän niin kuin samaan aikaan päällä, mutta muistan, että se oli kyllä heti automaattisesti myös semmoinen pieni nolous ja häpeys siitä omasta suorituksesta. Se on aika yleistäkin suunnistuksessa, että kun sä teet yhden virheen, sulla tulee kiire. Mulla oli kiire ihan joka hitsin rastilla tossa, sen näki niin kuin noista kuvistakin. Ja sit sä et koskaan tee sitä työtä hyvin, vaan sä vaan hosut sinne sun tänne ja juokset täysin ja säntäilet ja sä et saa niin kuin sitä hommaa haltuun. Tää on tää mun Venlojen Viesti-voittomitalli, mutta se vähän unohtui tuolta joskus laittaa. Niin se ei ole tuolla näiden muiden mitallien joukossa, vaan se pitäisi laittaa sinne, mutta se on vähän jäänyt laittamatta. Huippu-urheilu-uransa jo aikoja sitten lopettanut Kauppi on tänä vuonna Venlojen Viestissä Lahden suunnistajat 3-7 riveissä. Joukkueen tavoite on kova, sijoittua 3 joukkoon. Yhtä asiaa Kauppi ei silti toivo. Mä oon aika monta vuotta sitten sanonut, että mä en missään nimessä halua olla ankkuri, että mä en enää ole siinä kunnossa, että mä voin olla ankkuri. Mutta sitten taas voinut tulla jotain ongelmia muille ja sitten mä oonkin se, joka on paras vaihtoehto sinne ankkuriksi. Siinä Minna Kaupin mietteitä ja näitä juttuja voitte myöskin käydä sitten katsomassa Yle Urheilun sivulta osoitteesta yle.fi/urheilu. Ensimmäistä väliaikarastia lähestytään tuota pikaa. 1,9 kilometrin kohdalta saamme ensimmäiset väliäät. Tämän koko osuuden pituus siis 8 kilometriä. Kaiken kaikkiaan Venlojen Viestin mitta tänään on 31,7 kilometriä ja arvioitu aika voittajalle on tuo 3 tuntia 2 minuuttia. Ja kuten tuossa aiemmin todettiin, se on erittäin kovaa vauhtia. Kuinka hyvin naiset sitten tuohon pystyvät, se nähdään aivan hetken kuluttua. Ja tässä ollaan sitten pikkuhiljaa lähestymässä tuota ensimmäistä väliaikarastia. Rastia, joka kantaa nimeä Kivi. Sinällään tämä on hauska nimi tälle rastille, että tässä rastipisteenä ei ole suinkaan kivi. Samalla nuo muutkin väliaika- ja TV-rastit näette tuolta kuvasta. Tämän jälkeen sitten 3,1 kilometristä, 5,4, 6,8 ja vielä viimeiset kuvat ennen vaihtoa 7,5 kilometrin kohdalta. Tuo nimi Kivi tulee siitä, että tässä lähistöllä on Kivistö-niminen tila ja tämän myötä sitten ratamestari on nimennyt tämän ensimmäisen väliaikarastin tuolla nimellä. Ja sieltä taimikosta tulevat ensimmäiset suunnistajat ja numero, se on Espoon suuta. Numero 53, kakkosjoukkue ja Elli Punto, nuorten sarjalainen suunnistaja, avannut mahtavasti Essun nuoren joukkueen ja perässä sitten kokemusta Westerviksin
Leena Eliasson-Löö. Siinä kävi myöskin UK Pan Århus ensimmäisenä. Sitten tulee vähän joka suunnasta suunnistajia. Siinä Espoon suunnan ykkösjoukkue Hanne Hilo. Loistava alku tällä seuralla. 2 joukkuetta 7 kärjessä. Pankri Sanstad, Byåsen. Sitten NTNUI, Lidingö, Bäckelagets. Sundsvall, Kalevan Rasti, NTNUin 6. joukkue. Stura Tuuna ennakkosuosikeista hyvin mukana. Halden SK. Sitten sveitsiläisten joukkueet OA Norska 1 ja 2. Ja tässä nähdään sitten tuolta vähän yläilmoista katsottuna tuo ensimmäinen väliaika rasti. 23 joukkuetta 36 sekunnin sisällä. Sitten Hagaby. Team Electrofit, yksi näistä yhteisöjoukkueista mukana. Siinä Ounasvaaran hiihtoseura siellä 26. Ounasvaaralla Eevalina Ojanaho vie viestiä. Viime vuonna hän oli myöskin hyvin mukana aloitusosuudella. Sitten lisää joukkueita. Lahden suunnistajat vilahti siinä hetki sitten. Tampereen Pyrintö 55 sekuntia kärjestä. Suomalaisia Anna Haata ja Pohjantähden väreissä siellä 35. Helsingin suunnistajat ja Noora Hyrne 57 sekuntia kärjen takana. Kangasala SK, Maiju Oksanen siellä 43. Pyrinnön kakkosjoukkue, siellä 48, sitten suunta Jyväskylä, siellä 49, Anniina Taipale nyt 1.11 kärjen takana. UK Linne numero 2, Annik Maister nyt siellä 65, ero kärkeen 1.29. Pohjalaisjoukkueesta 71. Rasti Jussit ja Jenni Patana. 1.35 on hänen eronsa kärkeen, joten kyllä tässä Antti Harju letka on venynyt melko lailla. Joo, yllättävänkin suuria eroja. Tässä nähtiin kuvissa, että tämä Rastin alue on tämmöinen aika avoin, mutta muuten ympärillä aika peitteistä metsää. Että jos siinä on ollut vähän hitaampi hajonta tai vähän suunnistusteknisiä ongelmia, niin siitä nämä erot sitten alkaa pikkuhiljaa kasvaa. Ja vaakanäkyvyys on melko huono tuolla taimikossa, niin siellä pitää olla suunnan kanssa tarkkana. 100. joukkue siinä kävi hetki sitten ja 100. joukkue Kangasala SK oli reilut 2 minuuttia kärjen takana. Nyt pienistä numeroista havaintoja, mitkä joukkueet siellä ovat mahdollisesti olleet alkupäässä vaikeuksissa. MS Parmalla ilmeisesti on pieniä haasteita. Katsotaan, kun saadaan tuolta väliaikoja. Kyllä, Elsa Ankelo 2.32 nyt kärkeä jäljessä, eli Parmalla nyt haastava alku. Siinä on heti tullut isompi virhe tuossa tuon pitkän tiejuoksun jälkeen. Ja Parmalla ei ole mikään optimaalinen alku. Tuossa on naisia välissä kyllä aika paljon sinne kärkeen. Että tuosta Elsa Ankelon on vähän hankala lähteä rakentamaan. Tasaisena virtana Venloja saapuu tähän ensimmäiselle väliaikarastille. Kohta 170 joukkuetta käynyt ja tämä on nyt sitten sitä tiivistä ryhmää. Ja kyllä siinä kävelyaskelella moni lähtee tuon rastin jälkeen ja tämä kuvaa myöskin hyvin sitä, kuinka monenlaista maastotyyppiä nyt tästä Pölkyn alueelta tänään tulee löytymään. Kärki on kuitenkin mennyt jo reilut 3 minuuttia sitten. Ja 200. joukkueena saadaan Tampereen Pyrinnön vitosjoukkue tuohon juuri. Ja kun tuossa mainittiin, että meillä on täällä hauskoja joukkueen nimiä mukana, niin nostin tuolta esille listalta muun muassa Suppa Siskot, Kaarina Ristiritarit, Paha Rasti, Etsikää meidät ennen pimeää, Helposti hävöksissä, Rasti Strutsit. Tästä on jokin muukin mennyt ja Takalaiton Pummi. Tällaisia joukkueita, eli vain mielikuvitus on rajana sitten, kun näitä joukkueita kootaan. Tasaisena virtana saavutaan tuohon ensimmäiselle väliaikarastille ja hetken kuluttua sitten odotus siirtyy jo tuonne seuraavalle pisteelle, eli 3,1 kilometriin. Kerrataan vielä tuosta hetki sitten kärjen tilanne, eli odotetusti UK Pan Århus sinne Anrin Benjaminsen vei viestiä kärkipaikalla ja heti hänen perässään sitten Espoon suunnan kakkosjoukkueen Elli Punto, vielä nuorten sarjalainen, ja kuin tilauksesta olemme juuri tässä Elli Punnon kyydissä ja tässä on nyt sitten sitä isoa väliää männikköä, jossa näkyvyyttä riittää ja kulkelpoisuus on hyvä. Joo, tässä on maaston
hienoja alueita käytössä tällä hetkellä ja siinä nähdään, että ei se maastopohja kuitenkaan niin hyvä ole, eli Puntokin siinä vähän kompuroi ja niin kuin nähdään, niin kontaktissa nämä joukkueet on hyvin tässä toisiinsa, että ryhmässä siellä mennään ja tässä nähdään tämä MS Parma pummi. Siinä nähdään, kuinka Elsa Ankelo tuolla vihreällä ei osaa oikeasta kohtaa tulla tuonne aukolle. Saa kuitenkin melko nopeasti tilanteen hallintaan, mutta isossa viestissä ongelma on se, että tuossa ehtii todella monta joukkuetta eteen ja sieltä on hankala lähteä nostamaan osakkeita. Ja se ryhmä, missä hän nyt oli tuossa rastilla, niin se ei ollut enää ihan niitä kaikkein nopeimpia joukkueita siinä ympärillä, että siinä ei pysty niin hyötymään niistä muista joukkueista. Kallisarvoinen pummi. Selkeästi eri reiteille nyt hajautuvat suunnistajat tässä, kun lähestytään sitten tuota seuraavaa väliaikarastia Topin kuluttua. Tämä oranssi paita, se kuuluu Kopan Kristianstadille. Hanna Müller vie siinä viestiä. Ja Elli Punto siellä edellä jatkaa hyvää tahtia ja tässä kohtaahan todennäköisimmin ratamestari tarjoilee ainakin tuon ilmakuvan perusteella hajontoja, eli siinä näkyy, että suunnistajat kyllä hakeutuvat hieman eri väylille ja nyt on sitä sellaista pientä möykkyä muotoa, joka on haastavaa hahmottaa kartalta. Joo, kartallahan on käytössä 2,5 metrin käyräväli, kun ollaan tällaisessa aika matalamuotoisessa maastossa, niin sieltä on hyvin hankala erottaa mitään hallitsevia kohteita maastosta tai kartalta, koska niitä ei juurikaan ole, vaan se on tällaista samanlaista möykyltä suunnistusta. Ja siinä nähdään, että Tiisarenin suunnistaja otti rastin hienosti ja jatkaa kohti seuraavaa. Ensimmäisellä väliaikarastilla nyt käynyt 540 joukkuetta. Rastihaukat kakkonen siellä tasan 7 minuuttia kärjen takana. Kun kuva siirtyy jo seuraavalle väliaikarastille 3,1 kilometriin ja tämä rasti on nimeltään Haukka. Ja nimi Haukka tulee luonnollisestikin siitä, että tämä Kauhavan lentokenttä on saanut kokea tuhansia ja taas tuhansia Hawk-koneiden nousuja ja laskuja ja olemme käytännössä katsoen tuollaisen kiitoratalinjan kohdalla ja odotamme sitten ensimmäisiä suunnistajia. Tässäkin kohtaa tuo näkyvyys on melko rajoittunut ja rastilippukin on sijoitettu tuon pienen kumpareen juureen melko tiukasti. Ensimmäinen suunnistaja löytää tänne kuitenkin varsin sujuvasti ja katsotaan, onko edelleen kärki sama. Ei ole, sinivalkoiset värit ja nyt on erittäin iso numero. Ja kukapas siinä olikaan? Tunnistitko kuvasta? IFK Göteborgin nelosjoukkue Saara Hagström. Hagström, joka on ollut loukkaantuneena, ei ole siis ykkösjoukkueessa, mutta näköjään nelosjoukkueessa vie viestiä. Sitten Lynx, 14 sekuntia, Aino Mänkärlä toisella sijalla. Numero 56, siinä on Lidingön värit. Katrin Müller, 26 sekuntia ero kärkeen. Sitten sieltä aivan eri suunnasta lähestyy numero 40, numero 10. Ja se on Kopan Orhusi, kyllä, Andrin Benjaminsen. Sitten seuraavat joukkueet, Pekkelagets, 45 sekuntia. Uddevalla, siinä suunta Jyväskylä. Viime vuoden voittaja IFK Göteborgin ykkösjoukkue. Sitten Kangasala SK Maju Oksanen ja Espoon suunnan kakkonen Elli Punto. Mutta nyt aikaero 10. suunnistajalla kärkeen 55 sekuntia. Mistä tämä Antti kertoo? Suunnistus on ollut haastavaa ja itse asiassa ratamestarin ihanneajastakin tässä on jääty se 1,5 minuuttia tähän rastille, että se on ollut ehkä hieman vielä ennakoitua haastavampaa ja pikkuisen hitaampaa. Että tässä alkaa eroja muodostua pikkuhiljaa näiden ihan kovienkin joukkueiden välille. Esimerkiksi Tampereen Pyrintö ei ole vielä käynyt rastilla, Kalevan rasti käy siellä nyt. Siinä myöskin vilahti Ounasvaara hiihtoseura Eevalina Ojanaho edelleen hyvässä vauhdissa. Lahden suunnistajat Karina Ukskoski 1.17 ero kärkeen. Siinä on Lotta Karhola ja Tampereen Pyrintö ja välittömästi tuntumassa liettualaisjoukkue Iktiisa, heidän aloittajansa. Sitten Espoon suunnan ykkönen Hanne Hilo, nyt 1.44 kärjestä. Angeniemen Ankkuri kakkosjoukkue, Heidi Saarimäki ja perässä Helsingin suunnistajien ykkösen Noora Hyyrynen.
Eli selvästi harvenee tämä letka. Sundsvalls, Göteborg Majorna UK. Kakkosjoukkue tunnetaan noista zebrakuvioidusta housuista ja siinä 34. Paimion Rasti, Iina Westerlund 2.04 nyt ero kärkeen. Eli jos verrataan tuonne ensimmäiselle väliaikarastille ja katsotaan sieltä tuo tilanne, kun 34 joukkuetta oli siellä käynyt, niin aikaero oli kärkeen 56 sekuntia, nyt se on yli tuplaantunut. Sitten seuraavat joukkueet, Lappeenriento 36. Siinä nuoria suunnistaja myöskin Lotta Laakso, samoin hiidenkiertäjä nuorten maajoukkueen suunnistaja Virna Pellikka. Pyrinnön 2, Lotta Eerola 2.33 ero kärkeen. Rastikarhut, Salla Saarijärvi hyvin porukoissa mukana 2.35 ero kärkeen. Ja viimeisenä tuossa siellä 47 Hagaby. Siinä ehkä suurin ennakkosuosikki Stura Tuuna on tällä hetkellä 2 minuuttia 2 sekuntia kärkeen jäljessä, että sitä eroa alkaa vähän tulla niin kuin on ehkä ennakoitukin, mutta mihin asti se venyy, niin se jää sitten nähtäväksi. Itse arvioisin, että semmoinen 3-4 minuuttia ei ole vielä paha heille. Heillä on sen verran kova kolmikko ja Tuve Aleksandersson siellä ankkurina, mutta tässä vaiheessa 3 kilsaa juostu 2 minuuttia eroa. Numero 2 UK Linnea käy nyt Annik Meister, sveitsiläissuunnistaja, 22-vuotias ero kärkeen on kuitenkin jo hänelläkin 3.16. Tässä nähdään sitten Nydalensilla vaikeuksia ja iso virhe. Todella iso, että ei ollut oikein edes suunnassaan, kun lähestyi tuota rastia ja kesti hetken aikaa paikantaa ja tästä tuli aika iso virhe Nydalenille. Nydalen on erittäin kokenut joukkue. Heillä toisella osuudella Anne-Margret Hausken Nordberg, 48-vuotias suunnistaja, mutta ei hänkään enää ihmeitä pysty tekemään nyt tällä hetkellä. Lone Brockmanilla on hieman vaikeuksia tuon virheen jälkeen. Tässä nähdään sitten kuvaa tuolta maastosta ja siinä kyllä mennään vähän edes takaisin nyt. Siellä on tuo rasti. Ja siitä osa ilmeisesti lähtee aika jyrkästikin tulemaan takaisinpäin. Eli tämä kertoo siitä, että hajonta puree, kuten aikaerotkin kertoivat. Ja naisia tulee eri suunnasta. Pää pitää kyllä erittäin kylmänä tänään näillä vaativilla alueilla. Siltä vaikuttaa ja niin kuin tässä nähdään, niin vähän eri reittejä joukkue tälle pidemmälle rastivälille ottaa. Tuossa on aika ilkeä vihreä alue tuossa keskellä, mitä he pyrkivät väistämään enemmän tai vähemmän. Voidaanko piirtää? Miten Antti näet tuossa reitin valinnan nyt? Suunta Jyväskylä pyrkii melko suoraviivaisella reitillä. Kalevan Rasti Halden hakee tuolta vasemmalta. Suunta Jyväskylä pyrkii toteuttamaan todennäköisesti täältä tietä pitkin rastille tullen tai vähän kaartain polkuja pitkin. Joka tapauksessa rastille täytyy tulla varmaa reittiä, mutta tuo vihreä alue, missä Panu Oruus nyt on, se ei ole mikään kauhean nopea. Ja tästä syystä iso osa joukkueesta pyrkii kiertämään tätä rastiväliä enemmän tai vähemmän vasemmalta. Lähestytään tuota aluetta, jota monissa ennakoissa on puhuttu tällaisena hiekkamonttualueena. Eli tuolla näkyy myöskin nuo frisbeegolf-korit ja tätä Venlat ovat ennakoineet ja miettineet taktiikkaa. Eilen Tampereen Pyrinnön Lotta Karhola kertoi, että ovat Tampereen seudulla tehneet oman hiekkamonttuharjoituksen tuolla Pinsiön seudulla, jotta koetetaan sitten simuloida. Suunnistustekniikkahan muuttuu aika tavalla, kun tullaan tuolta matalalta avokallio tasaiselta alueelta sitten tälle tiheälle vanhalle hiekkamonttualueelle. No joo, se on aivan erityyppistä maastoa kuin mitä tämä alkurata on ollut. Ja tämä on vähän hankala, kun se on ihmisen muokkaamaan maastoa, niin se ei ole suunnistajalle millään lailla niin kuin tyypillistä. Se ei ole kenenkään kotimaasto. Tuossa nähdään kuitenkin, että tuolla aika paljon noita polkuja menee ja niiden välissä melko peitteisen näköistä maastoa, eli ehkä tuota rastia 8 lähestyessä kannattaa hyödyntää noita uria, mitä tuolla maastossa on. Juonnako tästä suoraan?
Vuonna 1979 vähän näillä samoilla seuduilla tuolla Simpsion vuorella käytiin Venlojen Viesti ja siellä Kalevan Rasti otti voiton. Ja nyt meillä on yksi voitokkaista Venloista mukana. Tervetuloa Henna-Riikka Lonka. Puhutaan ihan ensin vähän tästä päivästä. Asu on päällä, eli suunnistamaan olet tänään menossa. Joo, kyllä Lahden suunnistajat kuutosjoukkueen 3. osuudelle. Eli nyt eka kertaa juoksen Venloissa Lahden suunnistajissa. Viime vuonna olin kyllä jo Lahden suunnistajissa, mutta silloin, tai me on monta vuotta juostu semmoisella perhejoukkueella, jonka nimi on Kinttu Viisas, kun pitää olla nopeat kintut ja viisaskin. Niin sitähän se suunnistus on. Tosiaan vuonna 1979 näillä seuduilla Simpsion vuorella juhlitte voittoa ja myös 1992 otit Vehkalahdella Kalevan Rastin kanssa voiton. Minkälaisia muistoja noista voitokkaista hetkistä ehkä nyt juuri täällä lähiseuduilla on? No siitä 79 voitosta nyt ei tosi paljon muista, että piti kyllä vähän kerrata, että katoin sitä viestin kulkua. Että me oltiin kyllä niin kuin ennakkosuosikkeina 10 parhaan joukkoon, mutta ei ehkä ihan voittoon. Ja aika kädessä mentiin, että ekalta osuudelta toiselta toisena ja sitten voittajana maalissa, mutta ei siitä nyt kyllä todella kovinkaan paljon muista. No sen verran muistan ehkä, että suunnistus meni ihan hyvin, että yhdellä rastilla niin pikkusen aikaa pyörin kompassin kanssa, että mihin suuntaan pitäisi lähteä, mutta maltoin sitten sen verran siinä käyttää aikaa, että läksin sinne oikeaan suuntaan. Silloin oli vasta toista kertaa Venloilla mukana oma viesti. Muistatko yhtään, kuinka tärkeää se oli saada Venloille oma viesti Jukola-tapahtumaan ja minkälaista keskustelua siitä silloin käytiin? No kyllä se varmaan oli tärkeä, että ainakin meille se oli, että meitä oli just sopivasti semmoinen 3 semmoista varsin hyvää suunnistajaa, että se sopi silloin. Ethän sitten se myöhemminhän muuttui 4-osuuksiseksi ja silloinhan siitä käytiin keskustelua, että Venlojen osaottomäärä varmaan laskee, että ei seuroilla ole 4, mutta osaottajamäärähän on vaan noussut sen myötä ja edelleen. Sinä olet tosiaan pitkän taipaleen kulkenut Venlojen matkoissa huipulla siellä voittamassa ja nyt sitten ehkä enemmän harrastajana, kovakuntoisena harrastajana. Miten tapahtuma on kehittynyt ja mitä ehkä haluaisit, että tulevina vuosina vielä nähdään? Joo, no onhan tämä paljon muuttunut, että silloin 70-luvullahan kartat oli 25 000, että nyt tuntuu ihan ihmeelliseltä, miten niistä on niin ylipäätänsä nähnyt mitään. Ja mitäs nyt muuta sanoisin? No tietysti sitten se, että osaottajamäärä on lisääntynyt ja no minusta tämä on kyllä aika hyvä näin, että en nyt osaa kyllä parannusehdotuksia ne äkikseltään tähän keksiä. Kerro vielä loppuun lyhyesti, millä tavoitteella tänään menet tuonne sinulle kuitenkin aika tuttuihin maastoihin? No aina se taitaa se tavoite olla semmoinen, että pystyisi semmoiseen hyvin siistiin suoritukseen, eli ei virheitä tai mahdollisimman vähän virheitä. Kiitos paljon ja onnea matkaan. Kiitos. Näin Henna-Riikka Lonka. Edellisen kerran Kalevan Rasti on voittanut Venlojen Viesti vuonna 1992. Olisiko tänään sitten se päivä, kun tuo taika jälleen murtuu? Tällä hetkellä Kalevan Rasti etenee siellä varsin mukavasti ja näimme tuossa ennen tuota haastattelua, että reitinvalintaeroja tuolle välille 7. rastilta 8. kyllä tehtiin. Poimitaan tuolta nyt tuo Nydalensin tilanne vielä, eli 5.49 on Lone Brockman kärkeä jäljessä tuolla toisella väliaikarastilla, siellä 164. Ensimmäisellä väliaikarastilla on nyt käynyt 1346 joukkuetta, viimeisempänä naiset vailla varjoa. 19 minuuttia kärjestä, Jaana Turunen siellä vie viestiä, eli kaikki joukkueet kohta sitten sivuuttaneet jo myöskin tuon ensimmäisen väliaikarastin. Siinä vaihtoalueella jo toisen osuuden kilpailijat seuraavat näyttötauluista tilannetta, eli tuosta kun Pohjantähden suunnistaja ottaa leiman, niin hän näkee samalla tuolta ruudulta, että missä oma viestinviejä menee, onko hän sivuuttanut jo ensimmäisen väliaikarastin vai missä matka kulkee. Tämä on hyvä palvelu, jolloin voi sitten rauhassa ajoittaa hieman tuota verryttelyään kohti tuota vaihtoaluetta. Tällä hetkellä sade on pysynyt poissa, aurinko paistaa täällä Kauhavan lentokentän
upeassa kilpailukeskuksessa, joka on rakentunut tänne Kiitotien päähän järjestävän seurojen Lapuan, Virkien ja Kauhavan Visan kökkäporukoiden toimesta. Tämä on talkootyön taidon näyte samalla kun päästään sitten tuonne tiheään maastoon. Ja nyt ollaan juuri sitten sellaisella alueella, jossa tuo suunnistustyyli ja tekniikka on täysin toista kuin edellisissä juoksukuvissa. Joo, siinä nähtiin sitä tiheää hiekkakuoppa-aluetta ja heti sitten kuitenkin tultiin sieltä tiheiköstä tuolle selkeälle uralle, mitä pitkin on hyvä juosta, ja mä uskon, että nämä joukkueet pyrkii kuitenkin hyödyntämään noita hyvin juostavia alueita tuolla hiekkakuopalla. Siinä hetki sitten kuvissa oli numerolla 12 Suunta Jyväskylän Pihla Häkkinen. Suunta Jyväskylä koki takaiskun tässä juuri ennen kilpailua. Veera Klemettinen sairastui ja hänen tilallaan sitten Janina Donner, ja joukkueen juoksujärjestys muuttui vielä aivan viime hetkellä. Ja nyt Pihla Häkkinen sitten lähdössä toiselle osuudelle, mutta varsin hyvin on aloittanut Suunta Jyväskylän Anniina Taipale. Näimme hänet tuolla toisen väliaikarastin kuvissa aivan kärkijoukoissa 7. sijalla 49 sekuntia kärjen perässä. Tänään eniten joukkueita Venlojen Viestin seuroista on tainnut saada Tampereen Pyritö, 26 joukkuetta Helsingin suunnistajilla, 23 Espoon Suunta 19 joukkuetta ja Suunta Jyväskyläkin 14 joukkuetta. Eli kyllä seuratoiminta kukoistaa ja joukkueen määrät ovat hienoja. Tuossa ennakoissa hieman peilattiin tuonne kevään Tiumilaan ja silloinhan Tuve Aleksandersson vei Stora Tunan voittoon. Silloin Stora Tuna voitti myöskin miesten kilpailun edellisen kerran, kun Jukolan Viestissä on sekä Venlojen että Jukolan voitto mennyt samaan seuraan, niin pitää mennä todella kauas vuoteen 1991. Silloin IFK Södertälje vei molempien kilpailujen voitot. Olisiko tänään sitten se päivä, jolloin sama seura ottaa molempien kisojen voitot? Se jää nähtäväksi. Se on täysin mahdollista. Ehkä vielä tulevassa Jukolan Viestissä Stora Tuna on vielä suurempi suosikki kuin tässä Venlojen Viestissä on ennakoitu, että siellä muutkin joukkueet pystyy kyllä haastamaan. Me nähtiin tässä väliaikarastilla Stora Tuna oli sen 2 minuuttia kärkeä jäljessä, ja jos se ero kovasti kasvaa vaihtoa kohti mentäessä, niin tietysti sitten voi olla aika kova päivätyö niillä seuraavilla viestinviejillä. Tässä ollaan 3,1 kilometrin kohdalla ja 645 leimaa vartti menee, ja se on se vartti kärkeen tällä hetkellä, eli aika hyvin tähän kohtaan nimensä mukaisesti. Ja jos nuo kärkisuunnistajat tulivat tähän rastille kovin eri suunnista, niin nyt tämä katkeamaton virta on tullut kyllä tuolta kuvasta katsottuna etuvistosta oikealta aika voittopuolisesti siinä. Muun muassa Tampereen Pyrinnön 16 joukkue, Rasti Haukat, Rasti Varsat. Näitä tuttuja seurojen nimiä suomalaisjoukkueista. Seuraava väliaika sitten 5,4 kilometrin kohdalta. Rasti on nimeltään Monttu. Tuollaisen notkelman reunassa tuollainen iso kivi, ja sieltä ensimmäinen suunnistaja lähestyy. Tämä rasti ei ole suunnistuksellisesti varsin vaikea, eli nyt tullaan sitten tällaiselle nopealle alueelle. Joo, tässä on sitten näkyvyyttäkin aika hyvin ja juostavuutta myös. Että, niin kuin nähdään, niin suunnistaja tulee sieltä aika vauhdikkaasti ja rastipiste sinänsä ei ole mikään haastava. Että tässä on tämmöinen aika isokin suppa, avoin sellainen, ja siitä Pano Orhus ottaa kärjestä leima. Näin jatkaa edelleen Anrin Benjaminsin odotetun kovaa tahtia. Sitten näkyy Kangasala SK ja Maiju Oksanen, ja sieltä vilahtaa kuvasta oikeasta reunasta Göteborgin ykkösen Victoria Hestad Björnstad. Nämä ennakolta kovimmat naiset ovat avanneet kyllä vahvasti, mutta hyvin tulevat muut joukkueet tässä perässä. Siellä numero 12 myöskin Suunta Jyväskylä. IFK Lidingö. Sitten Bekkelagets, norjalaisjoukkue. Suunta Jyväskylä siinä siis Taipale. Sitten Espoon Suunta, kakkosjoukkue Elli Punto, Uddevalla.
Ja nyt on Sara Hagström joutunut hieman taipumaan, eli Göteborgin nelosjoukko. Olisiko niin, että Hagström on nyt sitten pikkuhiljaa palailemassa jälleen todella pitkän loukkaantumisen jälkeen takaisin kilpakentille ja hakee täältä sitten tuntumaa. Ei missään nimessä varmasti halua vielä keskenkuntoisena lähteä tuonne ykkösjoukkueeseen. Siltä vaikuttaa. Hänellä on aika hankalakin loukkaantuminen. Tuli tuossa talvella ja siitä toipuessa aika pitkään on mennyt. Havittelee varmasti sprintti MM-kilpailuja vielä mielessä, että hänellähän on sinne hallitsevana Euroopan mestarina oma paikka. Tampereen Pyrintö käy siinä, Lotta Karhola 1.15 edelleen jatkaa hyvin, samoin Kalevan Rasti ja SK Pohjantähti suomalaisjoukkueesta siinä hetki sitten sijoilla 11 ja 12. Cecil Calandrivie, Kalevan Rastin viestiä ja Anna Haataja SK Pohjantähden viestiä. Sitten on Ounasvaaran hiihtoseuran nuori Eevalina Ojanaho, jolla tavoitteet ovat varmasti tuolla sekin nuorten MM-kilpailuissa siinä. 1.40 on ero kärkeen. Haldenin värit seuraavana, samoin sitten Lahden suunnistajat Karoliina Ukskoski vie lahtelaisten viestiä nyt minuutti 47 kärjen takana. Lynx ja Aino Mänkärlä on seuraava suunnistaja sieltä. Sitten on Stora Tuna näkyvissä siellä taustalla. Ennen häntä ehtii leimaamaan Göteborg Majorna, Helsingin suunnistajat Uko Densen sekä Uan Norskan kakkosjoukko. Ja siinä Stora Tuna. Rebekka Heinrup, 2 minuuttia. Nyt on ollut erittäin hyvä sektori Heinrupille. Joo, täsmälleen sama ero kuin edellisellä väliaikarastilla. Eli Stora Tuna on ihan iskuetäisyyden päässä kärjestä. Tällä hetkellä Heinrup on tehnyt ihan hyvää työtä tässä edellisten väliaikarastien välillä. Tällaisia pieniä ryhmittymiä nyt naisista on muodostunut. Seuraavaa joukkoa vetää hiidenkierteen Virna Pellikka, myöskin nuorten sarjalainen, 2.30 ero kärkeen. Paimio Rasti siinä perässä, Sundsvalls, Bank Kristianstad 2.33 ero kärkeen, IFK Muura siellä 31, Umeå OK. Sen jälkeen Göteborgin kakkonen, Freidik, norjalaisjoukkue, 2.45 kärjestä. NTNUI nyt lähes 3 kärjestä, kakkosjoukkue heti perässä. Helsingin suunnisteen kakkonen, Kalevan Rastin kakkonen, Lappeen Riento, nuori Lotta Laakso, 2.54 kärjestä. Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue, Lotta Eerola, nyt 2.55 kärjen takana. Espoon suunnan vahvaa panosta, siellä aikaisemmin kävi jo kakkos- ja ykkösjoukkue ja siinä kolmosjoukkueessa 43. Liisa Raasakka vie viestiä. Westerviks, Leena Eliasson-Lööf, kokenut ruotsalaissuunnistaja, ei ole nyt pystynyt aivan samaan vauhtiin kuin alussa tai viime vuonna Porvoo-Jukolassa. Mutta edelleen letka harvenee, nyt siis 45 joukkuetta reilun 3 minuutin sisällä. Göteborg Majornan kolmosjoukkue. Sitten Lahden suunnisteen kakkonen, Anna-Kaisa Anjala. UK Skogsjurtarna. Ja nyt numero 2, UK Linné. Ja mikä tuo aikaero on tässä vaiheessa Annik Maisterilla? Se tulee olemaan siellä lähes 4 minuuttia, 3.54. Ennakkosuosikkijoukkueista toki sitten Nydalens vielä uupuu. Ja alkuvaiheessa haasteita oli myöskin MS Parmalla. Nämä ennakolta kovimmat joukkueethan kantavat tuollaista numeroliiviä, jossa on myöskin sitten tuo GPS-seurantalaite mukana. Isompi ryhmä siinä, siellä 72 muun muassa Rajamäen rykmentti. Pia Latvakiskola vie tuon joukkueen viestiä. Anttolan urheilijat siellä 75. Ja sitten onkin hetken aikaa hieman hiljaisempaa. Taustalta tulevat ainakin nyt Jämsän retkiveikkojen värit tuossa. Ei ensimmäisenä, vaan toisena. En ole huomannut, että esimerkiksi Halden SK olisi vielä käynyt tässä väliaikarastilla. Haldenilla on ihan hyvä joukkue, mutta 5 minuuttia kärkeä tässä vaiheessa, niin se ei tietysti lupaa hyvää. Ja sieltä taitaa MS Parman Elsa Ankelo lähestyä rastiin. Sieltä tulevat nuo MS Parman sinikeltaiset värit. Ankelo kantaa numeroa 39 ja nyt ero alkaa olla 5,5 minuuttia. Ankelo on ollut hyviä aloituksia tässä alkukaudella Suomen viestiliigakilpailuissa, mutta nyt on hieman tahmea päivä. Näimme tuon virheen ja ehkä tuo ilmekin oli vähän tuskainen tuossa hetki sitten leimauksen yhteydessä. Siinä Pyrinnön kolmonen, Iida Jussila, 5.32 on ero kärkeen.
Pyrintöhän voitti 30 vuotta sitten Pyhäluostolla Venlojen Viesti ja tuo sama joukkue on tänään mukana. Siinä Rastikarhut ja nyt Salla Saarijärvi, myös hänellä hieman vaikeuksia, 5.43. Krista Pärmäkoski tulee siinä Kyrösrastin väreissä ja hänen perässään Halden SK:n Ana Isabel Toledo, espanjalaissuunnista, eli myös Haldenilla matkaa kärkeen. Siinä on nyt Pärmäkoskella hyvä vauhti. Otetaan huomioon, ettei Kristakaan niin hirveän paljon enää viime vuosina ole ehtinyt suunnistamaan, mutta ilmestyy aina tasaisin väliä Venlojen Viestiin ja on tehnyt hyviä aloituksia. Tuommoinen 5-6 minuuttia ei ole kyllä paha ero tässä vaiheessa. Ja tässä nähdään syy siihen, miksi Halden, Rastikarhut ja MS Parma ovat näin kaukana. Iso virhe ja tuossa nähdään kuinka vaikea tuo alue on. Valtavan isot virheet ja siinä ei oltu kyllä oikein niillä haminoillakaan, että näytti olevan tuommoinen aika selkeä pohjukalla kulkeava oja, mitä ei missään vaiheessa ylitetty, kun jo aloitettiin se virheen tekeminen. Että siinä ei ollut kyllä kontaktikarttaa millään lailla kunnossa. Olemme paljon puhuneet tässä Antin kanssa keskenämme siitä, että rytmitys on tänään varsin tärkeä. Mitä se käytännössä suunnistele tarkoittaa, kun puhutaan, että pitää osata rytmittää? Tuolla mennään välillä valtavan kovaa noita uria pitkin ja sitten tullaan siihen peitteisempään maastoon, missä näkyvyys ei ole kauhean hyvä. Niin pitää pystyä sen jälkeen, kun on juostu 4 minuuttia kilometri, niin sen jälkeen lukemaan tosi tarkasti karttaa, käyttää kompassia. Ja siirrytään helpoilta alueelta vaativaan, niin se rytmitys oikeastaan tarkoittaa, että pitää se fokus olla tosi hyvä sen jälkeen, kun loppuu se polkujuokseminen ja mennään vaativaan suunnistusmaastoon. Ensimmäisen osuuden seuraava väliaika Rasti 6,8 kilometrin kohdalla odottaa kärkisuunnistajia. Rasti on nimeltään Oja ja tuosta kuvastakin pystyy etualalta päättelemään, että tuollaisen soistuvan alueen kohdalla ollaan. Ja tuo varpu on kyllä varsin korkea ja se vaikeuttaa erityisesti naisten etenemistä. Toki hiljalleen sitten Viestin edetessä niin tuo varpumaasto varmasti urautuu, eikö niin? Melko varmasti. Tässä ensimmäisellä osuudella tietysti se on kaikkein työläimmillä, että sitten kun jos juostaan näitä samoja alueita 3., 4. osuudella, niin siellä on kyllä jo aika hyvä mennä, kun se varpu on siitä liiskautunut maahan. Mutta nämä naiset, ketkä kohta tähän rastille tulee, niin he on tosiaan ensimmäisiä, ketkä niitä uria täällä tekee ja heillä se on paljon työlämpää. Tuolla myöskin Nydalens käynyt yli 7 minuuttia kärjestä noin siellä 115, eli ei nyt lähde kyllä oikeenemaan tuo Nydalensinkaan suoritus tässä vaiheessa. Tuolla toisella väliaikarastilla, josta kärki on poistunut jo 25 minuuttia sitten, on käynyt nyt 1156 joukkuetta. Publikumin viimeinen rasti ja Saana Myllyn-tausta siellä viimeisenä leimannut ja erot tosiaan suurenevat pikkuhiljaa. Nyt voidaan jo todeta se, että hieman hitaammin naiset tosiaan etenevät tämän vuoden Venlojen Viestissä kuin mitä ratamestari Roope Näsi on arvioinut. 45 minuuttia täyttyy ja hetken kuluttua odotamme ensimmäistä suunnistajaa. Ollaan noin 4 minuuttia tuosta arvioidusta ajasta jäljessä. Onko edelleen sitten Panorhus ja Henri Benjaminsin se, joka tahtipuikkoa heiluttaa tällä ensimmäisellä osuudella, se selviää tuota pikaa. Sieltä näkyy hahmoja kohta myöskin tuo paidan väri meille sen paljastaa, tai numerolla 10. Hän on nyt karkaamassa. Hän oli ennakkoon ehkä se kovin suunnistaja tällä aloitusosuudella ja on vienyt viestiä kärjessä oikeastaan koko ajan. Ja muuten ihan häntä näe, jos kuitenkin kuuluu jo sieltä ääniä, että varmaan seuraava ryhmä on ihan hetken kuluttua lähestymässä. Tuo ero edellisellä väliaikarastilla oli 14 sekuntia Victoria Hestad Björstadil IFK Göteborgin ja nyt nähdään kellosta, että se on vähintään tuplaantunut, eli Benjaminsenin vauhti on muihin verrattuna nyt kaikkein kovinta, vaikka hän taivaltaa yksin kärjessä. Nyt kuuluu hengitysäänet ja sieltä näkyy numerolla 1 IFK Göteborg, viime vuoden ykkönen. Victoria Hestad Björstad ja hänen perässään siinä Maiju Oksanen Kangasala SK. Oksanen, joka nousi kevään erinomaisten sprinttisuoritustensa myötä myöskin tuonne maailmankap-kiertueelle.
Ja nyt on jälleen Hagström parantanut asetelmia, eli Göteborgin nelosjoukkue nyt 49 sekuntia kärjestä. Hän on ollut jopa hieman nopeampi kuin Benjaminsen. Sitten suunta Jyväskylä, Espoon suunta 2 ja Punto jatkaa edelleen hyvin. Pekke Laakets, Uddevalla. Sitten siellä näkyy jo myöskin Tampereen Pyrintö. Erinomainen aloitus Lotta Karholta tässä vaiheessa. Perässä Iktisa, Uko Tiissaren, SK Pohjantti, Anne Haataja ja viimeisenä tuossa siellä 14, 108 kärjestä Kalevan Rasti ja Cecil Calandri. Melko merkittävästikin hitaammin on naiset tätä avausosuutta vieneet tosiaan ennakkolaskelmiin nähden, että yli 4 minuuttia ihan aikaa jäljessä ollaan tällä hetkellä. Voi olla, että tässä viime viikkojen sateet on vähän rehevöittäneet tätä maastoa ennakkolaskelmiin nähden, että tuossa oli toukokuussa pitkä kuivakausi ja maasto säilyi varmaan pitkään aika nopeana, mutta nyt näyttää aika vihreältä ja se tarkoittaa sitä, että silloin siellä maastossa juostaan vähän hitaampaa. Lynx siellä 17, Aino Mänkärlä 1.52 ja hän on nyt yksin. Jos katsotaan tuota edellistä väliaikatilannetta, niin sieltä olisi odotuksessa Eeva-Liina Ojanaho, sitten Karoliina Ukskoski-Lahden suunnista, että häntä ei myöskään ole vielä nähty. Espoon suunta Hanne Hilo nyt 2.18. Onkohan Stura Tuuna mahdollisesti jo tässä joukossa? Vetää siinä letkaa, siinä tulee Stura Tuuna, Rebekka Heinru 2.36 kärjestä, ei mikään mahdoton ero heille tässä vaiheessa. Ja samassa letkassa myöskin Karoliina Ukskoski ja Lahden suunnista ja tilanne elää nyt jonkun verran. Ounasvaara hiihtoseura, Evana Ojanaho siinä, sen jälkeen joukkueita Uko Delsen, UN Norskan kakkosjoukkue, Helsingin suunnistajan ja Hiidenkenteen ykkösjoukkueet, Göteborgin 2, Paimion Rasti, Umeå UK, Amanda Strandvall siellä, sitten Kalevan Rasti 2, Silja Kauppinen ja UK Kåre. Vilma von Krusenstjerna myöskin ruotsalainen nuori maajoukkuesuunnistaja. IFK Göteborgin 3, Isia Basé, ranskalaisurheilija. Nyt tulee sitten isompi joukko, NTNUIin 2 joukkuetta, siinä 2 ennen 1. Espoon suunta 3, parantelee edelleen asetelmia, nyt siellä 38. Lappeenriento, Westerviks, Pyrinnön 2 ja Lotta Eerola. Kun kärki on sitten lähestymässä jo tuota toisiksi viimeistä rastia, ollaan tuolla päärastilla. Siinä on pyykit kuivumassa. Lieneekö meidän pyyhkeet tuolta parin päivän takaiselta maastokeikalta? Ainakin silloin hiki virtasi, kun käytiin tutustumassa vähän alueeseen. Mikä on tilanne nyt, kun tullaan sitten aivan jo lähelle tuota vaihtoa? Onko Benjaminsen pystynyt edelleen lisäämään tuota eroa? Ja tuossa näette, 38 sekuntia oli Victoria Hestad Björstad Uko Panorhusin aloittaja Benjaminsen ja jäljessä, ja sieltä tullaan. Ja siinä on numero 10, 7,5 kilometrin kohdalla. Nyt enää loppukiri on jäljellä, kun Benjaminsen tuosta pellon päästä lähtee lähestymään kohti tuota kiitorataa. Hän kuulee jo kilpailualueen kenttäkuulutuksen, tietää varmasti olevansa kärjessä, tulee vaihtamaan ykkösenä, lähettämään sitten toiselle osuudelle Sofi Ulrichin, ainoastaan 20-vuotiaan suunnistajan, ja nyt on sitten tiukka paikka nuorella viestin jatkajalla, kun odotetusti Pan Århus vaihtaa kärkipaikalla. Joo, tässä on juoksujärjestys varmaan rakennettu sillä tapaa, että laitetaan kovin juoksija heti kärkeen liikkeelle. Että mä en usko, että heillä on niin kova joukkue, että he lopputuloksessa ihan näistä kärkisijoista kamppailisi, mutta hieno tilanne tietysti toisen osuuden juoksijalle, että aloittaja tulee yksin kärjessä ja muita ei ihan tuntumassa edes näy. Ensimmäiseen vaihtoon saapuu yksinäinen suunnistaja. Uko Panorhusin Henri Benjaminsen ottaa viimeisen leiman siitä lentokentän kiitoradan kulmasta. Tarkastaa vielä tuon rastikoodin ja jäljellä on enää loppusuora tuota asfalttia pitkin. Askel on tuollainen rennon näköinen, siinä ei ole ylimääräistä rypistystä, mutta kyllä vauhti on kovaa, kun tästä selostamosta katsomme, kun tämä
28-vuotias viime vuoden MM-kisojen keskimatka 5. sijoittunut urheilija ottaa vaihtoleiman. Yleisö antaa suosionosoituksiaan. Benjamin sen kiittää ja tuulettaa ja sen jälkeen vielä tuo hevosen kenkä tuonne karttatelineelle. Ja hän päästää tosiaan Sofi Ulrichin matkaan. Ja kuinka kaukana ovat sitten muut tuolla takana, se selviää aivan tuota pikaa. Kuva seuraa kärkiurheilija Uko Panorhus ja Andrin Benjaminsen tuo viestin ykköspaikalla. Ja missä ovat sitten takaajat, se nähdään aivan tuota pikaa. Seuraavat kilpailijat ovat myöskin jo tuossa areena-alueella ja hetken kuluttua saadaan sitten vaihtoon seuraavia kilpailijoita, mutta aikaero se tulee menemään kyllä lähelle minuuttia, ellei jopa yli. Tällä hetkellä 50 sekuntia kulunut tuosta vaihdosta. Ja edelleen iloitsee kyllä Benjamin se tästä aloitusosuuden voitosta. Onhan se hieno meriitti myöskin. Venlojen viestin ykkösenä vaihto. Kyllä, ja hän ei ole varmaan moneen vuoteen, jos koskaan juossut näitä aloitusosuuksia, ja hieno kokemus hänellekin varmasti. Ja on totta kai iloinen, että tuli onnistunut suoritus ja muuten ihan siinä tuntumassa edes sitten loppuun asti pysyneet. Toisena vaihtaa IFK Göteborg, 1.06 ero kärkeen. Sitten suunta Jyväskylä, Annina Taipale, mahtava aloitus. Kangasala SK samoilla sekunnilla 4. Göteborgin nelosjoukkue. Sara Hagström, sitten Uko Nakke, Uko Tiissaren, Bekkelagets, SK Pohjantähti 9. Anna Haataja tuo viestin 1.27 kärjen takana. Iktiissa, Espoon suunta 2. ja Elli Punto koko osuuden erinomaisesti suorittanut nuori nainen, joka lähettää sitten toisen juniorin Anni Mäki-Hokkosen, joka siinä juuri kuvassa numerolla 53 odottaa viestiä toiselle osuudelle. Kalevan Rasti 12, 1.30 ero kärkeen. Kalandri lähettää Iida Haapalan. Sitten Tampereen Pyrintö. Vahva avaus, tasaista työtä Lotta Karhola. Siellä 13, 1.31 kärjen takana. Eksjö, Uddevalla, Lidingö mahtuvat vielä tuohon 16 parhaan joukkoon. Alle 2 minuuttia ero kärkeen ja sitten Lynx Aino Mänkärillä siellä 17. Siinä Victoria Hestad Björnstad vaihtoon kakkossijalla ja lähetti Eli Monssonin joukkueen kokeneemman suunnistajan sitten tuonne toiselle osuudelle. Siinä Kalevan Rasti karttaa eteenpäin, samoin Iktiisa tuo liettualaisjoukkue. Ja siellä numero 6 hakee paikkaansa Anni Haanpää toiselle osueen. Lotta Karhola on antanut jälleen kaikkensa. Siinä on hyvä nojata hetken aikaa aitoihin ja kerätä voimia. Näiden joukkueiden osalta varmat hyvät avaukset, näyttää hyvät. Hyvältä näyttää ja nyt leimaa juuri Sture Tuuna vaihdossa 2.56 ero kärkeen. Se ei ole mun mielestä mikään mahdoton ero kurottavaksi kiinni. Et me saatetaan nyt nähdä tässä seuraavalla osuudella, kun Mari Uulausseen lähtee liikkeelle Sture Tuunalla, että ero saattaa ruveta kapenemaan kärkeä kohta. Uulausseen, joka on norjalaissuunnistaja maailmancupissa sijat 5 ja 6 vuosi sitten tuolla Tsekin jylhissä maastoissa. Sitten Paimion Rasti siinä kuvissa joutuu juuri Uko Denselin ohittamaksi. Ja nyt on sitten sellaista yhtenäistä virtaa tuossa loppusuoralla. Paimion Rasti siellä 29, Westerlund 3.31. Sitten Kalevan Rasti kakkosjoukkue, Hiidenkierteen 1. Virna Pellikka. NTNUI, Umeå, Oudasvaaran hiihtoseura ja Evaina Ojanaho 3.39 kärjen takana. Uen Norska 2, IFK Göteborgin 3. joukkue, Westerviks UK sijalla 37 ja hetken kuluttua siellä sitten on varmastikin Niina valmiina puomilla kärkisuunnistajien kanssa. Vad gjorde att du kommer först i växlingen? Jag tror jag fick styr på min orientering till sist. Jag syns det startet bra och så gör jag någon fel i mitten. Och jag ser att de andra löper inte så väldigt mycket fortare så jag måste bara få orden på orienteringen och träffa posterna som jag vill och då plötsligt så har jag en luke. Så då var det bara några få poster igen och det var väldigt kul. Panorhus har vunnit Venla-kauden tidigare. Vet du någonting om hur det gick då? Da hadde vi litt andre løpere på laget. Da var det mye. Jeg var ikke på laget, men det var landslagsløpere. Så jeg tror ikke vi går ikke for seier denne gangen, men kanskje neste år.
Kiitokset sinne Liinukselle ja siinä tosiaan Benjaminsen alku sujui hyvin, keskellä hieman virheitä, sitten huomasi olevansa johdossa ja siitä sitten erinomainen suoritus loppuu ja Pano Orhushan on aikaisemminkin voittanut ja silloin oli eri juoksijat. Nyt on tilanne tämä ja sitten sinne Niina myöskin puomilla valmiina. Täältä löytyy suunta Jyväskylän Anniina Taipale. Kuulinko, että sanoit, että olit vähän itsekin yllättynyt, kuinka hyvin tänään kulki? No joo, pikkasen olin yllättynyt, että tiesin kyllä, että kunto on hyvä ja tälleen, mutta silti en ihan uskonut, että siellä ihan kärjissä välttämättä tultaisiin. Ja sitten etenkin kun tuli vähän virhettä, että esimerkiksi heti ykköselle tein pienen sellaisen hermokoukun ja siinä vähän pääsi porukkaa karkuun, mutta sitten ne rastit napsui ihan hyvin ja sitten jossain tein vähän huono reitivalinnan ja siinä meni suoraan, kun sitten ja ihmettelin, että missä kaikki muut on, kun tajusin, että olisi voinut kiertää polkuun, että olisi ehkä ollut vähän nopeampi ja sitten pitkällä välillä otin ihan oman reitivalinnan, että musta tuntuu, että se oli ihan hyvä ja sitten ei nyt silleen mitään isompaa, että just jotain sellaista pientä epävarmuutta siellä hiekkakuopalla ja jossain vähän sellaista pientä epävarmuutta ja sellaista tai pientä, mutta ei mitään isompaa ja silleen juoksu kulki hyvin ja on kyllä tyytyväinen. Kyllä, niin kelpaakin. Kiitos Anniina. Ja nyt jäädään jännää, miten teidän joukkueelle käy. Teillä on kuitenkin ihan hyvä ankkulisia Teresa Janosikova. Jes, kiitos. Suunta Jyväskylältä kyllä hyvä aloitus. Sinällään todella sääli, että Veera Klemettinen on nyt sairastunut ja pois tuosta joukkueesta, mutta toisaalta nyt on näytön paikka sitten. Pihla Häkkinen, Jaina Donner, Teresa Janosikova. Jos kaikki sujuu hyvin, niin kyllä Suunta Jyväskylä taistelee tänään sijoituksesta 10 parhaan joukkoon. Ilman muuta tuossa oli loistava aloitus Anniina Taipalelta ja siitä on hyvä jatkaa sitten seuraava viesti vielä. Ja niin kuin on todettu, niin siellä kuitenkin ankkurina Teresa Janosikova, joka on ihan näitä maailman kärkisuunnistajia, niin jos heillä viesti jatkuu samaan malliin, niin sieltä voi pientä Ensimmäisessä vaihdossa siis kärkipaikalla vaihtoi Ukopan Orhus. Henri Benjaminsen johdatti joukkoa vakuuttavasti ja vaihtoon on tässä vaiheessa sitten saapunut jo joukkueita tuollainen lähes 80 ero kärkeä, alkaa olla tuo 7 minuuttia. Tässä vielä tuo tilanne ja pikkuhiljaa tuo ero kasvoi loppuvaiheessa. IFK Göteborg ja Victoria Hestad Björnstad vaihtoi toisena ja tuossa letkassa upeasti mukana Suunta Jyväskylä, Kangasala SK sekä SK Pohjantähti vielä tuolla suomalaisjoukkueista tältä sivulta. Espoon suunnan kakkosen Elli Punto siellä 11, Kalevan Rasti 12, Pyrintö 13, Lynx 17, Espoon suuntakin siinä vielä 20 joukkoon ja erot kasvoivat lopulta melko isoiksi, 30 joukkueen lähes tai yli 3,5 minuuttia kärjestä. Tässä oli muutaman minuutin aika tiukka juoksupätkä ihan tähän loppuun ja luulen, että Henri Benjaminsen pystyy vaan kylmän viileästi juoksemaan kovempaa kuin takaa. Sara Hagström, du har varit skadad. Hur känns det just nu? Jag är jätteglad över att kunna springa så här bra. Jag får springa max 50 minuter så det här var perfekt. Men det var jättekul där ute i skogen. Det är så fina skogar här. Med startnummer 524, hur snabbt var det innan du såg täten? Jag blir förvånad att jag kom ikapp så pass snabbt, men man får ju mycket adrenalin i starten när det är så mycket folk och så att det kändes inte som att jag sprang så snabbt. Jag kunde inte värma upp någonting innan så det fick bli lite uppvärmning på väg till startpunkten. Men de måste gjort något misstag eller så hade jag kort gaffel i början tror jag, för att jag var ikapp ganska tidigt och då var jag lite förvånad. Så hur kommer VM se ut för dig? Hur ser det ut idag? Jag kommer springa bara sprint. Det är det enda jag är uttagen på eftersom att jag vann EM i fjol. Men jag är osäker på om jag kommer kunna springa för jag har inte sprungit någonting på asfalt än. Det här var väl det enda jag sprang på asfalt hittills i år. Så vi får se.
Arvakoski, yllätitkö itsesikin? No kyllä yllätin. Toki tiesin, että vaikea maasto on tulossa ja itseltä löytyy juoksuvoimaa, niin se varmasti oli se pelastus, että tavallaan sitten noi kärkisuunnistajatkin joutui menemään vähän rauhassa, niin itse pysyi siinä sitten hyvin mukana ja olihan se vaikeeta ja mulle luvattiin, että sua pursuan polveen asti, mutta tuntuu, että välillä sitä oli kaulaan asti siellä, että oli raskas pohja, mutta tykkäsin. Niin, kerro vielä, mistä sä aina matkan varrella tiesit, että sulla menee hyvin? No mä oon oppinut siihen, että jos on alle 100 siellä, niin siellä ei huudella koodeja ollenkaan ja tänään ei huudeltu, niin tiesin, että ihan kohtuudella menee. Hyvä, kiitokset. Kiitos. Sara Hagström siinä kertoi haastattelussaan, että oli toki erittäin iloinen, että pystyi juoksemaan ja olemaan mukana. Kertoi, että tuo 50 minuuttia hän pystyy juoksemaan tai jaksaa ja ei liiemmin verytellyt. Piti maastoa hienona. Lähtötilanne, hänellä oli iso numero tuolla kaukana kärjen takana. Adrenaliinia oli lähdössä, mutta kuitenkin sieltä sitten pääsi nostamaan osakkeitaan ja totesi siinä sitten vielä Linuksen kysyessä MM-kisasuunnitelmista, että hän tosiaan, kuten Antti kertoi, niin puolustavana Euroopan mestarina hänellä on paikka sprintissä ja siellä hän aikoo juosta, mutta asfaltti on sitten haaste. Toisella osuudella mittaa tänään hieman vajaat 7 kilometriä, 42 minuuttia on tuo arvioitu aika ja ensimmäisellä osuudella jonkun verran jäätiin, niin katsotaan sitten miten tässä tulee käymään. Ja nyt on kuvissa Uko Pano-Orhusin Sofi Ulrich ja nyt ei ole kyllä aivan tuo suunta hallussa tällä hetkellä ja tuolla peitteisellä alueella vaikeuksia on. Joo, vaikuttaa siltä, että ei ihan tiedä missä on ja tuommoista juoksu- ja kävelysekoitusta tuo eteneminen. Hän on lähtenyt tonne hyvin tiheään metsään, jossa ei ole oikeastaan mitään luettavaa ja on rastiväliviivasta aika pahastikin sivussa ja nyt aika hitaasti menee nyt tämä matka ja muut joukkueet kyllä karkaa häneltä. Tuo hajontarasti, jonne varmasti kyllä jo ehti muodostua aikamoiset urat tuossa ensimmäisen osuuden aikana, niin sikäli erikoinen tuo hänen virheensä. Ja yhtäkkiä tuo minuutin johto, se on vaihtunut sitten reiluun takamatkaa. Tuo hännän pituus on 30 sekuntia ja siinä nähtiin sitten vähän jo tuota kuvaa myöskin tuonne eteenpäin. No siinä nähtiin, että muiden joukkueen osalta se kärki oli aika tiiviinä siinä yhdessä. Että hajontarasteja mentiin melko sujuvasti siinä muun muassa. Kalevan Rasti ainakin toteutti omaa hajontaansa ja uskon, että tulee olemaan hyvin lähellä kärkeä tässä ensimmäisellä väliaikarastilla. Tuossa vielä tuo tilanne vaihdossa ja kuten GPS-kuvasta nähtiin, se tilanne on kääntynyt täysin päälailleen. Odotamme suunnistajia tänne ensimmäiselle väliaikarastille. Kivirasti 1,9 kilometrin kohdalla. Millaisia havaintoja nyt sitten Antti toisen osuuden juoksijoista? Kenet sieltä nostaisit vai tuleeko siinä kuvissa juuri tämä henkilö, joka on tämän osuuden kärki? Iktiisan Elsa Kuuse on vuoden varma viestisuunnista. Iktiisa on hyvin valmistautunut aina näihin suurviesteihin. On käynyt täällä leirittämässä ja kas kumman johtaa siinä Venlojen viestiä. Ehkä muut joukkueet on vielä kohtuullisen hyvin tuntumassa, mutta loistavasti on lähtenyt Iktiisan toinen osuus liikkeelle. Tämä liettualaisjoukkue, joka koostuu eri maiden suunnistajista. Siellä Sandra Krosberga, latvialaissuunnistaja. Sitten on Aleksandra Hornik, Hanna Wisniewska, puolalaissuunnistajia. Eli varsinaisesti liettualaisia melko vähän tässä joukossa. Nyt kuuluu ääni sieltä takaviistosta ja kyllä isompi joukko tulee. Kangasala SK, Outi Hytönen, 34 sekuntia ero kärkeen. Sitten Göteborg, Pohjantähti, Kalevan Rasti, suomalaiset hyvin mukana tuossa. Sitten UK Tiisare 45 sekuntia kärjen takana. Siinä on aika hyvä porukka kokeneita suunnistajia. Uti Hytönen, Eli Månsson, Heini Venman vielä Pohjantähdestä ja vähän nuorempi Ida Haapala, mutta heillä on aika hyvä rytmi nyt päällä. Puolisen minuuttia kärkeen, se ei ole mikään suuren suuri ero, mutta näkee, että hyvin on lähtenyt nyt liikkeelle tämä osuus ennakkosuosikeilta Göteborg, Kalevan Rasti. Ja nyt pitää muistaa myöskin se, että kärjessä vaihtanut UK Pano-Orhus oli siis minuutin muita edellä. Ja nyt jos katsotaan vaikka Tampereen Pyrinön tilannetta, niin
Lotta Karhola oli vaihdossa 1.31 kärjen takana, mutta Iktisan kanssa samoissa. Ja sinne on noussut jo Stura Tuuna. 1.33 on ero kärkeen. Stura Tuuna tekee nyt vahvaa työtä, kuten arveltiin. Mari Olausseen nostanut nyt joukkueen tässä vaiheessa sijalle 7. Bekkelaget siinä tuntumassa. Helsingin suunnistaja Teresa Smelikova myöskin hyvä alku. Pyrintö on nyt jäänyt Kalevan rastista muun muassa jonkun verran. Ei ole vielä käynyt tässä rastilla ja Anni Haanpäällä ei ole ihan niin hyvin lähtenyt nyt liikkeelle tämä osuus. Tämä on melko tärkeä hetki kyllä myöskin Pyrinnölle, koska sitten loppu on Saila Kinli, Vella Harju. Suomalaisjoukkueita siinä. Suunta Jyväskylä oli 10. Espoon suunnan 2. 13. Ykkösjoukkue 14. Siinä käynyt Pyrintö. Heidän edellään vielä suomalaista hiidenkiertäjät Paimio Rasti, Lahden suunnistajat, Sanna Kauppila 2.12 kärkeen. Ja nyt on Pyrintö tuolla, sanoisinko, hieman turhan kaukana nyt tässä ensimmäisen välikarastin kohdalla. Todennäköisesti joku virhe näillä alun hajoltarasteilla on Anni Haanpäälle tullut ja tuo on vähän hankala paikka tossa, että keula on kuitenkin jo yli 2 minuuttia ja vähän kiireinen olo, varsinkin jos siinä vähän virhekin painaa. Ja katsotaan, miten se jatkuu tästä. Kaikkein vauhdikkaimmin on tosiaan avannut Elsa Kutse Iktisan joukkueesta. Nyt jälleen sitten seuraavia. Siinä muun muassa kävi Westerviks, Sundsvalls, sitten Lynxin Meeri Kurttila, Göteborg Majornan 2. ja 3. joukkueet, NTNUI 2. joukkue, Uddevalla, Lahden suunnistajat 2. ja sitten vasta UK Pan Århus, nyt 3.08 Sofi Ulrichin ero kärkeen. Siinä joukkueen taktiikka kyllä oli selvä. Benjamin Selle tuollainen hyvä soolopeto, kova pää edellä. Aika useasti myös sitten seurat laittavat nuoria suunnistajia ykkösosuudelle vähän kasvatustarkoituksessa, mutta näissä joukkueissa, joissa on vain yksi aivan ehdoton huippu, niin tuo ykkösosuus on toisaalta myös paras harjoitus. Näin se on ja se kuivui aika nopeasti se johtoasema siinä heti, kun siirryttiin oikeastaan maaston puolelle sen helpomman alun jälkeen siinä ja nyt 3 minuuttia kärkeen, niin Pan Århus menetti aika nopeasti. Pyrinnön kakkosjoukkue Enni Jalava 4.02 kärjen takana siinä. NTNUI 3 ja Tyrving norjalaisjoukkueet. Ero kärkeen nyt 4 minuuttia tässä kohtaa, kun mennään Vellojen viesti toista osuutta täällä Kauhavalla. Ja maastokuvassa sitten päästään Ida Haapalan vauhtia Kalevan rasti numerolla 3. Haapalan askel näyttää nyt hyvältä. Vauhti on hyvä Iidalla ja näyttää olevan ihan hyvä kontaktikarttaa maastoon suunta kohdallaan ja taitaa viedä viestiä ihan siellä kärjessä. Iktisa oli puolisen minuuttia edellä, mutta ei näkynyt Iktisa ainakaan tuolla ihan etuviistossa. Me emme toki tiedä sitten noista hajonnoista tuolla kohtaa vielä sen enempää, että missä joukkueet menevät. Todetaan myöskin se, samalla kun Pan Kristianstad ja Tumba Mälarhöiden käyvät tuossa rastilla, että vaihtoon on saatu 290 joukkuetta. Viimeisempänä Maijan matkat ja Vilma Pesu siellä 18 minuuttia 21 sekuntia kärjestä. Ja aivan katkeamaton on tuo juoksijoiden virta tuossa loppusuoralla, kun täältä selostamosta tilannetta tarkkaillaan. Siinä 50. ensimmäisenä suunta Jyväskylän kolmosjoukkue. 5.26 on ero kärkeen. Selma Mäkäräinen myöskin nuorten sarjan suunnistaja. Pohjalaista joukkueesta Rasti Jussit ja Johanna Kriikkula nyt siellä 54. Ja siinä tulee sitten UK Linee, Kristin Melby Jakobsen. 5.41 on ero kärkeen. Ei ole pystynyt kääntämään nyt tuota kelkkaa oikeastaan mihinkään suuntaan. Ja Lineen kahdella viimeisellä osulla sitten Johanna Riedefelt ja Pia Jungvik joutuvat kyllä tekemään töitä hartiavoimin, että pääsevät takaisin kärkikamppaan. Siellä kovimmat juoksijat on laittu loppuun, mutta tuo 5 minuuttia, 5-6 minuutin ero kärkeen, niin se voi olla heille kyllä tekemätön paikka. Ja tässä Elsa Kuuse ottaa hienosti rastin Iktisa viestiviejä.
Toinen väliaikarastimme on tuo Haukka, eli tuttu rasti tuolta ensimmäistä osuutta 3,1 kilometrin kohdalla. Ja tällä hetkellä jälleen näyttäisi siltä, että tuollaista pientä vesisateen uhkaa tuossa leijuu ilmassa, kun Ictisan joukkueen viestinviejä numerolla 9 taittaa taivata tuolla maastojen kätköissä. Kun taas Iida Haapala on siirtynyt jo sitten tuonne tievalinnalle ja on lähestymässä sitten pikkuhiljaa tuota väliaikairastia. Ja onko niin, että nyt Ictisan suunnistajalla on kuitenkin tuossa vaikeuksia, eli hieman siltä näytti, että tuo Kutsen suoritus oli murenemassa tuolla kohtaa. Vaikutti siltä, että hän ei ihan tarkkaan tiennyt olinpaikkaansa, kun sitten taas Iida Haapalalla oli kyllä vauhti päällä siinä tiellä. Ja onko nyt niin, että Kalevan rasti on siirtynyt kärkeen? Se me tullaan näkemään ihan hetken kohta. Haukkarastilla 3,1 kilometrin kohdalla Haukan katseella poimimme tuolta etuviistosta todennäköisesti etuoikealta ja sieltä tulee Kalevan rastin tutut värit ja loistavasti on lähtenyt kyllä viesti liikkeelle Iida Haapalalla. Hän leimaa ensimmäisenä tuolla väliaikarastilla ja siitä kellot käymään, kuinka kaukana ovat taka-ajajat. Sade ropisee nyt tuolla maastossa. Se viilentää suunnisteen etenemistä, vaikka mikään hellekeli täällä ei olekaan. Pieni sade ei vielä haittaa eikä se muuta tuota maastoa, mutta tuossa pari päivää sitten tuli muutama oikein raju raekuuro. Maastopohja muuttui paikotellen aika talvisen näköiseksi ja se oli melko hämmentävää. Toivottavasti nyt raekuurolta vältytään. Nyt näyttää hyvältä Kalevan rastin osalta. Haapala tekee yksin kärjessä töitä ja aikaero on tässä vaiheessa 40 sekuntia eikä muita näy. Nyt on aika merkittäväkin ero takaa ja hei nää Iida Haapalaa, jolla on erinomainen alku tälle suoritukselle. Jos hän jatkaa samaan malliin, niin ties mitä tässä voi vielä käydä. Että siellä on kuitenkin Marika Teini seuraavalla osuudella, erittäin varma viestiviejä. Kalevan rastilla on hyvin pulla tuunissa. Sieltä tulee sitten seuraava joukkue ja se ei ole Ictisa, vaan se on numero 7 SK Pohjantähti ja Heini Venman. Pohjantähdellä on kokenut joukkue. Siellä on suunnistajia, jotka ovat jo vuosikausia juosseet vellojen viestiä ja kyllä Heini Venmanille pitää tässä kohtaa kyllä nostaa hattua. Hyvä avaus ja sitten numero 4. Stura Tuuna on noussut jo tuohon. Eli kyllä Mari Olaussenin veto on sellainen, että tässä Stura Tuuna petaa myöskin hyvää asetelmaa. Sitten Ictisa, siellä 4. Nyt tuo kärkipaikka on vaihtunut 1,5 minuutin takamatkaksi. IFK Muura, sitten Kangasala SK ja Outi Hytönen. Nyt 1,40 ero kärkeen, sijoitus on 6. Sitten tuollainen letka, jonka kärjessä tulee siinä Tiissaren, NTNUI. Hiidenkiertäjät Rosa Hämäläinen ja IFK Göteborgin Elin Monson sitten viimeisenä ja ovatko Espoon suunnan värit siinä? Kyllä, numero 36 Espoon suunnan ykkösjoukkue ja Anni Haanpää, Tampereen Pyrintö nyt sijalla 12, ero on pysynyt samana. Ihan hyvä sektori Anni Haanpäältä tässä vaiheessa, toki se ero on edelleen kuitenkin kohtuullisen suuri. Siellä menee nämä pahat vastustajat edellä. Stura Tuuna on hyvässä nousussa tällä hetkellä. IFK Göteborgin 2 kävi siellä 14 ja Espoon suunnan 2 sijalla 15. Kyllä myös Espoon suunnan suoritusta pitää kehua tässä kohtaa aivan ehdottomasti. Nyt 2 joukkuetta 15 parhaan joukossa ja tämä kakkosjoukkuehan koostuu juniorisuunnistajista. Siinä suunta Jyväskylä, Pihla Häkkinen siellä 17. 2,40 on ero kärkeen ja katsotaanpa tuolta vielä hieman tuosta vaihdon tilanteesta se, että jos silloin 20. joukkue oli 2,40 jäljessä, niin kilpailu on pysynyt nyt yhtä tiiviin ja siitä tietysti kiitos kuuluu Kopan Orhussin heikolle alulle toisella osuudella. Sitten Lahden suunnistajat. 3,14. Vähän taipumaan Lahden suunnistajat tällä välillä. Varmastikin joku virhe on tullut. Aivan ehdottomasti näin on täytynyt tapahtua. Kauppila oli paremmissa asetelmissa aikaisemmin. Bekkelagets ja Westerviks nyt siellä 23-26 kärkeen. Sitten numero 89 Eksjö ja Haldenin kakkosjoukkue.
Sigrid Smith-Grahn vie siellä viestiä ja äidillä taitaa myöskin olla aika vahvoja Venla-näyttäjä. Frauke Smith-Grahn aikanaan huippusuunnistaja. Sitten NTN Nui 2 siellä 24, 3.50. Thea Dyrkor vie tämän trondheimiläisjoukkueen viestiä. Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue siinä Johanna Hulkkonen nyt siellä 26. 4.19 on ero kärkeen. Yksittäisiä suunnistajia tässä nyt tulee rastille, eli mitään isoja letkoja täällä ei ole muodostunut, vaan kyllä tämä kärki 30 joukko on aivan pieniä poikkeuksia lukuun ottamatta melko hyvin hajonnut. Kyllä tässä alkaa erot joukkueiden välillä pikkuhiljaa kasvaa, että siinä oikeastaan se välitön takajoukko siinä Ida Haapalan jälkeen oli se kaikkein suurin ryhmä, että sen jälkeen näitä on enemmän tai vähemmän tippunut ihan pienissä ryhmissä. Sitten nähdään tuolta seurannasta, että tällä toisella osuudella tuo kohta on hieman erilainen kuin aloituksessa ja kyllä Haapala kaiken järjen mukaan jatkaa kyllä vahvaa työtään myös tässä vaiheessa. Ida Haapala on ottanut tuon rastin 8 ilman ongelmia. Siinä on aika peitteinen lähestyminen tuon vaaleanvihreän alueen läpi ja ei mitään isompia kiintopisteitä rastia lähestyessä. Sen jälkeen hän lähtee kiertämään tuota Kraaterijärveä vasemmalta ja siirtyy hiekkakuoppa-alueelle. Sade piiskaa kilpailukeskusta pikkuhiljaa tihenevästi ja me siirrymme tässä vaiheessa studioon. Tänne studioonkin mukavasti tuo tuuli virkistäen puhaltaa, mutta täällä ollaan sateen suojassa. Venlojen viestin uudistuksista ja mahdollisista muutoksista on suunnistuspiireissä puhuttu viime aikoina aika paljon ja on huhuttu sellaista, että naiset haluaisivat enemmän pidempiä osuuksia ja yöosuuksia. Ja viime vuoden Venlojen viestin jälkeen asiaa sitten naisilta itseltään kysyttiin kaukametsäläisten puheenjohtaja Juhani Sihvonen. Mitäs naiset toivoivat? No, meillä oli kysely maailman huipulle noin 50 ja sitten harrastajille suhteessa sama määrä. Ja vastaukset oli, että huipuista noin puolet halusi, että olisi yksi selkeästi ehkä pitempi osuus ja sitten lyhyempiä osuuksia. Taas harrastajat otti sen kannan, että nykyinen on ihan hyvä. Ensi vuonna sitten Mikkelissä jo tartuttiin toimeen ja vähän uudistuksia siellä jo nähdään. Kerro vähän minkälaisia. Kyllä, eli kilpailun kokonaisaikahan on nykyisin 3 tuntia ja tavoitteena on sitten Mikkelissä, että 3,5 olisi se voittaja-aika. Se tietysti tarkoittaa sitten sillä häntäpäässä, että se on 1,5 tuntia ja meidän pitää aikaistaa lähtöä. Mitä itse ajattelet, onko perinteikäs tapahtuma valmis uudistuksille? Sanotaan, että me ei tehdä suuria muutoksia. Tämä on tämmöinen minusta pieni muutos, jolla tullaan niin kuin vastaan niitä toiveita, mutta me niin kuin strategiassa meillä on tämä seuranta ja arviointi jatkuvaa ja tehdään sitten jatkossa muita toimenpiteitä, jos on tarvetta. Tiiumiilassa Ruotsissa nähtiin vähän erilaista tuollaista palastelua viestissä. Siellä haluttiin tarjota naisille yöosuuksia. Se meni aika sillä tavalla monimutkaiseksi se viesti, että ensin juoksivat miehet, sitten naiset ja sitten välillä taukoa ja sitten taas vuorotellen takaa ajona. Minkälaisia kokemuksia teille sieltä tuli ja minkälaisia ajatuksia se ehkä herätti? No sanotaan, että se ei meille tietyllä tavalla sovi, kun Tiiumilla on enemmän tämmöinen seurajoukkueiden välinen kilpailu, jossa on niin kuin suunnistajat, tällaisia ihan oikeita harrastajia. Jukola on enemmän massatapahtuma, jossa on harrastajia ja tämmöinen pilkkominen ei ole järkevää ainakaan meidän näkökulmasta, että se on järjestäjien iso haaste, se on tulospalvelujen iso haaste, se on talkoolaisille iso haaste, että mennään vielä ainakin näillä perinteisillä viestiosuuksilla. Tiiumilassa tosiaan se 5 000 ja täällä Jukolassa liki 20 000 ja täällä ne harrastajat myös mukana. Minkälaista erilaista haastetta se aiheuttaa, jos erilaisia muutoksia haluttaisiin tehdä? No se on, sanotaan näin, että harrastajathan eivät toivoneet mitään niin kuin muutosta ja kuitenkin pitää muistaa, että tämä on tietysti huippujen ehdolla rakennettu kilpailu, mutta meidän pitää huomioida nämä harrastajat ja tämmöinen monimutkainen systeemi niin ei välttämättä kaikki omaksu tai ymmärrä tai tulee sitten tämmöisiä sekaannuksia, että
minä edelleen arvostan, että viestikilpailu on viestikilpailu, joka on yhtenäisesti juostu. Kerro vielä lyhyesti, miten Jukola-päivä sinulla sujuu tänään. No, tämä on ollut kokoustäyteinen aamupäivä, että meillä oli erilaisia palavereita tässä ja sitten oli avaajaiset ja sitten ehdittiin just katsomaan tätä lähtöä ja nyt seuraa kilpailua mielenkiinnolla. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos. Me ollaan täällä Iisun telttapisteellä. Täällä on seuran puheenjohtaja Markku Loukusa. Millä mieli olette tänään tullut tänne, tai tällä kertaa tullut tänne Jukolaan? No, ihan hyvillä mielin todella, vaikka tosin hieman on hakea olo, kun meidän yhteinen komppanian vääpeli Anneli ei päässyt nyt tällä kertaa mukaan ja meillä pitää täällä pärjätä ihan omiin päin, mutta Anneli terveistä, kyllä me täällä hyvin pärjätään, mutta kyllä me kaivattaisiin pientä huolenpitoa. Niin minkälaisia terveisiä haluat vielä lähettää? Saat vaikka tämän mikin tästä ihan. No niin, Anneli, me kyllä muistellaan sinua kovasti täällä lähtöpaikalla ja matkan varrella ja olet täällä meidän mielissä teltalla pyörimässä ja hyviä vointeja vaan sinne kotia päin. Tässä päästään kiinni sitten kärjen taisteluun ja suomalaisittain on ilahduttavaa nähdä, että Iida Haapala jatkaa edelleen vahvaa työtään ja tuolla taustalla saalistajat eivät ole pystyneet tuota eroa supistamaan. Joo, näyttää kyllä hyvältä Kalevan Rastin kannalta, että siinä on varmaan semmoinen 1,5 minuutin ero takaa ja Iktisa on nyt taas päässyt hyvään vauhtiin, teki sen pienen virheen siellä ennen edellistä väliaikarastia. Stora Tuna näyttää näistä joukkueista olevan se, joka suuntaa tuonne G-hajonnalle, kun taas muut tässä välittämässä takaajassa olevat joukkueet menee H-rastille, kuten myös Kalevan Rasti, joka sen äsken leimasi. Iktisan suunnistajille tämän tyyppinen maasto on varmasti huomattavasti paljon kotoisempaa kuin tuo varvikko Kalliomaasto. Käyrästöltään ainakin. Toki tämmöinen ihmisen muokkaama hiekkaympäristö ei ole kauhean luonnollinen, mutta Iktisalla on nyt kyllä hyvä rytmi päällä ja pitää kovaa vauhtia ja on vähän irtautumassa tuosta Göteborgista ja Pyrinnöstä. Rastilla 10 siinä Espoon suunta teki ehkä pienen virheen ja tuosta nähdään, että eivät naiset aivan yhtenäisenä ryhmänä siellä kulje. Toki joukossa on edelleen sellaisiakin joukkueita, joilla ei tuota GPS-seurantaa ole. Mutta tässä kuvassa näyttäisi siltä, että myös Stora Tunalla on nyt hyvä rytmi päällä. Mario Lausseen tuon oman hajontansa tuolta poimii. Ensimmäisellä osulla tässä nähtiin melko merkittäviäkin virheitä. Silloin valitettavasti siellä myös suomalaisjoukkueet näitä virheitä tekivät. Nyt tilanne vaikuttaa hyvältä ennen kaikkea Kalevan Rastin osalta. Otetaan hieman kiinni tuohon Juhani Sihvosen haastatteluun ja Jukolan ja Tiiumiilan vertailuun. Itse olit valmentajan roolissa Tiiumiilassa. Miltä se valmentajan näkökulmasta tuo uudistus ja viestien palastelu vaikutti? Kyllähän se vähän kieltämättä sekavaa oli, että siinä aina välillä juostiin miesten viestiä ja välillä naisten viestiä ja toisinpäin. Että se on hyvin pitkä tapahtuma. Se on erityisesti valmentajille aika raskas. Se kestää pidempään nyt se kokonaisuus kuin aikaisemmin ja siitä syystä en varauksetta voi sanoa, että uudistus olisi ollut hyvä. Isoin asia varmasti oli se, että nyt Tiiumiilassa saatiin naisille myöskin yöosuuksia ja se keräsi paljon kyllä hyvää palautetta suunnistajilta. Jukolassa kun kisaillaan viikkoa ennen juhannusta, niin täällä tuo yö muutenkin on melko lyhyt, joten varmasti se, että yöosuuksia yritettäisiin täällä saada naisille, on sinällään lähes tekemätön paikka. Toki edelleen iso joukko naisia suunnistaa myöskin sitten Jukolan viestissä ja pääsevät nauttimaan tuosta yösuunnistuksesta. Seurantakuvassa nähdään, kuinka Iida Haapala edelleen jatkaa tuolla kärjessä, takana Iktisa sekä Pohjantähti tulevat ja hajonnat ovat hyvin lähekkäin toisiaan, eli tuossa pitää myöskin olla sitten tarkkana, että tuo rastin 12 ottaa oikein. Joo, tuossa Stora Tuna, joka meni G-hajonnalle, niin saa sitten rastilla 12 pikkusen lyhyemmän hajontavaihtoehdon, eli se tasoittaa niitä hajontien välisiä etäisyyksiä siinä.
Meillä ei nyt Stora Tuunan GPS tässä ole livenä, mutta olettaisin sen olevan kuitenkin tuolla Ihttiisan tuntumassa tällä hetkellä. Ja seuraavalle väliaikarastille tänne Monttuun me odotamme aivan tuota pikaa sitten Kalevan rastin punamustia värejä. Iida Haapalaa. Tilanne tuolla 3,1 kilometrin kohdalla oli tosiaan se, että hänellä oli tuo reilun minuutin johto SK Pohjantähden Heini Venmaniin. Stora Tuunan Mari Olausseen sitten kolmantena, ja jos katsotaan tuota aika-arviota, jonka ratamestari Roope Näsi oli laatinut, niin siitä ollaan nyt jo lähestulkoon tuollainen 7 minuuttia taidetaan olla jäljessä. Samalla sieltä sitten Iida Haapala tulee kuviin ja lähestyy tuota rastia. Hyvän näköistä on Haapalan juokseminen tässä kohtaa tuossa hiekkarinteessä. Tuo iso kivi maastoutuu aika hyvin tuohon kohtaan, ja tämä on sellainen rasti, johon ratamestari Roope Näsi jo 20 vuotta sitten katseli, että tähän olisi hieno saada Jukolan Viestin televisiorasti. Silloin tuo puusto oli varsin matala ja notko täysin avoin, ja nyt se Roopen toive on sitten toteutunut, kun täällä Kauhavan Pölkyn maastoissa juostaan. Ja toisen osuuden kolmannella väliaikarastilla leimaa kärjessä Kalevan rasti, Iida Haapala. Suomalaisvärit nyt loistavasti kärkipaikalla. Hyvin on näyttänyt jatkuvan Iida Haapalan suoritus edelliseltä väliaikapisteeltä, että takaajat eivät häntä näe, ja hyvä rytmi näytti olevan päällä sekä juoksussa että suunnistuksessa. Ja onko sitten tuolla lähestymässä jo seuraava joukkue, siltä vaikuttaisi? Stora Tuuna tulee sieltä ensin, kyllä. Tulee niin, että puut ryskivät. 53 sekuntia on enää ero kärkeen. Ja se oli IFK Muura, joka sieltä tuli. Ja Muura oli itselläni papereissa sellainen joukkue, jonka laitoin tuonne vähän niin kuin alle viivattuna. Paula Cross aloitusosuudella ja Denisa Kossova nyt sitten toisella osuudella. Ja Muura tekee myöskin hyvää työtä. Hieman on lähestyneet takaajat kuin myös tämä seuraava ryhmä, jossa siellä taustalla näkyy ainakin Tampereen Pyrinnön Anni Haanpää. Pyrinnönkin osalta nyt kurssi on oikeaan suuntaan. Siinä käyvät Ihttiisan, IFK Göteborg, NTNUI. Minuutti 22 ero kärkeen, ja Pyrintö nyt 7. 1.28. Tämä tietää hyvää. Nyt Anni Haanpäällä on ollut hyvä jakso tuota ensimmäisen väliaikarastin jälkeen. Tähän on pystynyt tuota eroa jopa nyt supistamaan. Ja siinä tuonne taustalle sitten hieman vielä seurantaa. Sieltä ovat lähestymässä nyt Espoon suunta Jyväskylä, Westervik, Koore ja myöskin Lahden suunnistajat. Lahden suunnistajat sai ihan hyvän alun sekä viestille että myös tälle osuudelle, mutta Sanna Kauppilalla tuli tuossa varmaan joku virhe. Ja tästä syystä Lahden suunnistajat ei ole ihan kontaktissa tuohon kärkiporukkaan eikä myöskään siihen seuraavana takaa ajavaan ryhmään. Mainitaan myöskin, että SK Pohjantähti ja Heini Venman on käynyt tuolla kolmannella väliaikarastilla sijalla 8, 1.50, kun sitten tulee tämä seuraava porukka, jonka kärjessä Göteborgin kakkosjoukkueen Johanna Kjellvik Löven leimaa. Siinä 2.33 on ero kärkeen, perässään siinä Tiissaren. Tiissarenilla viestiä vie Lovisa Persson. Ja Kangasala SK on Outi Hytönen siinä. Sinnittelee edelleen lähes tuossa kympin joukossa. 2.48 on Hytösen ero kärkeen tässä 5,3 kilometrin kohdalla. Ja Espoon suunta Dominika Mero. Siinä myös Espoon suunnan kakkosjoukkue heti perässä, Anni Mäki-Hokkanen. Hienosti jatkavat nämä Espoon suunnan joukkueet. Aivan mielettömän upeaa tekemistä tällä hetkellä. Sitten Lahden suunnistajat ja suunta Jyväskylä, eli sekä Kauppila että Häkkinen. Ja Kauppila on pystynyt tulemaan täsmälleen samaa vauhtia nyt Iida Haapalan kanssa tuolta toiselta väliaikarastilla tähän, eli hyvä sektori. Ja myöskin Pihla Häkkinen aivan kelvollisesti. Sijoitus noussut muutaman pykälän verran. Sitten tulee seuraava vähän pidempi letka. Sitä johdattaa numero 26 Uko Koore.
Elsa Kaippe, sitten Göteborg Majorna, Westerviks, Haldenin kakkosjoukkue, siellä 19. Ja sitten ei taida enää muita joukkueita mahtua tuohon 4 minuutin. No juuri mahtuu siinä Paimio Rasti siellä 20, tasa 4 kärkeä, hiidenkiertäjät siellä 21 ja siinä sitten ensimmäisen osuuden Venlat tekevät yhteistyötä siellä koodeja huudellaan ja tehdään pientä suunnitelmaa. Siinä jää tuo Rasti Pukkikin näiden Venlojen ympäröimäksi, mutta parviälyllä sitten jatketaan eteenpäin ja seuraavaa Rastia kohti. Siellä on melkoinen meteli metsässä, niin kuin Krista Pärmäkoskikin haastattelussa sanoi, niin kärjessä ei kyllä paljon koodeja huudella, mutta noilla sijoilla se on jo ihan tavanomasta, että tehdään yhdessä matkaa ja vaihdellaan sitten rastikoodeja siinä samalla. Moni lähtee kyllä Venlojen Viestikin varsin vähäisellä suunnistuskokemuksella. Seurat tarjoavat aikuisten suunnistuskouluja ja kursseja Jukola ja Venloja varten ja muutaman kuntosuunnistuksen pohjalta sitten lähdetään mukaan viestiä. Tämä on kyllä iloista katsoa tätä suunnitelmatekoa. Siinä taidetaan vähän neuvotella seuraavan rastivälin reitin valinnasta. Ensin vaihdetaan koodit ja sen jälkeen katsotaan, että ketkä lähtevät yhtä matkaa ja mihin lähtevät. Näin toteaa asiantuntijamme Antti Harju, joka myöskin Suomen maajoukkueen valmennusjohdossa toimii. Hieman erilaisilla ohjeilla varmaan maajoukkueurheilijoiden kanssa, mutta tuo oli hyvä taktiikka. NTNUin kakkosjoukkue on käynyt siinä ja seuraavaksi saadaan Rastille Eksjö, siellä 23. Tuossa on jo merkittävä ero sitten, eli hiidenkierteistä NTNUi kakkoseen yli puoli minuuttia myöhemmin Eksjö. Eli nyt tämä porukka kyllä sitten repeää, eli tuolla toisella väliaikarastilla tilanne oli sellainen, että 30. joukkue oli 5.15 kärkeä jäljessä ja nyt tuo sama alkaa olla sitten jo tässä 22. joukkueen kohdalla. Eli kärki painelee kovaa kyytiä ja letkat harvenevat täällä taustalla. Uskon, että se osin selittyy sillä, että kärjessä vaan mennään vähän kovempaa. Juostaan vaan kylmästi kovempaa, että mitään megaluokan virheitähän me ei ole juuri paria poikkeusta lukuun ottamatta tässä nähty, että kärki suunnistaa aika siististi ja menee aika kovaa. Ehkä näistä ennakolta kovista joukkueista UK Linne on kyllä kaukana. Toisella väliaikarastilla Kristin Melby Jakobsen 6.06 kärkeä jäljessä. Halden SK Ines Berger siinä perässä sijat 38 ja 40, eli siellä alkaa olla kyllä sellainen ero, että sitä ei enää kovin helpolla oteta kiinni, kun nähdään sitten tässä kärjen etenemistä karttakuvassa. Minkälaisia huomioita teet tässä kohtaa? Tässä joukkue tulee oikeastaan kaikki tuolta polulta lähestyy näitä hajontarasteja, jotka on aika tasapuoliset. Ja Kalevan rastilla näyttää edelleen sujuvan ilman ongelmia suunnistus. Stura Tuuna on vähän irti tuosta muusta porukasta, niin kuin oli jo edellisellä TV-rastilla. Mitäänhän tässä ei ole vielä ratkennut, mutta kyllä Kalevan rastilla ihan edullinen asema on tuolla kärjessä viedä viestiä, että pyrintö on pikkuhiljaa hiipimässä taas takaisin tuohon kamppailuun 3 joukossa. Samanaikaisesti erittäin raju sadekuuro piiskaa tätä kilpailukeskusaluetta ja selostamon kattokin kopisee niin, että tuntuu, mutta se ei toki suunnistajien menoa häiritse. Täällä kilpailukeskuksessa sateenvarjot jälleen aukeavat. Onneksi nämä kuurot ovat hyvin lyhyitä ja ohi meneviä ja sitten iltaa kohti on luvattu selkenevää. Seuraatte siis Lakia Jukolan Venlojen Viestiä, sen toista osuutta. Olemme väliaikarastilla, joka sijaitsee 6,7 kilometrin kohdalla. Eli tuo Ojarasti, ensimmäisen osuuden viestinviejä tässä kuvissa. Ja tuosta pystyy hyvin nyt havaitsemaan, että ura alkaa syntyä tuonne varvikkoon ja se sitten osaltaan kyllä nopeuttaa etenemistä, mutta arvatenkin ratamestari juonet ovat sellaisia, että kärkisuunnisteen ei noita uria parane aivan sokeasti seurata. Se on hyvä tapa ratamestarilla vähän suunnitella eri osuuksia sillä tapaa, ettei vaan koko ajan seurata edellisen osuuden uria. Sieltä Ida Haapala tulee ja jatkaa hyvää menoa. Kalevan rastin Kuopiossa asusteleva suunnistaja, joka tavoitte varmasti on metsämatkoilla ensi vuoden MM-kilpailuissa, jotka käydään Kuopiossa. Ja
kuinka suureksi tuo ero sitten taaksepäin kasvaa. Sitä me jännitämme ja sitä me toivomme, koska kyllä Marika Teini, vaikka alkukausi on ollut haastava, hän on kuitenkin taitava suunnistaja. Ja ehkä nyt pääsee sellaiselle osuudelle, jossa hänellä nuo ominaisuudet ovat parhaimmillaan, tai ainakaan sitä ankkuriosuuden painetta ei ole samalla tavalla. Sehän ei Marikalle ole välttämättä sopinut. Marika ei henkilökohtaisesti kyllä ankkuriosuudesta juuri tykkää ja on varmasti nyt itselleen hyvin sopivalla osuudella. Ja mikäli Ida Haapala jatkaa tätä hyvää menoa vaihtoon asti, niin on kyllä Marikalle hyvin sopiva lähtöpaikkakin yksin maastoon ilman siinä ympärillä juoksevia urheilijoita. Ja aivan sama on tuo ero, kun Mari Olausseen käy. 54 sekuntia. Hän on sekunnin jäänyt Haapalalle. Eli nyt nämä kaksi naista ovat kyllä kaikkein vauhdikkaimmat tässä toisella osuudella. Olaussen on ollut tuota vaihdosta alkaen Haapalaa 31 sekuntia nopeampi. Missä on sitten Muuran Koosova. Hän oli yhtä aikaa tuossa kolmannella väliaikarastilla. Siinä leimaa Denisa Koosova 1.22 on nyt ero kärkeen. Koosova on tsekkisuunnistaja, 33-vuotias urheilija ja todennäköisesti tuo Olaussenin vauhti on vain niin kova, että Koosova ei siinä aivan pysty kintereillä pysymään. Siltä vaikuttaa ja nämä seuraavatkin joukkueet on nyt taas tällä sektorilla joutuneet hieman taipumaan edellisestä väliajasta, mutta ovat kuitenkin pysyneet suurin piirtein yhdessä. Pyrintö nostaa koko ajan sijoitustaan nyt jo 6. Anni Haampaa, mutta hänellekin se puoli minuuttia on tullut tappiota verrattuna Kalevan rastiin. Siinä siis Göteborg NTNUI ennen pyrintöjä, nyt Iktiisa 2.12 on ero kärkeen sijalla 7. Minna Kaupen perään. Erittäin tiiviinä on ihan tämän kärkitaistelun osalta säilynyt tämä viesti tässä vaiheessa ja ihan mielenkiintoisia aikoja eletään, kun kohta lähdetään tuolle viestin lyhimmälle 3. osuudelle. Niin siihen nähden, että ollaan tosiaan ratamestarin aika-arviosta kuitenkin useita minuutteja perässä, ja naiset ovat pysyneet tämän kärjen osalta varsin tiiviissä nipussa. Ja siinä nähdään sitten tuota ensimmäisen osuuden juoksijoiden letka ja siellä väleissä sitten jossain koittavat oman tilansa löytää myöskin nämä toisen osuuden suunnistajat. Kuinka paljon Antti tuo vaikuttaa viestisuunnistuksessa, että siellä edellä menee hitaampia suunnistajia? Kyllä se jonkun verran vaikuttaa, erityisesti sellaisissa tiheikköpaikoissa, jos mennään samaa uraa ja siinä on paljon hitaampia juoksijoita edellä. Ja aivan hetken kuluttua sitten lähetys siirtyy tuonne TV1 puolelle, eli 15.40 siirrymme toiselle kanavalle. Laki ja Jukola Venlojen viesti, se jatkuu, kulkee tällä hetkellä suomalaiskomennossa toisella osuudella, kun vaihto lähestyy aivan tuota pikaa. Kalevan rastin Iida Haapala on vienyt tätä osuutta toisen väliaikarastin kärkipaikalta aina tähän saakka ja kohta sitten kohti vaihtoa myöskin hänen osaltaan. Sade hiljalleen täällä ropisee edelleen. Kilpailukeskus Kauhavan lentokentän kiitoradan päässä on kuitenkin vilkas ensimmäisestä vaihdosta. Edelleen joukkueita ja kaiken kaikkiaan tuolla vaihdossa tällä hetkellä on käynyt 1000 joukkuetta aivan hetken kuluttua. 998 joukkue saapui hetki sitten vaihtoon lähes 50 minuuttia kärjen takana. Kun samalla sitten Iida Haapala on jo käynyt tuolla viimeisellä väliaikarastilla ja pujottelee siinä ensimmäisen osuuden viestivien välistä kohti tuota viimeistä rastia. Ja kyllä nyt Haapalakin on tiukilla, tuo pehmeä haketettu alue kohti viimeistä rastia. Se syö naisesta voimia.
Ja tervetuloa TV1 katsojat seuraamaan Venlojen viestiä Kauhavalle Lakia Jukolan lauantai-iltapäivään. Juuri sillä hetkellä, kun toisen osuuden kärkisuunnistaja Kalevan rastin Iida Haapala leimaa viimeisellä rastilla ja kiihdyttää sitten kohti vaihtoa. Tuo 8 kilometrin osuus on hänellä aivan hetken kuluttua takana päin ja loistavasti on tämä Espoon suunnassa suunnistusoppiaan ammentanut vielä nuori suunnistaja tehnyt tänään taivalta. Haukkoo siinä happea koko kapasiteetillaan ja saa hetken kuluttua tuo vaihtoleima tuosta suoritettua. Kiihdyttää sen jälkeen hevosen kengällä kohti karttatelineitä ja vie viestin kolmannen osuuden suunnistajalle, joka on siis Marika Teini, keskimatkan Euroopan mestari, kokenut suunnistaja. Ja nyt Kalevan rasti on siinä paikassa, mitä se on hakenut vuonna 1992 viimeisin voitto. Ja edellinen suomalaisvoittokin on melko kaukaa, Tampereen Pyrinnön vuoden 2010 voitto. Sille olisi kyllä tässä kohtaa tilausta, eikö niin Antti Harju? Ilman muuta olisi ja siinä Marika Teini aika odottavaisen näköisenä on puomilla ja pääsee kyllä hienossa lähtöpaikassa liikkeelle. Iida Haapala on tehnyt loistavan juoksun ja takaa, ja ei ole ihan tuntumassa. Toki Stora Tuuna siellä lähestyy, mutta Iida Haapalalta hieno juoksu tänään. Kuinka kaukana on sitten Mario Laussee? Siinä nuo mustat, keltasiniset värit tulevat ja Stora Tuuna Tiumila viestin voittaja keväällä numerolla 4 nyt. Mutta siitä Marika Teini saa kartan kolmannelle osuudelle. Kyllä hengitysäänestä kuulee, että Iida Haapalalla on ollut kaikki pelissä. Siinä on kyllä huippu-urheilija, joka on rutistanut itsestään viimeiset mehut. Tämä on todella fyysinen tämä viimeinen kilometri. Tässä tullaan kyllä pitkän aikaa urku auki ja paha oikein tekee tuota katsoa, mutta hyvältä se tuntuu. Hetken päästä varmaan tuntuu hyvältä. Muisti kuitenkin sammuttaa kellonsa, että sai treenin muistiin Iida Haapala tuossa, mutta oli kyllä ottanut itsestään kaiken irti. Ja on tuossa lopussa tehnyt hieman eroa, nimittäin Stora Tuuna 59 sekuntia kärjen takana. Mario Laussee lähettää nyt sitten Magdalena Olssonin matkaan ja jos nyt ajatellaan Stora Tuunan heikkoa lenkkiä ennen Tuve Alexanderssonia, niin ehkä sitten Magdalena Olsson on hieman sellainen. Hän on erittäin meritoitunut hiihtosuunnistaja, mutta miten sitten tänään taittuu pölkyn erilaiset suunnistushaasteet, varvikot, kalliot sekä hiekkasupat, se nähdään aivan tuota pikaa. Kolmantena vaihtoon IFK Mura, Denisa Kosova. 1.38, sitten IFK Göteborg, Eli Månsson 1.57, NTNUI viidentenä ja Tampereen Pyrintö kuudentena, Anni Haanpää 2.17, eli Annilta kyllä hyvä juoksu sen hieman heikon ensimmäisen väliakarastin suorituksen jälkeen, niin loppu on tullut kuitenkin varsin tasapainoisesti. Siinä taisi alussa tulla jo virhe, semmoinen ehkä minuuttinen, mutta sen jälkeen on kyllä aika tasapainoisesti sujunut suoritus ja Pyrintö on ihan tuossa iskuetäisyydellä. Toki siellä menee kovia joukkueita edellä, Kalevan rasti ja Stora Tuuna, että Saila Kinniltä kyllä tietysti vaaditaan tässä aika kova juoksu, että Pyrintö vielä säilyttää sen tuntuman ihan sinne kärkeen. IFK Göteborgilla viestiä Eli Månssonin jälkeen lähti jatkamaan Sanna Fast. Iktiisalla Elsa Kuusen jälkeen viestiä vie sitten Alexandra Hornik ja tässä NTNU Idemaarnesen lähettää suomalaisen Anu Tuomiston, joka siinä tuimalla ilmeellä vaihtopuomilla katsoi. Maalaukset olivat kunnossa ja nyt Tuomisto, joka Vaasan seudulta on lähtöisin, niin siinä mielessä varmasti tämä maastotyyppi pitäisi kyllä Tuomistolle sopia. Aivan varmasti ja Anu Tuomisto on mielenkiintoinen juoksija, että hän pystyy kyllä ihan todella koviin juoksuihin, mutta on nähty myös suuria virheitä silloin tällöin näissä suurviesteissä. Mutta mitä pidemmälle tämä viesti etenee ja mitä lähempänä tämä NTNUI säilyy kärjessä, niin siellä on kuitenkin ihan kovan kansainvälisen tason juoksija ankkurina Ane Dykon, norjalainen maajoukkuesuunnistaja, niin NTNUI on myös aika hyvin mukana pelissä. Tällä hetkellä tuossa 7 kärjessä oikeastaan ainoa sellainen yllättävä on IFK Mura. Lähtönumerolla 41 Denisa Kosova toi viestin ja Maidas Kahva jatkaa tuota viestiä sitten eteenpäin.
Ja nyt kun tuota aikaeroa katsotaan, niin 8. vaihtoon Westerviks jo 4 minuuttia kärjestä. Sitten Göteborgin 2. 10. SK Pohjantähti Heini Verman 4.17, Paimion Rasti 11, Evelina Hirvonen 4.23, Lahden suunnistajat Sanna Kauppila, sitten Espoon suunnan kakkosjoukkue Anni Mäki-Hokkonen sijalla 13. Iida Haapala loistavasti, Kalevan Rasti nyt jopa ehkä hieman karussa ja toit joukkueen kärjessä vaihtoon. Kerro vähän, miltä tuo osuus tuntui. No, suunnistuksellisesti meni kyllä ihan just niin kuin olin ennen kisaa ajatellut, että haluan suunnistaa, niin pystyin pysymään omassa kisasuunnitelmassa ja olen kyllä siihen tosi tyytyväinen. No sulle ei ollut ihan ehkä semmoinen paras mahdollinen kausi, mutta nyt näytti siltä, että juoksukulkeet, ootko sä nyt ihan 100% kunnossa? No mulla on ollut tosissaan tosi haastava lopputalvi ja kevät, on kapailu vähän terveysongelmien ylirasituksen kanssa, mutta nyt on alkanut mennä paremmin ja joka viikko on ollut parempi. En mä varmaan vielä ihan sellaisessa 100% kunnossa, mitä mä toivon 2 kuukauden päästä EM-kisoissa olevan ja niihin mä ihan luottavainen, mutta kyllä mä oon tosi tyytyväinen tähän tämän päivän juoksuun, että ei se nyt varmaan huonostikaan kulkenut, kun pysty kärjestä tulee. Se on hyvä nähdä nyt tässä sinut ihan tällaisena, mutta maaliintulon jälkeen niin et oikein tuntunut saavan happea, vähän säikäytitkin meidän, mutta oliko mitään, jätitkö sä siis kaikki tuonne metsään? No kyllä mä yritin loppuun, kun oli noita selkeämpiä välejä, niin repiä sen, mitä tänään lähti, että alkuun yritin pitää vaan suunnistuksen kasassa ja noudatin vähän mitä oltiin seurankaan puhuttu taktiikkaa siellä hiekkakuopilla, mutta sitten loppuun kyllä yritin pistää kaiken peliä repii ne sekunnit, mitä lähti, niin Marikalle ja Mialle. No sen sä kyllä teit ja ei muuta kuin jännäämään, miten Marika ja Mia sitten homma hoitaa. Kiitos Iida. Kiitos. Marie, hur var det idag? Jo, men det var väldigt fint. Det var svårare än man kanske skulle tro. Många luriga kontrollpunkter och så, men ja, det var fint. Morsom orientering. När visste du hur bra du låg till? Ja, jag såg ju en del lag, så jag såg ju IFK och sånt, och då man har på känslan att man i alla fall inte har blivit tatt igen av så många, men heller tar igen framöver, så ja, man vet ju aldrig vem som är föran, så nu var ju Kallevan föran, men ja, det var bra. Hur kommer det att gå idag? Det får vi se om 2 sträckor, men jag tror det blir bra och vi har en väldigt bra ankerlöpare, så jag tror på oss. Tack. Siinä Stora Tuunan viestinviejä Mario Lausseen. Rata oli hieno, pisteet olivat haastavia ja hän hiljalleen tavoitti siinä joukkueita ja näki muita, tuo tilante ei ollut aivan selvillä. Mutta oli tyytyväinen ja joukkueeseen on kova luotto, ankkurina tietysti Tuve Alexandersson, senhän me kaikki tiedämme ja sen varaan varmasti paljon Stora Tuna on laskenut. Hyvä juoksu ehdottomasti myös Mario Lausselta, tähän mennessä osuuden nopein. Loistava juoksu ja oikeastaan semmoinen, mitä varmaan he odottikin, että tällä osuudella hyökätään sitten, jos aloituksessa vähän jäädään. Ja tämä näyttää nyt tässä vaiheessa menevän aika lailla Stora Tunan käsikirjoituksen mukaan, että Tuve Alexandersson pääsisi sinne ankkuriosuudelle hyvässä tuntumassa kärkeen. Tässä vielä tuo tilanne vaihdossa. Kalevan Rasti kärkipaikalla, ero Stora Tunaan tasan minuutti, sitten IFK Muura 1.38, 4. IFK Göteborg 5. NTNUI, suomalaisista 10 joukossa vielä Tampereen Pyrintö 6. sekä SK Pohjantähti 10. Tuossa tuo ero sitten hieman repesi kyllä lopussa, ja kun tänne listalle mennään, niin täällä sitten lisää suomalaisia, Paimion Rasti, Lahden suunnistajat. Ja erinomaisesti Espoon suunnan 2. sijalla 13, suunta Jyväskylä 15, Kangasla SK 17. Hiidenkiertäjät 18 ja vielä Espoon suunnan ykkösjoukkuekin 20 joukossa. Ero kärkeen nyt kuitenkin 6.58. Anni Haanpää Tampereen Pyrinnöstä. Pyrintö nyt ei ihan tietysti kärkijoukkueena ole, mutta mitä sä sanoisit, miten tämä teidän Venla-juna kulkee? No ikävästi vähän nyt ehkä takamatkalla omalta osuudelta, että vähän mua jäi harmittaa mun oman osuuden alku, mutta meillä on kova loppu, niin kyllä se tästä ihan varmasti lähtee vielä nousuun. No mikä sua jäi harmittamaan, mikä oli yllättävää tänään?
No mua jäi harmittaa se osuuden alku, että oli tiettävissä, että ensin on varmaan vähän fyysinen pätkä ja sitten pitää olla hereillä, kun suunnistus alkaa. Ja ykkönen löytyi hyvin, mutta kakkoselle tein aika pahan virheen semmoisessa laakeessa vanhassa tiheikössä siellä ja se jäi harmittaa. Loppu tuli onneksi ihan hyvin. Niin on ollut vähän puhetta siitä, että täällä voi olla vähän hankaluuksia löytää semmoinen hyvä rytmitys, niin miten sä koet, että minkälainen tosiaan tuo maasto on? Kyllä se nimenomaan rytmitys on tärkeä, että varsinkin nyt kun tuli virhe alkuun, niin sit jäi vähän semmoinen hätä. Ja pääsin siitä eroon vasta niin kuin tuolla siellä Soramonttu-alueella, että kyllä se korostuu, että niin kuin malttaisi oikeissa paikoissa ottaa ne liput ja juosta sitten kun on paikka, koska siihen kyllä on tuolla omat kohtansa. Hyvä, kiitos Anni. Kiitos paljon. Anni Hapää tiivisti siinä sen, mitä me vähän ounastelimme. Tuo alku oli vaikeaa ja hyvin kuvasi myöskin lopussa sen, että mitä tämä maasto tänään vaatii. Kolmas osuus, kaikkein lyhin tämän kilpailun osuuksista, 6 kilometriä, arvioitu aika tuo 38 minuuttia ja saamme mukavasti väliaikoja tuosta 1,9 ja sitten tiiviisti 2 seuraavaa väliaikarastia ja kyllä jännitys tällä hetkellä on sen suhteen kyllä kohoamassa, että pystyisikö Kalevan Rasti ja Marika Teini tällä osuudella sitten viemään viestiä siten, että tuo ankkuriosuuden turva Mia Niittyselle olisi sellainen, että tuota suomalaisvoittoa päästäisiin juhlimaan. Tämän toistan nyt vielä, mutta se on nyt kyllä sellainen kipinä ainakin itsellä. Totta kai se on toiveissa ja tässä nyt kyllä Marikalta vaaditaan semmoista hänen omaan tasonsa nähden ihan semmoista ylärekisterin juoksua, että Mia Niittynen saisi mahdollisimman turvallisen johtoaseman sinne ankkuriosuudelle, mutta en mä näe sitä mitenkään mahdottomana, että Marika on ihan hyvässä kunnossa ja on tekninen suunnistaja ja pääsee mieliasemassa eli yksin tekemään töitä tällä hetkellä. Siinä taivallamme tämän Suomen maajoukkueen suunnistajan kyydissä kauhavalaista maaseutumaisemaa siinä. Peltojen keskeltähän tuolta naiset ovat joutuneet tänään pujottelemaan, jotta tuonne metsäalueelle pääsevät. Olemme Kivirastilla 3. osuudella 1,9 kilometrin kohdalla ja sade hiljalleen ropisee, mutta täällä kilpailukeskuksessa jälleen vähän kirkastuu ja ihmiset alkavat jopa noita sateenvarjojaan sitten sulkea. Olosuhteet ovat kuitenkin varsin hyvät, eli hellettä ei ole. Jos vaikka näiltä venloilta kysyttäisiin, että mitä mieltä ovat säästä, niin todennäköisesti enemmän tulisi kehuja kuin moitteita. Viime vuonnahan Porvoossa keli oli valtavan kuuma ja se kyllä näkyi monen suorituksessa. Suunnistajan kannalta tämä keli ei ole lainkaan huono, että siellä ei tosiaan paljon helle paina. Mutta ei nyt mikään semmoinen kaatosadekaan ole, että se näkyvyyttä hirveästi haittaisi ja maastohan ei tästä ehdi hirveästi kastua, vaikka siellä vähän ripotteleekin. Että heidän kannalta ihan hyvä tilanne. Ja Marika Teini saapuu tuohon rastille, jossa jälleen näitä neuvottelupartioita on siten, että urheilija joutuu tuota pujottelemaan. Katsoo tarkkaan tuon lähtösuunnan tuonne melko tiheään paikkaan ja ottaa varmistuspysähdyksen ja vähän siinä muljauttaakin jalkaansa ja sukeltaa sitten tuonne taimikkoon. Näitä taimikkopätkiä täällä on kyllä melko paljon ja niissä sitten suunnistajan on kompassia katsottava erittäin tarkasti. Kyllä siinä Marika tuli taimikosta tämmöiselle avoimelle alueelle ja sukelsi takaisin taimikkoon ja erittäin tärkeää, että pysyy heti hyvä lähtösuunta siinä kohti seuraavaa rastia ja ei ihan hirveästi kiinnittänyt huomiota siihen, mitä nämä hitaammat juoksijat tuossa tekee, vaan ennemminkin haki vähän semmoista väistävää juoksuuraa tuossa rastilta lähtiessä. 59 sekuntia oli ero Stora Tunaan, 1.38 IFK Muuraan. Ehkä sitten Göteborg ja Sanna Fast on sellainen, jota me myös tarkkaan katsomme. Hän lähti vajaat 2 minuuttia Teinin perään tuolle osuudelle. Nyt täyttyy minuutti. Ja sieltä tulee Göteborgin värit ja juuri Sanna Fast ja tulee vauhdikkaasti numero 1. Fast on mielenkiintoinen, hänkin on Ruotsin maajoukkueen suunnistaja, mutta ollut loukkaantuneena tässä alkukaudesta ja oikeastaan availee vasta kilpailukauttaan. Tässä on erittäin vauhdikas suunnistaja parhaimmillaan ja näytti hyvältä tuossa ja siinä myös Stora Tuna kävi rastilla.
Mutta ei saanut Magdalena Olsson enää näkökontaktia tuonne edessä menneeseen Göteborgin paitaan. Fast ehti pujahtaa tuonne taimikkoon ja se tässä maastossa on ehkä myös sellainen ominaispiirre, että täällä on mahdollista päästä melko pienelläkin aikaerolla karkuun ja sitten lisäämään sitä eroa, jos tuolla taimikossa osaa ja uskaltaa pitää vauhtia. Joo, ja aika nopeasti se edellinen selkä sinne sitten hukkuu, että totta kai tässä nyt juoksijat pyrkivät tekemään sitä omaa työtä, sä et koskaan tiedä, onko sillä kaverilla sitten sama hajonta, kun ne koodit ei siellä tosiaan vaihdu. Nyt alkaisi olla sellainen aika, että myös Tampereen Pyrinnön pitäisi tulla tähän väliaikarastille, jos Saila Kinnillä olisi lähtenyt osuus hyvin liikkeelle. Lähtiessä ero oli 2.17. Tuosta puuttuvat vielä myöskin NTNUin Tuomisto sekä IFK Muuran Skahova. Heidän osaltaan aikaero on nyt kasvanut Teiniin nähden. Ja vain 3 joukkuetta siis käynyt tässä kolmannen osuuden ensimmäisellä väliaikarastilla 1,9 kilometrin kohdalla. Nyt aletaan elämään aika tämmöisiä jänniä hetkiä tämän ihan ehdottoman voittokamppailun suhteen, että tässä alkaa nyt joukkueet vähenemään, kenellä se on enää realismia. Tampereen Pyrintökin alkaa olemaan melko kaukana, jos Saila Kinni ei ihan kohta tuu tähän leimaamaan. NTNUI käy rastilla, Anu Tuomisto 2.45 ero kärkeen. Sitä on tullut puolisen minuuttia lisää. Myös Iktisa on tässä alkumatkasta jäänyt lisää. Ei ole vielä käynyt tässä rastilla, mutta ei ole heilläkään ihan optimaalisesti lähtenyt liikkeelle. Tähän mennessä nopein siis tähän. Ja siinä Saila Kinni. Numero 6 katsoo koodia leimaa, mutta 3.27. Hieman samanlainen trendi kuin Anni Haanpäällä. Nyt alku on vaikea. Yli minuutti tullut lisää Marika Teiniin nähden. Toki näimme kuvassa, kun Marika Teini eteni tuota hiekkatietä ja tiedämme, että se ei missään nimessä Saila Kinnin vahvuusaluetta ole tuo tiejuokseminen, mutta toki kyllä tuo aikaero nyt turhan suureksi on kasvanut tässä ensimmäisen vajaan 2 kilometrin kohdalla. No kyllä se minuutti on tässä maastossa aika paljon ja voihan olla, että joku virhekin on tuossa tullut, mutta ehkä se vauhtiero noihin kaikkein nopeampiin, niin Saila Kinnille jonkunnäköinen on tässä. Että tämä on vähän tämmöinen ehkä puolustustaistelu Pyrinnön osalta juuri tämä osuus. Jaha, ja näemmekö sitten jotain selitystä sille, miksi tuo aikaero on tuollainen, ja valitettavasti. Siinä suuntavirhe rastia lähestyttäessä ja sai kyllä aika nopeasti kuitenkin korjattua ton. Sen sijaan Iktisa teki sitten taas siellä rastin toisella puolella aikamoisen virheen. Rastilla ovat nyt käyneet myöskin Lahden suunnistajat. Minna Kauppi 4.25 kärjen takana. Göteborg 2, Paimion Rastin, Westerviks, IFK Muura, Iktisa ja SK Pohjantet. Siinä on nyt hyvä letka, jota johtaa Minna Kauppi. Minnalla viime vuonna tuo ankkuriosuus ei mennyt sitten aivan loppuun saakka puikkoihin. Ja nyt hän on kolmannella osuudella ankkurina Elisa Mattila. Mitä ajatuksia tämä taktiikka herättää asiantuntijamme Antti Harju? Elisa Mattila on taas kerran hyvässä kunnossa pienen loukkaantumisen jälkeen. Talvella oli hankalampia aikoja, mutta on nyt noussut hyvään vireeseen. Ja Minna on aloittanut aika hyvin. Toki Sanna Fast on muita jonkin verran nopeampi, mutta Minna tulee kyllä tuossa aika hyvin ja Lahdella on ihan hyvä tilanne tässä vaiheessa. Niin tuo Fastin alku se on ollut yli 50 sekuntia muita kovempi. Ja kyllähän tuossa rastityöskentelyssäkin Göteborgin urheilija meni kyllä aggressiivisesti. Sitten Espoon suunnan kakkosjoukkue siellä 13, 15-vuotias Anni Jantunen. Nyt on sellainen paikka nuorella Essun tytöllä, että tuosta kannattaa ottaa kaikki oppi irti. Jantunen on monilajinen urheilija. Talvella sukset kulkevat, keväällä SM-maastoissa pidettiin vauhtia ja suunnistuksessakin otti muun muassa knockout-sprintin 18-vuotiaiden Suomen mestaruuden oman ikäluokkansa sprintin mestaruuden lisäksi. Erittäin hyvässä vauhdissa on tämä Espoon suunnan nuorten joukkue, eli kakkosjoukkue. Ykkösjoukkue ei ole vielä tässä käynyt. Ja myös SK Pohjantähti kokeneiden naisten joukkue, niin edelleen ihan hyvin tuossa 12. Niin tuo on sellainen kokoonpano, jonka olisi
voinut nähdä jo varmaankin 5 vuotta sitten samassa juoksujärjestyksessä. Ja tämä kokemus on nyt kyllä monessa joukkueessa merkille pantavaa ja ehkä ennen kaikkea nyt sitten suomalaisjoukkueissa pois luettuna tuo Espoon suunta. Vaihdossa tällä hetkellä tilanne siis se, että siellä on toiseen vaihtoon saapunut lähes 100 joukkuetta. Kun päästään sitten jälleen Marika Teinin kyytiin tähän mukavan väljälle männikköalueelle, jossa näkyy kyllä hyvin tuo, että uria tuonne maastoon syntyy ja ne nopeuttavat suunnistajien etenemistä, mutta samalla siellä tietysti on hitaampia kilpailijoita ohitettavana ja koko ajan tuo oma suunnistus pitää olla myöskin kontrollissa, koska ura ohjaa helposti väärille raiteille. Joo, ja siinä on näitä muita juoksijoita edellisiltä osuuksilta, mutta näkyvyys kyllä tällä alueella on melko hyvä, vaikka ne muodot on pieniä ja ne ei oikein nouse sieltä esille, niin kyllä tässä niin pystyy kuitenkin aika kaukaakin havainnoimaan mahdollisia kohteita ja etenemään ennen kaikkea suoraan. Tässä ei tarvitse väistellä sitä kasvustoa niin kuin siellä tiheämmällä taimikkoalueella ja rastipisteet näkyy tällä alueella melko kaukaa, jossa sen pystyt vain sieltä erottamaan, että se on juuri minun rasti. Stora Tuna Magdalena Olsson, 34-vuotias suunnistaja, joka tosiaan Ramsaussa viime talvena otti hiihtosuunnistuksen maailmanmestaruuden. Ja näitä hiihtosuunnistajan nimiä on ennenkin joukkueissa nähty ja toisaalta Tuve Aleksandersson on monilahjakkuus, monitaitoinen urheilija. Myös hän oli Ramsaussa mukana hiihtosuunnistuksen MM-kisassa viime talvena, mutta koronatartunta sitten vei hänen kisansa. Mutta katsopas tätä, numero 1 sieltä saapuu ja Sanna Fast. Vauhti on kyllä kovaa edelleen ja nyt hän on ohittanut Marika Teinin. Missä tulee sitten Kalevan rastin suunnistaja. Nyt mielenkiinnolla seuraamme tuonne Männikköön, että koska ilmestyy Teinin hahmo. Valtavan kova aloitus Sanna Fastilta tälle osuudelle, että hän oli taka-ajana vielä edellisellä väliaikarastilla ja nyt sitten siirtynyt kärkeen ja tässä tulee Marika Teini. 27 sekuntia kärkeä jäljessä. Tilanne vielä varsin hyvä, ei missään nimessä mitään romahdusta, vaikka tuo ensimmäisen väliaikarastin kärkipaikka on nyt menetetty. Toki 1,5 minuuttia, Fast on ollut nopeampi tässä reilun kilometrin matkalla. Missä sitten tulee Stora Tuna, jonka näimme kuvissa tuossa jokin aika sitten. Siellä näkyvät Stora Tunan värit, Borlängeläisjoukkue. Tässä on nyt näillä kärkijoukkueilla aika yksinäistä työtä, että ne tasaisin väliajoin tullut tähän väliaikarastille ja jokainen tekee ihan sitä omaa työtä näkemättä muita joukkueita, paitsi näitä edellisen osuuden suunnistajia. Sanna Fastin aika tähän rastille 19 minuuttia ja 1 sekunti. Hän on yli 2 minuuttia nopeampi kuin Olsson, lähes 2,5 minuuttia nopeampi kuin Teini. Näitä tykkisuorituksia joskus nähdään ja ne nousevat sitten arvoon arvaamattomaan, kun ne tehdään oikeassa paikassa. Olisiko tänään sitten Fast sellainen urheilija, että hän pystyy jatkamaan tuota myllytystä loppuun saakka, mutta olemme nähneet 2 ensimmäisellä osuudella, että virheitä voi tehdä myöskin siellä myöhemmin, mihin sitten ratamestari Roope Näsi tämän 3. osuuden reitit on vienyt. Se selviää aikanaan. 2 minuuttia täyttyy ja nyt odotuksessa on Anu Tuomisto, Saila Kinni, mutta heillä aikaero tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla oli jo Tuomistolla lähes 3 ja Kinnillä 3,5 minuuttia. Ja kun mietitään tuota Fastin tahtia, niin en usko, että Kinni eikä Liioin Tuomistolle pystyneet kyllä eroa pienentämään. Voisi ajatella, että näistä joukkueista Tuomistolla niin kuin fyysinen kapasiteetti on sitä luokkaa, että jos vaan rastit löytyy suoraan, niin silloin hän pystyy kyllä tässä pitämään eron kärkeen suurin piirtein samana. Voi olla, että Sailakin niin taas aivan tuohon Sanna Fastin vauhtiin verrattuna niin joutuu antamaan hieman periksi. Ja hyvin on Tuomisto tullut. On itse asiassa pystynyt siitä Teinin aikaerosta hieman ottamaan pois. Toki Teini oli minuutin Fastia edellä tuolla väliaikarastilla. Nyt NTNUI 2.41 kärjestä ja aivan on pelissä mukana. Ja kuten totesit, siellä maailmanluokan ankkuri myöskin Anne Dyrko on alkukaudella
maailmancupissa, toki sprinteissä, mutta hyvin esiintynyt joka tapauksessa. Ja Saila Kinni, hän oli Marika Teiniä tuon 3,5 minuuttia jäljessä ensimmäisellä väliaikarastilla 1,9 kilometrin kohdalla. Samalla tuolla pikkukuvassa nähdään, että nyt ratamestari vie sitten kolmannen osuuden suunnistajia vähän uusille urille. Silmämääräisesti näyttäisi, että Teinillä on kuitenkin hyvä tahti päällä tuolla tiheikkoalueella, kun Kinni leimaa siellä 5. Ihan hyvä sektori Saila Kinniltä tässä näiden väliaikarastien välillä. Toki nämä takaajat sitten täällä erityisesti Minna Kauppi. Hän on erittäin hyvässä vauhdissa ja Saila Kinnin selkä jo vilkkuukin tuossa edessä. Eli Lahden suunnistajat jatkaa tosi hyvää menoa. Siinä perässä Göteborgin kakkosin Ida Agervik Kristiansson, sitten Westerviksin Elin Karlsson, mutta se iso letka, joka oli tuolla väliaikarastilla Minnan perässä, se on nyt tuosta hajonnut kyllä aivan palasiksi. Väistämättä tässä tulee myöskin mieleen, että olisiko Marika Teinille sitten tullut jokin virhe tuossa ennen tuota väliaikarastia, koska hän on nyt selkeästi kyllä ollut hidas tuolla sektorilla. Minna Kauppi tässä vaiheessa osuuden toisiksi nopein, kuitenkin hänenkin eronsa Sanna Fastiin minuutti 14 sekuntia tässä 3 kilometrin kohdalla. Pitää toki muistaa, että tässä on jo maailmanluokan suunniste, eikä Minna missään nimessä, vaikka kunnostaan hyvää huolta pitää, niin ei hän nyt maajoukkuetasoinen kuitenkaan ole. Ei, mutta on varmasti harjoitellut nimenomaan tämä Venlojen viesti silmällä pitää ja kävi tuossa Viestiliigassa kesäkuun alussa tekemässä ne pummit Kvarken viestissä, niin nyt ehkä tänään sitten hän on saanut kohdistukset kohdilleen ja tulee sitten hyvää jälkeä. Silloin Mustasaaren maastoissa moni joukkue kyllä joutui nöyrtymään ja virheitä tehtiin roppakaupalla niin naisissa kuin miehissäkin, mutta toivottavasti se sitten on saanut otteen terävöitymään. 9. Paimion rasti 5.09, nyt Tuulia Viipäri kärkeä jäljessä. Ja hänkin on ollut yli 2,5 minuuttia hitaampi kuin Sanna Fast tällä osuudella. Iktisa ei pysty nyt Aleksandra Hornik pitämään kyllä kurssia. Hänellä on heikko jakso, koko joukon hitain tähän mennessä tälle toiselle väliaikarastille. Ja Anni Jantunen jo siinä. Siellä 11 Espoon suunnan kakkosjoukkue. 5.33 eroa kärkeen. Ja Sofia Haajanen. Asetelma on kääntynyt toisinpäin. Haajanen oli minuutin Jantusta edellä ja nyt ollaan jo yhdessä. Hienosti jatkaa kyllä Espoon suunnan nuori joukkue, kun tullaan sitten jo kärjen osalta tähän seuraavalle väliaikarastille. Rasti, joka on tuttu meille 2 ensimmäistä osuudelta, tuo Monttu. Nyt se leimataan 3,9 kilometrin kohdalla ja kamera hakee nyt suunnistajia tuolta eri suunnasta ja sieltä tulee Sanna Fast. Ja kyllä askeleessa on edelleen sellainen rytmi, että ei tunnu missään nämä Kauhavan maastot tällä suunnistajalla, joka lähtee sitten kiipeämään tuota rinnettä ylöspäin. Eli hieman eri suunnasta tultiin ja eri suuntaan lähdetäänkin kuin edellisellä osuuksella. Joo, tässä ei nyt mennä samoja uria eikä näiden 2 ensimmäisen osuuden kanssa, vaan nämä 3. osuuden juoksijat on tässä, niin kuin kuvista äsken nähtiin, niin meni vähän uuteen maaston osaan ja siellä ei tosiaan uriakaan heillä ole. Ja kyllä itsekin se huomaavat varmasti. Mutta Marika Teini on tullut hyvin, 31 sekuntia vain, aivan pelissä mukana. Hän valitsee ainakin alkuun ensimmäiset askeleet vähän eri suuntaan, tulee tuosta kameran omasta tulosuunnastaan oikealta puolelta tuota rinnettä ylös. Ja nyt ero tuo 31, eli 4 sekuntia Fast on vain pystynyt tuossa kohtaa sitten etuaan kasvattamaan. Marikalla nyt hyvä rytmi päällä, niin kuin tuosta GPS-kuvastakin oli pääteltävissä. Uusson oli tuo minuutin jäljessä edellisellä väliaikarastilla. Se ero tulee kasvamaan, sen voidaan jo tässä kohtaa todeta, kun kello käy tuonne minuuttiin 15. Edelleen kuitenkin Stora Tuunan osalta on vaikuttanut tähän asti tämä osuus, että he on ihan hyvissä asetelmissa ajatellen ankkuriosuutta ja siinä Wilson tulee ja reilu 1,5 minuuttia ei mikään paha ero.
Niin, siellä Tuve Aleksandersson saa sitten vastaansa näillä näkymin Mia Niittysen sekä Ingrid Lundaneesin. Lundaneesillekin tuo ankkuripaikka tietysti on aika kova tässä kohtaa. 26-vuotias suunnistaja on toki ollut tämän kilpailussa edustamassa Norjaa. Velipoika on tunnetumpi Lundanees, mutta Olav ei enää mukana ole. 2 minuuttia täyttyy kolmannella osuudella 3,9 kilometrin kohdalla ja Anu Tuomisto oli 2.40 jäljessä tuolla edellisellä väliaikarastilla. Sailla kiinni 3.33. Heitä me varmasti odotamme tässä vaiheessa sitten tuonne rastille saapuvaksi. Joo, Tuomisto oli juossut tosi hienosti siihen edelliselle rastille, mutta tässä me nähdään hänen osaltaan nyt sitten ilmeisesti virhe. Rastia lähestyessä ajautuu aika pahasti tonne oikealle, ei saa kiinni polulta. Saako isolta polulta, johon hän sitten ajautuu taka-ajava joukko. Käy suoraan rastilla ja Tuomisto sekoaa tuossa polulla ja tekee todella suuren virheen, tuommoisen 2 minuuttia ehkä. Ja onkin nyt sitten aika kaukana ja näyttää se virheiden tekeminen jatkuvan myös seuraavalla rastivälillä. Valtavan kokoinen virhe tuohon kohtaan valitettavasti NTNUin suomalaissuunnistajalta. Suomalaisittain se tietysti satoi sitten näiden joukkueiden laariin, jota me seuraamme, Pyrintölahden suunnistajat muun muassa, mutta tuo on valitettava tyypillistä kyllä ollut Anu Tuomistolle viesteissä, eli monta rastiväliä nakutetaan erittäin hyvin, mutta sitten tulee joku tuollainen ja yleensä ne ovat sitten vielä valitettavan isoja ne virheet, joita hän tekee. Lähes 4 minuuttiin tulee nyt aikaero painumaan, kun sieltä seuraavaksi saapuu sitten jo Göteborgin kakkosjoukkue numerolla 15, Ida Agervik Kristiansson, sitten Saila Kinni ja Minna Kauppi. 3.47 ja 3.52 ja vielä siihen numero 37 Westerviks myöskin mukaan. Edellisellä väliaikarastilla Agervik Kristiansson oli 3.44 kärjen takana, eli hänellä myöskin sitten hyvä jakso tässä kohtaa. Todella hienosti Westerviks UK jatkaa viestiä tässä vaiheessa. Ja täytyy nostaa tuo Göteborgin kakkonen, että heiltä puuttuu kuitenkin kaksi parasta suunnistajaa näistä joukkueista, eli Sara Hagström ja Simona Abersold, ja silti myös kakkosjoukkue tässä vaiheessa 4. Tässä kilpailua johtava IFK Göteborgin Sanna Fast askeltaa tuolla hiekkamonttualueella. Hyödyntää tuon helpon osuuden ja katsoo karttaa. Katsooko siinä sitten jo seuraavia reitinvalintoja vai polulta poistumista. NTNUI ja Anu Tuomisto nyt 4.45 tuo ero kärkeen, eli kyllä siinä tietysti maksettiin aika iso hinta. 2 minuuttia on tullut lisää eroa sieltä edelliseltä väliaikarastilta. Melko äkäinen oli askel rastilta lähtiessä, että en tiedä onko ihan täys kontakti ja fokus tuohon suunnistukseen, vai yritetäänkö fyysisesti vain rynniä siinä. Nyt mennään polttareihin. Täällä on alkanut polttarisankari ei tiedä yhtään mitään, että mennään. Nyt mennään. Onko täällä polttarit käynnissä? Missä täällä on Saija? Kerro vähän sun päivästä, minkälainen se on oikein ollut jo tähän mennessä. Ja miten iso yllätys tää on, että sulla on polttarit just täällä Jukolassa? No on yllätys. Olin kyllä aamulla lähdössä ihan eri joukkueella tänne, että lauluopettaja ehdotti, että lähdetään tänne ja sillä porukalla luuli, että aamulla heräsin 6 jälkeen ja sitten olin hyppäämässä ihan eri autoon, mutta sitten nämä tuli hakemaan. Miten tämä päivä oikeastaan tähän mennessä sitten mennyt? Mitä te kaikki olette tehnyt? No ei me vielä olla keretty mitään tekemään hirveästi. Aamupalalla käytiin Viitasaarella ja ajeltiin tänne ja tästä se varmaan lähtee. Odotitko yhtä aamulla, että tänne tulee TV-ryhmä kuvaamaan tätä tilaisuutta? En ja kauhuissani katoin jo, että eikä nyt tule tänne. Mutta missä täällä on Jenni, sun sisko, joka on tätä järkännyt enemmän? Näin. Siinä. Eli ilmeisesti sä et ole niin suunnistaja, sun sisko on, mutta säkin oot ihan treenannut tätä varten, kun teillä on tämä yhteinen joukkue. On tätä vähän treenattu muutamia kertoja tässä keväällä toisen Kaason kanssa. Miten pitkään olette suunnitellut tätä Saijan polttari yllätystä?
ollaan me puoli vuotta suunnilleen. Ensimmäinen idea tuli silloin. Mitä tässä vielä sitten on tapahtumassa? Nyt on Viesti käynnissä, mutta mitä tulee sitten tapahtua vielä myöhemmin? No sitä ei ehkä tiedä vielä kukaan, että on vähän tämmöistä extempore improvista, että vielä on vähän salaisuus. Ei kerrota enempää. Juostaan eka. Joo, Saija, onneksi olkoon Yle Urheilun puolestakin, sulla on häät tulossa, mutta kerro, että minkälaisella taktiikalla sä lähdet tämän päivän Viestiin? Sulla on suunnistuskokemusta aiemminkin. Voi, no ei ole hirveästi. Tänä keväänä on 3 kertaa vasta käynyt ja yhden kerran meni vähän huonosti, että ei löytynyt ihan kaikki rastit ja muuta. Että ihan kuhan vaan jotenkin selviää sillä taktiikalla. Varmaan nämä kaikki yllätykset, mitä tämän päivän aikana on tapahtunut, niin avittaa sua ihan supersuoritukseen vai mitä? No joo, todellakin, kyllä. Hei, kiitos teille ja pitäkää hauskaa kaikki. Kaikenlaista voi Jukolan Viestissä tapahtua yllättävää. Joskus mennään naimisiin ja joskus valmistaudutaan, kun mennään naimisiin. Metsäkirkossahan on häitäkin järjestetty ja siinä sitten 1026 numerolla oltiin lähdössä tuonne matkaan. Kilpailu etenee kärjen osalta nyt tuolla 3,9 kilometrin kohdalla. Sade on tällä hetkellä aivan yhtä mittaista täällä kilpailukeskuksessa ja se tuo tietysti oman mausteensa tähän kilpailuun. 5,6 kilometrin kohdalla Ojarastille on sitten seuraavaksi odotuksessa mitä todennäköisimmin sinivalkoiset värit IFK Göteborg. Sanna Fast tämän osuuden tähän mennessä ylivoimaisesti nopein. Hän oli puolen minuutin karkumatkalla tuolla 3. väliajan rastilla Marika Teiniin nähden sitten Magdalena Olsson 1,5 minuuttia kärjen takana ja seuraavat sitten jo lähes 4 minuuttia kärjestä. Siellä ovat käyneet myöskin nyt Tuomiston jälkeen Anni Jantun Espoon suunta 2. 9. Tuulia Viipäri Paimion rasti 10. SK Pohjantähti Sofia Haajanen siellä 11. Tämä suomalaiskolmikko näin 7 minuuttia nyt kärjestä siis. Ja Iktiisan Aleksandra Hornikilla on ollut kyllä synkkä päivä tänään. Hän on 3 minuuttia hitaampi kuin muun muassa Anni Jantunen, nuori 15-vuotias suunnistaja. Iktiisa on nyt kyllä romahtanut täysin tällä osulla. Se on jopa ehkä hieman yllättävää. Se on yllättävää, koska Aleksandra Hornik on kuitenkin ihan maailmanluokan suunnistaja. Hänellä ei ole niin kuin lainkaan hyvä päivä tässä ja se lähti jo alussa huonosti liikkeelle eikä ole korjaantunut oikeastaan osuuden aikana missään vaiheessa. Ja samoin Anu Tuomistolla ihan hyvä alku, pieni virhe siihen 2, mutta sitten vähän isompikin virhe tuolla matkalla ja taisi Antenuin osalta sitten vähän romuttua siinä ne menestyshaaveet. Tuossa katsottiin, niin joukkue 1026 aloitusosuudelta siellä 1075, eli ihan kelvollinen suoritus näin polttarisankarilta myöskin. Vellojen Viestissä 3. osuuden ratkaisuhetket ovat käsillä ja sieltä Göteborgin Sanna Fast tulee edelleen ahnaalla askeleella. Numero 1 rinnassaan puolustaa tuota kärkipaikkaansa hyvin. Saapui tuolle rastille hieman eri suunnasta kuin aikaisemman osuuden Viestin viejät. Kuvasta katsottuna tuolta vasemmalta. Ja nythän me tietysti pidämme peukut pystyssä, että Kalevan rasti olisi sieltä hyvin pian myöskin kuvissa. 27 sekuntia oli tuo ero ja kyllä Fast pystyy koko ajan nyt löylyttämään sellaista tahtia, että ei siihen pysty myöskään vastaamaan Marika Teini. Eikä ilmeisesti kukaan muu tällä osuudella. Kyllä Fastin meno, se on äärimmäisen kova. Se on fyysisesti vähän väkevämpää kuin näillä takaajilla. Hän irtautuu tässä loppuvaiheessa. Erityisesti on nähty aiemmilla osuuksilla, että juoksuvoimaiset urheilijat on ollut vahvoilla ja voi olla, että se ero ei tästä nyt ainakaan kapenemaan päin ole maalia kohti tai vaihtoa kohti lähestyttäessä. 57 sekuntia on Kalevan rasti nyt jäljessä ja tässä sitten nähdään tuo kuva tuonne seuraavalle rastille, josta viimeinen väliaika eli tuo päärasti. Tuossa on tuo rasti numero 15, ei ole suunnistuksellisesti vaikea.
korkeitaan ehkä haetaan sitten tuota juoksuväylää, otetaanko kiertävää tuon kuviorajan ja keltaisen alueen kautta vai suoraviivaisesti, siinä kai se tehtävä on. Vaikuttaa, että aika suoraviivaisesti tässä edetään, että joku saattaa lähteä hakemaan tuolta noita ajouria ja kuviorajoja ja sitä kautta rastille, mutta Fast valitsee tämän ihan viivasuoran reitin. Ja tämä on aika nopeata aluetta tässä lopussa. Marika Teini noin minuutin päässä tällä hetkellä. Seuraatte siis suoraan lähetystä Lakia Jukolasta, Venlojen viestistä. Järjestyksessään 46. kerta, kun Venlat kisaavat. Viestimuotoista mittelöään aikaisemmin. Venloilla oli tuo henkilökohtainen Venlojen juoksu ja vuodesta 1978 sitten ensin kolmiosuuksisena ja vuonna 1981 neliosuuksisena viestinä. Kilpaillaan myöskin kiertopalkinnosta, joka Venlojen viestissä on nimeltään Venlan avaimet. Tällä hetkellä tuossa kiertopalkinnossa kaikkein tiukimmin on kiinni juuri kilpailua tälläkin hetkellä johtava joukkue IFK Göteborg. Ja tällä menolla tulevat sen viemään. Tämä on viimeinen vuosi, kun tuota Venlan avaimet kiertopalkintoa jaetaan. Stora Tuuna taipuu hiljalleen, eli ei tuossa Olssoninkaan askeleessa ole samanlaista tempoa kuin Sanna Fastilla, ja siinä joutuu vähän hitaampia nyt sitten Olsson sysäämään syrjään. 2.55 ero tässä vaiheessa, ja siihen on tullut kyllä merkittävä lisäys. Alkaa vähän niin kuin näkymään tuommoista fyysistä väsymistä tuossa Stora Tuunan viestinviejä askeleessa. Sen sijaan Sanna Fast on koko ajan näyttänyt hyvin piirteiltä, ja nämä erot varmaan kasvaa vaihtoon tultaessa. Fastilla on kyllä hyvä vauhti edelleen päällä, niin kuin kuvasta näkyy. Sitten tuohon päärastille vielä, joka on viimeinen ennen tuota viimeistä, tai toiseksi viimeinen rasti ennen vaihtoa. – 6,3 kilometriä, kun tämä koko osuus siis pituudeltaan 6,8-6,9 kilometriä hajonnasta riippuen. Ja sieltä saapuu Sanna Fast, tämän osuuden kuningatar. Petaa nyt kyllä mahtavan paikan Ingrid Lundanesille. Tiiumilla viestissä IFK Göteborg sijoittui keväällä toiseksi. Silloin heillä ankkurina oli Simona Ebersold. Ebersold ei ole täällä mukana, vaan korkeapaikan leirillä. Nyt vastuu ankkuriosuudesta lankeaa Ingrid Lundanesille. Tuleekohan kestämään sitten Tuve Alexandersson ja muiden hyökkäykset? Ainakin tämä nainen eli Sanna Fast petaa kyllä sellaisen paikan ja tekee aivan mahtijuoksun tällä kolmannella osuudella. Ja tuo IFK Göteborgin hetken kuluttua kärkipaikalla viimeiseen vaihtoon. Loistava juoksu Sanna Fastilta, ja Ingrid Lundanes pääsee yksin maastoon. Mia Niittynen sitten siinä lähimpänä takaajana, eli Kaleva Rastin ankkuri, ja Stora Tuuna pelote Tuve Alexandersson oletettavasti sitten reilun 3 minuutin päässä kärjestä. Sitähän se suunnistusmatematiikka monesti on, eli paljonko Tuvella voi olla sitä takamatkaa, että hän pystyy vielä nousemaan kärkipaikalle. Tämä nainen on tänään hoitanut tonttinsa kyllä erinomaisesti, kartaa tuonne laitimmaiseen vaihtokarsinaan. Viimeinen 100 metriä kiitorataa, ja tuo askel se on säilynyt terävänä koko tämän osuuden ajan. Ensimmäiseltä väliajan rastilta jo näimme, että siinä oli sellainen isku, että siihen eivät muut kyenneet. Ja aivan tähän maalileimaukseen saakka, vaihtoleimaukseen asti, tämä urheilija pitää sellaista kyytiä, että pudottaa tänään muut matkastaan tuo Göteborgin kärkipaikalla viimeiseen vaihtoon. Viime vuoden voittaja lähtee myöskin ankkuriosuudelle ykköspaikalta ja matkaan 26-vuotias Ingrid Lundanes, norjalaissuunnistaja. Kestääkö hän nuo paineet, se jää nähtäväksi. Ja kuinka kaukana sitten tulee Marika Teini ja Kaleva Rasti, millaiseen paikkaan pääsee Mia Niittynen, se selviää toivottavasti mahdollisimman pian. Siinä Lundanes odottelee lähtöä, ja varmaan kohtuullisesti semmoinen paikka, mitä oli ehkä ajatuksissakin, että mahdollisesti kärkipäässä tullaan lähteen maastoon, mutta on tuo ankkurille aina kyllä aika jännittävä paikka lähteä suurviestin kärjessä maastoon. Siitä tuo oikea kartta
ja Fast näyttää vielä sitten tuota numeroa. Tuo numero, se on helppo muistaa, se on 1. Näin tuo oikea kartta ja Lundanes kohti K-pistettä ja samalla Mia Niittynen sitten numero 3 rinnassaan saapuu siihen puomille odottamaan. Ja Göteborgin kakkosjoukkueen Malin Kristiansson sieltä tulee myöskin onnittelemaan seuratoveria. Kyllähän Göteborgin panos tänäänkin, se on valtavan kova. 2 joukkuetta on 4 joukossa tällä hetkellä, kun katsotaan tuota 4. väliaikarastia, jossa ovat myöskin käyneet Lahden suunnistajat, Westerviks sekä Tampereen Pyrintö. Minna Kaupin ero kärkeen nyt 4.26 tuolla Ojarastilla. Sieltä on sitten vielä pieni matka tänne Kiito-radalle. Ja kyllä Mia Niittynen ainakin hakee nyt sellaista aggressiivista otetta tuohon. Ei tuossa mikään alistujan katse on, vaan sellainen saalistaja, että nyt tuo minuutti 13, se ajetaan vielä kiinni. Kova fokus näytti olevan siinä Mia Niittysellä ja hän varmaan osaa aavistella, että tässä alussa on vähän juoksuvoittoisempaa pätkää ja haluaa lähteä kovaa liikkeelle ja sen takia haki vähän tuommoista aggressiivisuutta tuohon fiilikseen. Marika Teini tuo viestin ja Mia Niittynen saa hetken kuluttua kartan numero 3. Teiniltä kelpo suoritus. Fast oli tänään omilla luvuillaan. On ollut kaikkiin muihin verrattuna. Lopulta Fast on osuusajoissa reilu 3 minuuttia. Teiniä nopeampi, tuo ero siis 1.13. Ja missä tulevat sitten muut. Stura Thuna oli tuolla 4. väliaikarastilla, eli Ojarastilla tuo 2.55 jäljessä. Ja on käynyt myöskin jo tuolla päärastilla ja koko ajan tulee eroa lisää. Sanna Fast, först in till växling och du har paraply ovanför dig nu idag. Men det har svårt i skogen med regnet. Ja, men verkligen. Det var speciellt när det var liksom grönt och tätt ordentligt. Då var det liksom ett vatten in i ögonen och svårt att se med linserna, men det var inte så grönt så man klarade det ganska bra. Vad hade du sa åt Ingrid när du skickade iväg henne? Jag sa använd kompassen ordentligt. Det är lurigt, men kartan är ju fantastiskt bra liksom, så det är ju bara man håller hårt så får man liksom detaljerna om man är bestämd med kompassen. Det tror jag är nyckeln idag. Kommer Ingrid att lyssna på dig? Det tror jag. Vi har pratat massa om det innan också, så det tror jag. Siinä Sanna Fast sanoi, että alussa oli vähän hankaluuksia näkyvyyden kanssa ja nähdä karttaa ja maastoa, mutta se helpotti sitten siitä ja oli tietysti tyytyväinen omaan suorituksensa. Ja ankkurille hän antoi semmoisen ohjeen Ingrid Lundanesille, että käytä kompassia. Se on varmasti tänään kyllä sellainen ohje, jota on syytä noudattaa. Stura Thuna 3.26 erovaihdossa. Magdalena Olsson tuo sieltä viestiä nyt Tuve Aleksanderssonille ja kyllä tuossa Olssoninkin askeleessa näkyy päivän osuuden rasitukset jo. Ei siinä ole sellaista herkkyyttä, mutta kaikkensa toki ruotsalainen laittaa peliin ja tässä on sitten se pelätty hahmo ankkuriosuudelle. Tuve on ollut tänä vuonna hieman haavoittuvainen. Lähinnä ehkä johtuen siitä, että myös pieniä terveysmurheita ja tuolla maailmancupin kiertueella ei pystynyt mihinkään aivan huippusuorituksiin, kun puhutaan hänen mittapuusta. Marika Teini. Odotta, mulle tulee vähän ääni korviin takaisin. Mua häiritsee, mä otan sen pois. Marika Teini, kuinka tyytyväinen olet oma osuuteesi? Kuinka tyytyväinen? No, 2/10. Ei se ei. Ehkä jotenkin todella huono fyysinen päivä ja sitten siinä olisi ollut niin paljon sitä tietä, missä olisi pitänyt pystyä lyömään ja kun ei jaloista irronnut tänään mitään, että siellä suossa mä olisin voinut juosta. Tuntuu, että vauhti on sama, oli suo tai tie. Mitä ajattelit kuitenkin lähtöpaikasta? Me tiedetään, että sä et halua ankkuriosuutta, niin olit 3. osuudella ja aika hyvän etumatkan Niida Haapala sulle kyllä petasi. No joo, siis hieno paikkahan se oli lähteä, että harmittaa, ettei pysty pitämään sitä. Ja tää 3. osuus on yleensä, ei se ehkä niin ole, että en halua ankkuriosuutta, mutta meillä on parempi ankkuri. Ja 3. osuus yleensä olisi mulle hyvä, mutta jotenkin tänään ei vaan ei lähtenyt.
Mitä arvioit nyt, kun Tuve Aleksandersson lähti semmoiset reilu pari minuuttia Mia Niittysen perään, ja tietysti Erosanna, tai tuohon IFK Göteborgiin on sellainen reilu minuutti, niin arvioipa nyt vähän, että mitä ankkuriosuus vielä tässä tullessaan tuo? No toivottavasti tuo tullessaan virheitä muille paitsi Mialle. Että onhan siellä tarkkoja rastipisteitä, kyllä itsekin pienen virheen siellä tein. Ja ankkurit varmaan pääsee vielä vähän vaativampaan maastonosaan kuin me. Et toivon Mialta hyvää suoritusta ja muilta ehkä sitten ei niin hyvää. Ei ole kai pakko toivoa aina hyvää kaikille. Hyvä, kiitos Marika. Jäädään katsomaan, miten käy. Ja mennään tässä myös kuuntelemaan, kenet, nyt kun ankkuriosuus on käynnissä, niin kenet useimmat joukkuekaverit olisivat valinneet unelmajoukkueeseensa ankkureiksi. Tämä on helppo. Tietysti meidän oma Venla Harju. Kyllä se on meidän Venla Harju. Kova pää ja nopeat jalat. Silloin aina sellainen mahtava vauhdikas viimeinen kilometri ja silloin semmoinen persoonapiirre, että se ei suostu koskaan suunnistaan kenenkään kanssa. Että se on aina yksi. Kyllä loppusuorallakin löytyy, jos sinne asti menee, niin loppusuora kisat voitetaan. Mia Niittynen on aika kova. Se on kylmäpaine ja se on varmaan sisuuntunut viime vuoden loppukiritaisteluista, että kiri kiirtoo vielä paremmin. Mun täytyy sanoa toi Tuve Aleksandersson, suunnistuksen kuningatar. Hän on taidollisesti ja fyysisesti älyttömän kova, joten kyllä mä hänet ottaisin meidän joukkueeseen. Sara Haagström, että se on sellainen niin monessa liemessä keitetty, että se on pirun kova suunnistaja, pärjää yksin keulassa tai loppukirissä. Että Sara kun on joukkueessa, niin sit voi olla aika turvallisin mieli. Teresa Janosikova. Teresa Janosikova. Teresa on tottunut suunnistamaan tiukoissa tilanteissa. Hän on todella kovassa kunnossa ja Teresalla on ihan maailmanluokan loppukirjat. Jos se siihen loppusuoralle varsinkin menee, niin se on melkein varmasti Teresalle se voitto sitten. Kyllä mä jos itsekästi saa vastata, niin sanoisin itseni tällä kertaa, koska on suunnistus sujuu ja vauhti on kohdallaan ja sitten myös ehkä löytyy niissä loppuratkaisuissa sitä vahvuutta ja taktista pelisilmääkin ja myös kokemusta on vuosien varrella kertynyt. Ei mitään yllättäviä vastauksia. Maija Sianolla ainakin itseluottamusta riittää ottaa itsensä ankkuriosuudelle. Siinä nähtiin vaihtopuomilla, kuinka Venla Harju kuunteli Minna Kaupin ohjeita. Elisa Mattileen hymy oli Vellan kasvoilla. Kyllähän tästä ankkuriosuudesta tulee vielä melkoinen kilpailu, kun nyt juuri saadaan 10. joukkueen vaihtoa. Paimion rasti 8.33. Pyrinnöillä nyt eroa 5.33. Saila Kinni ei pystynyt vastaamaan Minna Kaupin vetoa tuossa lopussa, vaan ero sitten lopulta kasvoi lähes minuuttiin. Ja Elisa Mattila nyt sitten lähtee jahtaamaan sitä edeltään ensin maalin Agervi Kristianssonin IFK Göteborgin kakkosjoukkuetta, mutta toki myöskin sitten ehkä Tuve Aleksandersson. Ja jos Tuvella alussa vaikka on haasteita suunnistuksen kanssa, niin mikä jottei? Joskus niitäkin on nähty. Mutta kyllähän varmaan aika mieleissään paikassa on Tuve Aleksandersson tällä hetkellä, että ero kärkeen ei ole mikään mahdoton ja avaa varmasti kovaa ja ensimmäinen väliaika kertoo jo paljon tänään, että mihin tämä kilpailu kehittyy. Mutta toistaiseksi ainakin vaikuttaa siltä, että nämä kärkikolmikko on pikkusen erossa välittömästä takaa jo ryhmästä ja siinä mielenkiinnolla tietysti katsotaan, että miten Lahden suunnistajat Elisa Mattila ja Tampereen pyrintö Venla Harju avaavat tämän osuuden. Siinä pieni takamatka tuli Pyrinnölle valitettavasti tuossa lopussa, että semmoinen tarpeeton minuutti jäi kurottavaa Lahden suunnistajaa. Anu Tuomisto lähetti siinä matkaan Dyrkornin, Sofia Haanen, Kirsi Nurmen, Tuulia Viiperi, ankkuri Paimion rasti.
Tuossa kun naiset ankkuri suosikkejaan valitsivat, niin todetaan, että Suunta Jyväskylä nyt pudonnut siellä 24, MS Parma siellä 32, eli nämä joukkueet eivät nyt sitten kovilla ankkureillaankaan tänään pysty ihmeisiin. Tässä tilanne kolmannessa vaihdossa. IFK Göteborg karkasi muilta reilu minuutin päähän sitten Kaleva Rasti, Stura Tuuna, IFK Göteborg kakkosjoukkue Lahden suunnistajat Westerviks. Hyvä juoksu tällä osulla Elin Carlssonilta, nosti sijalle 6, sitten Pyritö, Pohjan Tähti ja Paimion Rasti vielä 10 parhaan joukossa suomalaisjoukkueesta, mutta aikaerothan tällä osulla nyt sitten repesivät melko suuriksi, eli tuossa kun katsotaan, niin 20. joukkue sitten jo yli 11 minuuttia kärjestä ja se on melko paljon. Joo, kuten tavallista, niin ankkuriosuus ei ole enää ryhmäsuunnistusta tässäkään viestissä, vaan siellä pitkälti tehdään omaa henkilökohtaista työtä ja erot ei kuitenkaan ole suuren suuria tässä ihan kärkikuusikossa, että siellä voi vähän sijoitukset vielä vaihdella kuitenkin heidän välillä. 4. osuus eli ankkuri. Osuus vielä jäljellä 9,1 kilometriä, arvioitu aika 56 minuuttia, väliaikarasteja on runsaasti. Ensimmäinen tuolta 1,9 kilometrin kohdalla tuttuu tapaan ja kun tuota osuuden mittaa on sitten enemmän kuin aikaisemmilla viestinviejillä, niin se toki tarkoittaa sitä, että uuteenkin maaston osaan varmasti ankkurit viedään ja tässä tuota alkua ja nyt ensimmäisellä rastille tässä tuo reitinvalinta nähdään, mitä on jo päivän mittaan katseltu. Näitä päävalintojahan tuossa joukkue toteuttaa. Göteborg menee siellä reilun minuutin Kalevan Rasti edellä, mutta Göteborg tekee ykköselle heti pummin. Kalevan Rasti ja Huonta on paljon lähempänä. Siellä taustalla Tuve Alexandersson lähtee vähän huonossa kulmassa A-rastilta, tavoittelee tuota tietä ja osuu kuitenkin siihen. Göteborg jatkaa tietä aika pitkälle. Kalevan Rastilla ehkä pieniä ongelmia tuon oman B-hajontansa ottamisessa, mutta vaikuttaa kuitenkin siltä, että Kalevan Rasti johtaa tällä hetkellä Venlojen-viestiin. Ja tuo Tuven valinta lopulta vaikuttaa ihan okolta tuolta oikean kautta, eli hänellä on ihan hyvin pullatuunissa. Mia Niittynen on avannut erinomaisesti ja nyt tuo rasti, jota tuossa äsken seurannassa katsottiin, niin se toivon mukaan löytyy hyvin. Ainakin tuo askel on nyt päättäväinen ja hän tuolta pujottelee edellisen osuuksen viestinviejien väleistä ja tuo on haastavaa ehdottomasti. Ja nyt tullaan sitten ensimmäiselle väliaikarastille 1,9 tuo kivirasti. Pieni kumpare, sukelletaan tuolta taimikosta ja me toivomme ja me uskomme, että sieltä sukeltaa nyt ensimmäisenä Kalevan Rasti Mia Niittynen. Ja näin on. Suomalaisjoukkue johtaa ankkuriosulla kilpailua. Niittynen on ohittanut IFK Göteborgin Ingrid Lundaneesin ja leimaa nyt ensimmäisenä. Ja tämä kelpaa meille oikein hyvin ja nyt vain toivotaan, että sekunnit juoksevat suomalaisittain hyvällä tavalla ja tuo ero tuonne taaksepäin. Toki myös Tuve Alexanderssoniin pysyy riittävän isona. Siinä kuitenkin Lundanees ei tuo vielä mitenkään merkittävä tuo aikaero ole. Katsotaan se tuolta vielä tarkemmin. Nyt se saadaan 16 sekuntia on sitten näiden naisten välinen ero. Se on semmoinen ero, että tuossa taimikossa sitä on vaikea nähdä Göteborgin tuota Kalevan Rastin selkää, mutta hienosti kääntyi heti tässä alkumatkasta tämä asetelma, että tämä viesti on todella jännässä vaiheessa tällä hetkellä ja kohta me nähdään, miten kova se Tuve Alexanderssonin aloitus on ollut, kuinka lähellä hän on Mia Niittystä tässä vaiheessa. Vaihdossa ero näiden kahden suunnistajan välillä oli 2 minuuttia ja 13 sekuntia. Nyt on kulunut reilu minuutti siitä, kun Niittynen kävi tuolla rastilla ja jälleen siihen syntyy tuollainen muuri, kun sieltä tuo pelätty ruotsalaissuunnistaja tulee nyt jo minuutin ja 13 sekunnin päässä. Kyllä Alexandersson on aloittanut väkevästi. En osaa sanoa, oliko tämä odotettu vai vielä odotettua kovempi, mutta todella kova alku se oli. 11 minuuttia ja 27 sekuntia hän käytti tuohon 1,9 kilometriä tuolta vaihdosta ja on ollut käytännössä siis minuutin nopeampi kuin Mia Niittynen, joka taas puolestaan oli Lundaneesia 1,5 minuuttia nopeampi. Göteborgin kakkonen oli vaihdossa 4.24 kärkeä perässä. Ja Kalevan Rastiin tuo aikaero oli reilu 3 minuuttia, eli tovi tuossa vielä menee.
Jos ennakoidaan jo sitten Antti Harju tuonne eteenpäin tätä tilannetta, jos Alexandersson Niittysen tavoittaa, niin minkälaisella taktiikalla sinä lähtisit sitten Mia Niittysenä tuossa toimimaan? Mä epäilen, että se vauhtiero on jonkinnäköinen. Jatkaisin kyllä ihan omaa työtä siinä ja keskittyisin vaan pelkästään omiin rasteihin, rastiväli kerrallaan, ja Tuve sitten menee omia teitään. Saattaa tehdä jopa virheen siellä. Niitäkin on joskus kuitenkin nähty. Siinä Göteborgin 2. 4. sijalla 2.31, eli myös maalin Agervik Kristiansson on aloittanut hyvin. Ainoastaan 20 sekuntia, hän on Tuve Alexanderssonia hitaampi, eli tämä aloitus on erinomainen verrattuna vaikkapa seuran ykkösjoukkueen Ingrid Lundanesin avaukseen. Samalla tuossa karttakuvassa nähdään nyt sitten tuo koko hajontapaletti, eli tässä oli tämä 4 osuuden hajonta, jonka Roope Näsi on tuonne laatinut. Avaappa siitä hieman, Antti, suunnistajan silmin. Joo, siinä on aika monimutkainenkin hajonta, ja siinähän tilanteet on tällä sektorilla vaihdelleetkin jonkin verran aiemmilla osuuksilla, että siinä joukkueita hajotetaan ihan kunnolla tekemään sitä omaa työtään, ja siinä tulee muuten Venla Harju rastille, on avannut ihan hyvin Tampereen pyrinnön viesti. 5. 3.20 ja sekunnin Tuvea kovempaa. Se on hyvin vauhdikas alku ja kertoo tietysti siitä, että ihan hyvällä jalalla niin sanotusti on lähdetty liikkeelle, ja Lahden suunnistajat, joka lähti minuutin Tampereen pyrintöä ennen, ei ole vielä tällä rastilla käynyt. Tuossa kun katsotaan noita rasteja 6, niin siinä on melko iso sivuttaishajonta, samalla kun Mattila tulee tuohon rastille 6. 3.47 ero kärkeen. Myöskin Westerviks, joka jatkaa edelleen hyvää tahtia 7. 3.49. Niin, tuossa rastilla 6 oltava tarkkana, että ottaa tuon oman, ja sen jälkeen hän osa pystyy hyödyntämään tuota tietä kohti rastia numero 7 sitten hieman pidempään. Joo, siinä on vähän eroja näiden hajontarastien välillä. Tätä on hankala saada ihan täysin tasapuoliseksi, vaikka tietysti ratamestari siihen pyrkii, mutta oletan, että joku hajontayhdistelmä tuossa saattaa olla, sanotaanko maksimissaan puoli minuuttia toista nopeampi. Ja tuolta rastilta numero 7 saamme sitten tuon seuraavan väliajan myöskin, sinne vielä tovi menee, ja nyt näyttäisi siltä, että siellä Kalevan rastin Mia Niittynen, toki tuo hajonta pitää ottaa huomioon, että on nyt tällä hetkellä Göteborgin takana, mutta se tasoittuu sitten tuossa seuraavassa kohtaa, ja taitavat jo nähdä hieman toisiaan myöskin tuolla sekä Alexandersson että Niittynen, kun reitit risteävät sopivasti. Eri hajontaa nyt kaikilla ankkurilla tässä. Kyllä, ja jos sen vallan väärin muista, niin Marika Teini kävi edellisellä osuudella ainakin tuon kaikkein pohjoisimman, eli F-hajonnan, niin Mia Niittysellä on joku näistä alemmista, kun sitten taas Göteborg näyttää kaartavan tuonne FE-rastien tuntuma. Ja näin voidaan se tuolta vahvistaa, eli tuo D on sitten Kalevan rastilla, eli kaikkein lähin rasti. Tässä tilanteet oletettavasti nyt sitten taas kääntyy tähän verrattuna, mitä me nähdään, eli Mia Niittynen. Kun menee D:lle, niin pääsee vähän lyhyemmällä sitten taas tämän rastin osalta. Stora Tunalla oli siinä pieni koukkaus. Tuve Alexandersson ei tullut aivan optimilinjaa, ja nyt ollaan sitten Mia Niittysen kyydissä juurikin tuolla alueella. Eli hän lähestyy sitten tätä 6. rastia. Erittäin tyypillistä pohjalaista aluetta, tuota matalaa kumpareikkoa, jäkäläpeitteisiä, ja kun tuo käyräväli on 2,5 metriä, eli korkeuskeurien välinen ero maastossa 2,5 metriä, niin siellä melko matalatkin muodot on sitten kuvattu karttaan. Näin on, ja niin kuin nähdään, niin Mia Niittysellä on siinä aika hyvä suunnistajien tekemä polku alla, ja tässä kun nämä 4 osuutta kaikki juoksee näitä samoja hajontoja, niin ne polut kyllä vie ihan sinne rastille asti, jos vaan sen oikean uran osaa valita. Juuri tuo sivuttaishajonta tekee sen, että siinä ei voi sokeasti seurata yhtä uraa, ja urat menevät tällaisina viuhkana sitten kutakin rastia kohti. Ja nyt 3,1, kun aurinko jälleen saapuu Hellimään Jukolan kylän asukkeja, jotka seuraavat tätä Venlojen viestiä täällä Kauhavan lentokentän Kiitotiellä. Lentotoiminta täältä Ilmasotakoulun muodossa on tosiaan jo 10 vuotta sitten loppunut, mutta muutenhan kenttä on erilaisessa aktiivisessa käytössä, ja vuosi sitten
Täällä koeponnistettiin tätä Jukolan viestiä, kun Suvi-seurat järjestettiin samalla alueella. Ja nyt kun tänne suunnistajien lisäksi huoltojoukkoja ja katsojia on saapunut, perheen jäseniä, niin tämä kokonaismäärä asukkeja paikalla on varmasti sellainen 340 000 henkilöä. Rasti on edelleen hiljainen 3,1 kilometrissä ankkuriosuuden suunnistajien osalta. Meillä on edelleen vahva usko ja luotto siihen, että ensimmäisenä sieltä saapuu Mia Niittynen, ja näin tapahtuu. Numero 3, Kalevan Rasti, edelleen johtopaikalla. Niittysellä sujuvaa suunnistusta. Lähtösuunta on valmiina seuraavalle rastille, ja kuinka kaukana ovat taka-ajajat? Siinä kuten ennakoitiin, niin Mia Niittysellä se hajonta tuli sieltä vähän lyhyemmin, ja kuvissa edellä ollut Göteborg kävi vähän kauempana, ja nyt ero on taas Kalevan Rasti hyväksi, joskin aika pieni. 14 sekuntia, sieltä tulee sitten Stora Tuunan ankkuri Tuve Alexandersson, ja nyt enää puolen minuutin päässä. Jälleen hän on nipistänyt tuosta erosta ensimmäistä väliaikarastilta puolet pois. Ylikin siellä se oli 1.13, ja tässä sitten koontina hieman tuota hajontaa, ja siellä takajoukoissa myöskin IFK Göteborgin 2. pieni virhe. Pieni virhe, ja Pyrintäkin vähän kaarsi siinä omalle rastille ja lähti vähän huonosti, ja nyt Lahden suunnistajat sitten saavutti tuossa Tampereen Pyrintöä. Tuve Alexandersson taittaa siinä taivalta ja katsoo tarkkaan sitten karttaa kohti seuraavaa rastia. Tämä kaikkien aikojen naissuunnistaja, kuten tuossa toiveankkuri haastattelussakin nuori Virna Pellikka sanoi, että suunnistuskuningatar. Mestaruusmitaleita löytyy, ja hän hakee 10. perättäistä maailmancupin kokonaisvoittoa. Toki tuo avauskierros ja viikonloput Sveitsissä ja Italiassa eivät tuoneet ehkä aivan toivottua tulosta, mutta Tuve on metsässä omimmillaan aivan ehdottomasti, ja siitä hän ehkä hieman kritisoikin tätä kansainvälistä kilpailuohjelmaa, joka nyt arvokilpailujen osalta painottuu ainoastaan sprinttimatkoille tässä keväällä. MM-kilpailut Edinburghissa ovat heinäkuun puolivälissä, ja sitten maastomatkoilla EM-kisat vasta elokuussa. Samaan aikaan voidaan kertoa, että vaihtoon saapui edellinen suunnistuskuningatar Simone Nikli Norska-joukkueesta 3. osuudelta. Ja Kalevan Rasti johtaa kilpailua, ja siellä seurateltalla jännitetään ankkurin edesottamuksia. No niin, täällä ollaan kisakatsomossa, ja Marika Teini ja Iida Haapala, miltä nyt tilanne oikein näyttää? Olette voittokamppailussa mukana, jännittääkö? No jännittää kyllä, että aika tiukkaa on. On aika tiukkaa, ja kyllä toi Tuve tuolta aika vauhdikkaasti juoksee, mutta kyllä se Miakin vetää hyvin. Eli mikä on nyt se, mikä ratkaisee? Onko tuossa joku ratkaisun paikka, mitä uskotte? No oletettavasti siellä tulee vielä joku semmoinen vaativa alue, missä ei ole vielä edelliset osuudet käynyt. Et toivotaan, että Mia vetää siellä hyvin, ja muut ei sitten ehkä niinku yhtä hyvin. No, miten uskotte tulee käymään? No totta kai meidän pitää luottaa siihen, että Mia sen hoitaa kotiin, että siitä lähdetään. No niin, tsemppi, jäädään jännittää. Kiitos. Olemme täysin samaa mieltä Kalevan Rastin naisten kanssa. Me uskomme ja me luotamme Mia Niittyseen aivan 100% tässä ankkuriosuudella, samalla kuin 5. joukkue. Tampereen Pyrintö lähestyy 3,1 kilometriä. Aikaero on nyt 3.36. Katsotaan tuo Venlaharjun tilanne. Se on aika lailla vakio. Hän on 15 sekuntia jäänyt nyt lisää tässä vaiheessa, ja siinä haastattelun aikana nähtiin, kuinka Westervik sitten tuhosi oman ankkuriosuutensa aika totaalisesti. Elisa Mattila 6. nyt Lahden suunnistajat 3.53. Joo, siinä nähtiin GPS-kuvissa Pyrinnöltä pieni virhe. Se oli se varmaan vähintään puoliminuuttinen, ja Lahden suunnistajat nyt sai sitten tuntuman Tampereen Pyrintöön ja heidän välille, ja kehkeytymässä tässä sitten kaksinkamppailu. Göteborgin 2. menee siinä vielä tavoitettavissa, mutta kärkikolmikko on kyllä
kyllä näiltä suomalaisjoukkueilta jo vähän turhan kaukana. Viime vuonna 10 parhaan joukkoon ylsivät Kalevan Rastin lisäksi suomalaisjoukkueessa Tampereen Pyrintö, SK Pohjantähti ja Lahden Suunnistajat. Nyt Pohjantähti ei ole pysynyt aivan tuossa samassa tuntumassa. Toki Kirsi Nurmi on tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla käynyt 9. 7.16 kärjen takana ja siinä Paimion Rasti hänen perässään. Eli nämä suomalaisjoukkueet sitten seuraavina. Taaempaa poimitaan Kangasala SK siellä 15, Tampereen Pyrinnön 2 siellä 16 ja Espoon suunta Silva Kemppi, myöskin nuorten sarjalainen, jalkavaivoista alkukaudesta kärsinyt nuori monitaitoinen, monilajinen urheilija nyt siellä 20. Hänellä on ollut hieman hankala tuo alku ja aikaero on sitten suurentunut. Suunta Jyväskylä siellä 23. Tällaiset poiminnat tässä vaiheessa tuota ensimmäistä väliaikarastilta. Jännitys tässä Venlojen viestissä, se alkaa kohota huippuunsa, kun kärkikolmikko kulkee tällä hetkellä vain puolen minuutin sisällä toisistaan ja heistä kaikkein kovimpana Tuve Alexandersson alkumatkan. Aikaeron supistaminen on ollut kyllä tuhoisaa verrattuna edellä meneviin. Samalla tuolla pikukuvassa sitten nähdään vielä tuolta ensimmäistä väliaikarastilta suomalaisjoukkuetta. Viimeisimpänä Espoon suunta siinä kävi ja nimenomaan Espoon suunnan ykkösjoukkue. Kakkonen menee tällä hetkellä vielä edellä. Inari Karppinen vie tuolla Espoon suunnan ykkösessä viestiä. Odottavainen on tunnelma. Tilanne on aika tiivis tässä 3,1 kilometrin kohdalla ja Tuuvella selkeästi on vähän kovempi vauhti päällä ja odotettavissa on, että hän, jos ilman virheitä etenee, niin pystyy kyllä Kalevan Rastin saavuttamaan. Näin ennakoi asiantuntijamme Antti Harju. Westerviks, jonka virhe tuossa hetki sitten nähtiin, nyt 7. 6.21 on ero kärkeen ja aurinko tosiaan alkaa hiljalleen vallata tuolta taivaalta tilaa ja tässä kun mennään iltaa eteenpäin, niin kelin pitäisi sen kun komistua kohti tuota Jukolan viestiä, joka sitten aikanaan käynnistyy kello 23. SK Pohjantähti nyt Kirsi Nurmi 7.04 jatkaa varsin hyvää työtä tässä vaiheessa. On pystynyt aika lailla samoihin vauhteihin kuin muun muassa Mia Niittynen, jopa muutaman sekunnin kovempaa ja sinään Teanuin Anne Dyrkorn perässä myöskin. SK Pohjantähdellä kyllä ihan hyvä joukkuesuoritus tässä meneillään, että varmaan uskoisin, että heillä tavoite siihen 10 korville oli tähän viestiin lähdettäessä ja hienosti on joukkue suoriutunut 8. tässä vaiheessa ja tuo Westerviks ei välttämättä ole ihan tavoittamattomissa siinä edellä. NT-Nui toki saalistaa aika lähellä. Nurmi oli tuossakin Dyrkornia edellä ja on pystynyt 8 sekuntia nopeammin suoriutumaan tästä ensimmäistä 3 kilometristä. Ankkuriosun pituus siis tuo 9 kilometriä, 70 metriä tuota nousua ainoastaan kertyy. Se on leimallista tälle maastolle. Paimion Rasti saapuu seuraavaksi. Milja Väätäjä pitää joukkueensa 10 parhaan joukossa. Nyt aikaero 8.14. Jos kerrataan vielä lyhyesti, niin tälle Rastille kaikkein nopeita vauhtia on pitänyt siis Tuve Alexandersson 18.21. Se on tuollaista 6 minuutin kilometrin vauhtia. Ratamestarihan laski naisten koko kilpailun keskivauhdiksi 5.45 ja niin kuin nyt ollaan nähty, niin siinä ei aivan tänään ole pysytty. Tuo maasto on lopulta sitten ehkä kulkukelpoisuudeltaan kuitenkin sen verran hidasta ja syö voimia, niin se naisten vauhdissa näkyy. Se näkyy ja tietysti sitten myöhemmin tullaan näkemään, miten tämä vaikuttaa Jukolan viestin ennakkoarvioihin, joka sekin on laskettu kyllä todella nopeaksi. Että tässä ollaan semmoinen 17 minuuttia ehkä aika-arvioita jäljessä tällä rastilla ja se on kuitenkin kohtuullisen paljon.
Uko Koore ja Liisa Riispyy käy nyt siellä 11 tuossa väliaikarastilla ja sieltä nousee sitten numero 5. Alkuosuuksilla pahasti kyykännyt Nydalen sijoitus on nyt 12 aikaro 9.24 ja itselle kyllä pettymys Iktisa nyt 13. He ovat paljon harjoitelleet Suomessa, kävivät muun muassa Esijukolassa viime syksynä Lapualla, kiertävät Viestiliigaa aktiivisesti, mutta ei ole tänään onnistunut ja tuo 3. osuus oli se heikko lenkki. Joo, Aleksandra Hornikilla oli kaikin puolin huono vire tänään ja suunnistus ei kulkenut lainkaan ja tässä tullaan sitten ihan uudelle alueelle ankkuriosuudella. Näin, lähestymme seuraavaa väliaikarastia ja nyt ollaan sitten Kallio-alueella. ,8 kilometrin kohtaan on meillä odotus siirtymässä. Ja nyt jännitys siitä, että kuka sieltä ensimmäisenä kuviin tulee. Se on kyllä käsin kosketeltava myöskin täällä selostamossa ja minkä väriset housut, minkä värinen paita. JFK Göteborg, Ingrid Lundanes tulee nyt ensimmäisenä kohti tätä rastia, mutta taustalta näkyy ainakin 1 jalat, ellei 2. Ja keltainen paita. Ja se tarkoittaisi sitä, että Tuve Aleksandersson on tulossa sieltä lähellä. Olemme Kotka-rastilla, isolla kalliolla, alueella, jossa aikaisemmat osuudet eivät ole käyneet. Jääkö Tuve nyt tuossa kuvassa tuonne oikeaan reunaan? Kyllä jää. 13 sekuntia on tuo aikaero. Hän käy leimaamassa ja kyllä Mia Niittynenkin sieltä tulee, mutta nyt harmillisen kauaksi nämä kilpasiskot tuolla edessä nyt painuvat. Tässä kohtaa toki näkyvyys on hyvä. Mia varmasti näkee vähintäänkin Tuven selän. Näkee, mutta ihan hyvä potku Mialla oli siinä askeleessa, ettei tässä nyt oikeastaan kenenkään meno hirveän heikolta näyttänyt. Toki oli tosi kovaa pohjaa alla ja nopea maasto, mutta totta kai Tuve tuossa aika hyvässä paikassa näkee jo IFK Göteborgin ja tietää, että siinä menee viestin kärki, koska hän on nähnyt myös Kalevan rastia ohittanut Mia Niittysen, niin hänen kannaltaan edelleen näyttää hyvältä. Ja sitten saammekin toki odottaa melko pitkään seuraavaa, koska Agervi Kristiansen oli 3 minuuttia kärjesteli Göteborgin 2. Ja tässä sitten hieman koontia. Tässä nähdään tämä pidempi rastiväli, joka loppujen lopuksi ei sisällä kyllä juurikaan reitinvalintaa. Pyrintö ja Lahden suunnistajat lähtee vähän suoremmin tätä rastiväliä toteuttaa tuolta lähtörastilta. Muut kiertää kokonaan polkua. Sitten ollaan tällä uudella alueella täällä pohjoisessa, missä muut osuudet ei ole käynyt, eli ankkuriosuudella on tällä hetkellä putki. Niin kuin kuvasta näkyy, kaikki juoksee samoja rastivälejä. Tuo väliaikarasti, rasti numero 10, nimeltään siis Kotka, ja Kotkan pesä on tuo paikka ja tuollainen laavu. Ja sellainen erikoisuushan tuolla alueella hieman on, että siellä viime kesänä karkasi laavulta kipinä ja aiheutti metsäpalon tuossa mäellä. Se on suunnistajien silmin varsin erikoisen oloinen alue, kyllä hiiltyneitä puita ja saattaa jopa hieman hämmentääkin, mutta nuo rastivälit, niin kuin nähtiin, ovat varsin lyhyitä, eivätkä todennäköisesti tuota ongelmia kärkisuunnistajille. Toki eniten siinä hyötyy Kalevan rasti, joka tulee siellä muiden takana ja pystyy ehkä hieman kulmia oikomaan. Epätavallinen ympäristö se joka tapauksessa on, kun metsäpaloalueella juostaan. Se ei kovin suuri ole, mutta kuitenkin saattaa tulla joillekin pienenä yllätyksenä. Tässä IFK Göteborgin 2 jatkaa kyllä loistavaa työtä siinä 4. Ja odotuksessa on seuraavana sitten yhdessä liikkuvat Lahden suunnistajat ja Tampereen pyrintö. Göteborgin 2 maalin Agervi Kristiansson on itse asiassa pitänyt toisiksi kovinta vauhtia tällä osuudella näistä 4 kärkinaisesta. Aleksandersson aivan omilla luvuillaan, mutta muun muassa Lundanesin verrattuna Agervi Kristiansson on ollut lähes 2 minuuttia nopeampi. Ja sieltä näkyvät sitten suomalaisjoukkueiden ankkureiden hahmot, etumaisena kokenut Venla Harju ja takana sitten nuori tulevaisuuden tähti, joka on kyllä jo kannuksensa toki
hankkinut ja taitonsa näyttänyt, eli Elisa Mattila. Kouvolan suunnistajista vaihtoi muutama vuosi sitten Lahden suunnistajiin ja hän on myöskin kärsinyt jonkun verran loukkaantumisesta, mutta on pystynyt nousemaan kyllä hyvään kuntoon ja siinä on hyvä kaksikko ja ei täysin sanottua ole se, että etteivätkö he pystyisi vielä tavoittamaan Göteborgin kakkosta. Harjun vauhti on aika lailla samaa kuin Agervir Kristianssonilla. Siinä se menee Göteborgin 2 minuutin päässä. Että totta kai kun vauhti on samaa, niin se vaatii Göteborgilta suunnistusvirhettä, että nämä joukkueet pystyy sen saavuttamaan. Tässä mennään nyt putkipätkää. Pyrintö ja Lahden suunnistajat oletettavasti pysyy yhdessä ja sitten mahdolliset hajonnat heillä siellä vielä edessä. Tässä kuvissa juuri tuota mainittua metsäpaloaluetta, nuo hiiltyneet rungot sekä tuo melko musta maapohja, kyllä sieltä jo vihreää kasvustoakin pyrkii esille. Tuolla alueella rastiliput näkyvät kohtuullisen hyvin, vaikka muuten, niin kuin on TV-rasteistakin nähty, niin ratamestari on kyllä kätkenyt hyvin nuo rastiliput. Siinä nähtiin kuvassa Venla Harjulta pieni virhe. Elisa Mattila takaa pystyi kuittaamaan tuohon rastille ja siirtynyt sitten tässä kaksikossa johtajan asemaan. Tuolla on tosi hyvä pohja, niin kuin näkyy tuossa. Sieltä on aluskasvillisuus palannut pois. Näkyvyyskin on hyvä. Ainut mikä siinä on vähän niin kuin semmoista erikoista on se, että se ei ole niin kuin luonnollisen näköinen lainkaan. Ja nyt siirrytään sitten taas tähän, tuossa meni tuo paloalueen raja ja nyt naiset on sitten taas tällaisessa niin sanotussa ihan tavallisessa kalliomaastossa. Reitit eroavat melko paljon. Harju ottaa tuolta omasta suunnastaan katsottuna selkeästi enemmän vasemmalle kuin Elisa Mattila. Ja tässä nähdään sitten karttakuvassa tuo Harjun pieni virhe tuonne rastille 11 ja nyt sitten lähestytään rastia 12. Ja kärjessä nähdään nyt sitten tilannetta tuonne pidemmälle välille rastille 14. Joo, siinä nähdään, että Stora Tuna Tuve Aleksandersson on saavuttanut IFK Göteborgin ja Mia Niittynen puolestaan on mahdollisesti jäänyt ehkä vähän lisää, että alkaa niin kuin tässä vaiheessa Kalevan rastin osalta vakiintua tämä kolmospaikka tässä viestissä. Kalevan rasti juoksee kyllä hyvin, mutta siellä edessä joukkueet menee vaan hieman kovempaa. Tuossa on tuo reitin valinta. Ruotsalaisjoukkueet ottivat tuolta oikealta ison polun kautta. Mia Niittynen Kalevan rastista tuli ensin tuota Avokalliomäkeä ja sitten polulle. Olisiko pitänyt tulla jyrkemmin tuolle pienelle polulle tuo rasti numero 13 kohdalle? Mahdollisesti olisi kannattanut leikata heti tonne polulle, jos sitä aikoo käyttää. Toisaalta on voinut olla myös niin, että tuo kallion päällystä, mitä Mia Niittynen on lähestynyt tuota pientä polkua, niin se on yksinkertaisesti näyttänyt vaan niin kutsuvalta ja hyvin juostavalta, että sitä kannatti juosta. Tässä me tullaan taas tähän montturastille, joka on tuttu aiemmilta osuuksilta. Nyt tuo ankkureiden lisälenkki tuolla omassa maaston osassa, se on kohta takana ja kärkikaksikkoa, näin me uskallamme tuon äskeisen karttakuvan perusteella sanoa, odotetaan tähän montturastille. 5,9 kilometriä on silloin takana matkaa ja katsopas mitä siellä on tapahtunut. Kyllä tuo askel, se on tuttu, se tyyli, se on sellainen, joka on täysin vastustamaton. Tuve Aleksandersson ja takana tuo Ingrid Lundaneesin kehon kieli. Siinä on aivan merkittävä ero ja kyllä Stora Tunaan kuningatar näyttäisi pudottavan Göteborgin siihen kuuluisaan suoraan vetoon. Jo odotettu on nyt tapahtunut. Stora Tuna on siirtynyt tämän viestin kärkeen. Ennustan, että se ei siitä tule tilanne muuttumaan. Vauhtiero on niin merkittävä ja valitettavasti se on sitten vielä Kalevan rastiin vielä merkittävämpi, että siinä Mia Niittynen on sitten joutunut taas joitakin sekunteja antautumaan. Ratkaisuja on nyt ilmassa, mutta toki pitää muistaa, että suunnistettavaa riittää aivan loppuun saakka. Ja tuo aikaero on täysin mitätön. Samalla kun Niittynen tulee kuvaan tuolta hiekkatörmän takaa ja lähestyy tätä notkon reunaa. Se ero menee nyt minuuttiin tällä hetkellä ja tuossa nähdään mitä se oli 4,8 kilometrin kohdalla. Se on tuplaantunut ja tuo reitinvalintaero sitten osin varmasti sitä myöskin selittää. Kyllä Mialla vielä aivan terävän näköistä tuo kulku kuitenkin on, vaikka tässä pehmeässä hiekkarinteessä nainen kovilla on. Totta kai alkaa jo vähän painaa. Tässä on tultu
juoksuvoittosta pätkää oikeastaan. Viimeinen 2 kilometriä sinne mentiin polkuja pitkin sinne nopeakulkuiselle Avokalliomäelle ja tultiin samoja polkuja pitkin takaisin. Tässä nähdään tämä Tampereen Pyrinnön ja Lahden suunnistajien välinen kaksinkamppailu. Tämä on nyt juuri sitä kallioaluetta, johon tuossa aikaisemmin vähän viittasimme. Ja kyllähän tämä osoittaa sen, että tuossa kohtaa ainakin tuo kulukelpoisuus on melko hyvää. Toki nämä välit sitten Jäkäläkallioiden lomassa, niin ne saattavat olla kovinkin hitaita. Eli tuo aluskasvisuus on hetkessä naisilla tuonne yli polvenkorkuinen varvikko. Se vaihtelee tosi paljon ja tässä on tärkeää, että suunnistaja pystyy ennakoimaan näkökentästä mahdollisimman kaukaa, että mihin hän haluaa mennä ja onko siellä hyvä juosta vai huono juosta ja valitsee sen hyväkulkuisen mikroreitin valinnan. Edellisellä väliaikarastilla Tampereen Pyrinnön ja Lahden suunnistajien kärkeä oli tuon 3.47, 3.48, joten vielä tuolle reilu minuutin verran joudumme todennäköisesti odottamaan ennen kuin saadaan suomalaisjoukkueet sitten tähän montturastille. Katsotaan tässä vaiheessa myös hieman tuonne taaksepäin, eli kun kaiken kaikkiaan tuo 1421 joukkuetta oli ilmoittautunut, niin siellä vaihdossa tällä hetkellä kakkosvaihdossa käynyt 775 joukkuetta. Ja toki tähän ennen suomalaisjoukkuetta saadaan vielä IFK Göteborgin kakkosjoukkue, joka oli tuon 2,5 minuuttia järjessä. Myöskin Agervik Kristianssonen tullut lisää tuollainen 20 sekuntia, mutta jatkaa erinomaista tekemistä. Ei ole virheitä tullut ja en usko, että Pyrintö ja Lahden suunnistajat merkittävästi on häntä tässä sektorissa tavoittanut. Eli tukevasti on IFK Göteborg 2 tällä hetkellä vielä kiinni tuossa 4. sijassa. Ja aikaeroista kertoo myöskin se, että kolmannelta osuudeltaan vaihtoon on saatu 146 joukkuetta. Ero kärkee siellä Westeros SUK:lla, joka viimeisenä vaihdossa käynyt, niin on 42 minuuttia. Tässä vaiheessa voidaan ehkä todeta, että suomalaisjoukkueesta pieni pettymys on ollut kyllä ehdottomasti MS Parma ja myös sitten Suunta Jyväskylä tuon hyvän alun jälkeen ei kuitenkaan pystynyt sitten asetelmiaan pitämään heiltä. Veera Klementtinen valitettavasti sairastumisen vuoksi joutui jäämään pois ja se tietysti näkyy tuossa joukkueessa ehdottomasti. 4,8 saadaan lisää joukkueita. Siellä ovat käyneet viimeisimpänä Tampereen Pyrinnön 2 nyt kuvissa norjalaisjoukkue Tyrving. 11,5 minuuttia on Tyrvingin ero. Mario Neebi siellä vie viestiä. Ja Helsingin suunnistajat Eveli Kaasiku, virolaissuunnistaja, leimaa siellä 16. Helsingin suunnistajat nyt 11 minuutin ja 44 sekunnin päässä kärjestä. Siinä itse asiassa Lahden suunnistajat Tampereen Pyrintö on jäänyt vähän lisää IFK Göteborg 2 tuolta edellisestä väliaikapisteestä, missä heidän välinen ero oli 1.13. Nyt se on lähempänä 1,5 minuuttia jo. Näyttää siis siltä, että Lahden suunnistajat ja Pyrintö kamppailevat nyt tuosta 5. sijasta sitten ja tuo IFK Göteborgin kakkosjoukkueen tahti on sen verran tiukkaa, että ei tuo tavoittaminen ainakaan ilman Agervik Kristianssonin virhettä tulee onnistumaan. Siltä se vaikuttaa ja nyt alkaa näkymään myös näissä ajoissa se, että Tuve Aleksandersson on jonkin verran muita nopeampi. Hän on käyttänyt tähän 35.53, kun seuraavaksi nopein Agervik Kristiansson on 2 minuuttia hitaampi. Ja tuossa pienemmässä kuvassa 4,8 kilometriä saadaan juuri Suunta Jyväskylä siellä 19. Perässä Kangasala SK, eli siellä Teresa Janosikova Jyväskylän ankkurina ja Vilma Annala sitten Kangasalan viesti viejänä. Janosikovalla hyvä tahti, hän on ollut muun muassa Elisa Mattilaa 20 sekuntia nopeampi tuonne. Sitten Espoon suunnan kakkosjoukkue edelleen kelvollisella sijalla.
Varsinkin jos verrataan, että tuo heidän numeronsa 53, eli viime vuoden sijoitus nyt siellä 22, Silva Kemppi. Toki eroa nopeimpiin tulee reilusti, mutta se on aivan odotettavissakin. Tässä alkaa nyt tämä kärkikuusikko ainakin erottumaan seuraavista, että melko suuret erot kuitenkin sitten taas taaksepäin, niin kuin edelliselläkin väliaikarastilla nähtiin, niin 7. leimannut NT Anne Dykorn oli jo 7 minuuttia kärkeä jäljessä. Hän on tähän seuraavana odotuksissa kuin myös Westerviks UK ja SK Pohjan. Kyllä me nimenomaan luotamme myöskin, että SK Pohjan Tähti ja Kirsi Nurmi sieltä tulee, ja nyt näyttäisi nousevan ensimmäinen ankkuriosuuden suunnistaja tästä joukosta, ja NTNUin värit siinä näyttäisivät hihan perusteella olevan. Ja Anne Dyrko on tullut hyvin tämän sektorin. 7.01 oli edellisellä väliaikarastilla, nyt 7.24. Tässä nähdään tämä lähestyminen tähän äsken nähdylle väliaikarastille, eli Stora Tuna IFK Göteborg menee tuolta oikealta isoa polkua, leikkaa vähän sitä mutkaa, kun taas Mia Niittynen Kalevan rasti tulee täältä vasemman kautta. Pyrintö Lahden suunnistajat taustalla tekee saman reitinvalinnan kuin Mia Niittynen. Varsinaisia virheitä tässä joukkueet ei tee. Noilla reitinvalinnoilla nyt joku minimaalinen ero saattaa olla. Göteborg teki virheen tuosta rastilta 16 lähteessä, ja nyt Mia Niittynen onkin nimennyt tuon eron kiinni ja taistelee kakkossijasta. Tästä voi olla, että saadaan vielä hyvä kamppailu Kalevan rasti ja IFK Göteborgin välillä. Kohta nähdään, onko heillä sama hajonta tässä vai eri. Göteborg ainakin vähän epäröi, tuleeko liian pitkälle tonne, mihin Mia Niittynen on menossa suoraviivaisesti H-rastille. Vaikuttaa siltä, että Göteborgin Ingrid Lundanes ei nyt tiedä oikein olinpaikkaansa, ja tämä näyttää Kalevan rastin kannalta aika hyvältä tässä vaiheessa. Stora Tuna kuitenkin sieltä tulee tulemaan rastille 19 selvässä kärjessä, mutta Kalevan rasti on nyt siirtynyt kakkoseksi, ja Göteborgin Lundanes ei tiedä lainkaan olinpaikkaansa. Tämä näyttää nyt Kalevan rastin näkökulmasta erittäin hyvältä, koska se mikä nyt oli otettavissa, niin se ollaan ottamassa, koska Tuve Alexanderssonin meno tällä ankkuriosuudella on ollut. Se on ollut niin kovaa kuin pelättiin, jopa ehkä hieman kovempaa. Hän pystyi karistamaan Lundanesin tuohon edellisen väliaikarastille kannoltaan ja saapuu nyt tuonne 8,5 kilometrin kohdalle selvässä kärki paikassa, ja ehdottomasti on tämän kilpailun voittoon viemässä kyllä Stora Tunaa. Mutta äskeisten kuvien perusteella Kalevan rasti melko selvästikin siirtyi kakkossijalle tässä viestissä, ja se tietysti on hyvä asia, ja meidän kannaltakin hyvä asia, että suomalaisjoukkoja on ihan siinä kärkikamppailussa mukana, vaikka onkin niin, että Tuve Alexandersson oletetusti tuolla edellä pakenee, niin jos Kalevan rasti pystyy tätä kakkossijasta pitämään kiinni, niin se on kyllä heiltä aivan loistava suoritus. Aivan ehdottomasti. Tuo vuoden 1992 voitto, se ei nyt todennäköisesti tule uusiutumaan tästä maaliin. Alexanderssonilla on niin selkeitä rastivälejä, että emme millään jaksa uskoa, että hän enää tuossa sortuu virheisiin. Toki on hän joskus niihinkin sortunut, mutta nähdäänkö nyt sitten tuo Göteborgin virhe, mitä lähdit ennakoimaan tuossa aikaisemmin? Joo, Ingrid Lundanes oli menossa tuonne samalle rastille, missä Tuve Alexandersson kävi, mutta jo hyvissä ajoin sekosi tuossa matkalla, ja ehkä vähän huomasi, että Mia Niittynen ei ole nyt menossa samaan paikkaan, ja hän tekee todella isoa virhettä tällä hetkellä. Ei ole kaukana, etteikö sieltä takaa Lahden suunnistajat Tampereen pyrintökaksikko vielä saavuttaisi IFK Göteborg. Niin, ja kääntyykö siinä sitten vielä Göteborgin keskinäinenkin voimasuhde toisinpäin, eli kakkosjoukkue nitistäisi ykkösen? Siltä se vähän alkoi tuossa haiskahtaa.
Viime vuonna Tiiumilan viestissähän Göteborg otti kaksoisvoiton naisten kilpailussa ja silloin kakkonen kiusasi ykköstä pitkän aikaa. Sieltä tulee Mia Niittynen nyt tuohon 7,6 kilometriin ja on nyt turvallisessa kakkospaikassa kiinni aivan ehdottomasti ja 1.52. Hän ei tietenkään sitä tilannetta tiedä. Tuossa totta kai aistii sen, että siinä kameramies juoksee selässä, että varmaan aika hyvillä sijoilla mennään, mutta on kuitenkin nähnyt sekä Tuven, on nähnyt Lundanesin, ajattelee ehkä, että okei, kolmossija, se on meille aika hyvä, mä yritän pitää siitä kiinni, mutta todellisuudessa Mia Niittynen on tällä hetkellä kakkosen. Oletko sitä mieltä, että hän ei tuo polun jälkeen sitä oivaltanut tai huomannut, että Lundanes teki tuon takakoukun? No, sen kuulemme sitten maalissa. Sen näki ainakin varmasti, että siinä nyt hajontaa on, että Lundanes ei ole enää siinä tuntumassa, mutta loppujen lopuksi melko turvallinenkin taitaa se ero olla jo. Viimeistä kilometriä viedään Venlojen viestistä täällä Kauhavalla. Lakia Jukolan ensimmäinen kilpailutapahtuma. Se on hetken kuluttua saamassa huipennuksensa, kun naisten voittaja-ankkuri lähestyy noita viimeisiä rasteja. Voitto on menossa Ruotsiin Stora Tuunalle. Mutta mikä... Siellä taustalla me nähdään tuolla pikkukuvassa, että Ingrid Lundanes ei vieläkään ole löytänyt tuota G-rastia. Elisa Mattila sinne on menossa. On ohittanut nyt Lundanesin. Onko Vella Harju käynyt H-rastilla tuossa? Uskoisin, että on käynyt H-rastilla. Toki GPS nyt arvoituksellisesti juuri sattui menettämään kontaktin tässä kohtaa, mutta jännä paikka. Ja muistamme, että siellä on myöskin IFK Göteborgin kakkosjoukkue, Malin Agervid Kristiansson. Joten tämä rasti kertoo meille sitten vasta tuon todellisen tilanteen. Ehtiikö sitten sitä ennen jo voittaja-ankkuri Tuve Alexandersson tuonne maaliin. Sieltä tulee numero 15, IFK Göteborgin kakkosjoukkue. Ja jatkaa kyllä hyvää työtä. Aivan ehdottomasti. Nyt 3.56 on tuo ero kärkeen. On toki jäänyt minuutin lisää Tuve Alexanderssonille, mutta niin jäävät kaikki muutkin tässä vaiheessa. Ja Lundanes tekee nyt kyllä valtavaa virhettä, se täytyy sanoa. Hän suli täysin tuohon rastille 17. Siinä meni pasmat täysin sekaisin. Oltiin monta kilometriä menty putkipätkää ja hän oli vähän nähnyt siinä muita joukkueita. Ja sitten tuli se pieni virhe. Itse asiassa ennen tätä hajonta-aluetta Mia Niittynen sai hänet kiinni. Siinä meni rytmisuunnistukseen ja sitten pam. Sinne jäi. Samanaikaisesti voidaan todeta, että Stora Tuunan joukkue on jo lähestymässä sitten, tai viestinviet ovat siirtymässä tuonne viimeisen rastin tuntumaan, kun Lahden suunnistajat neljäntenä. Elisa Mattila 7,6 kilometriin, 4.38 on nyt aikaero. Mattila on suunnistanut todella hyvin tämän sektorin. On jäänyt vain 16 sekuntia Alexanderssonille, missä tulee sitten Vella Harju. Siellä ovat pyrinnön punavalkoiset värit ja 5.07. Eli Harjulla tällä sektorilla sitten tullut Mattilaan eroa tuollainen puolisen minuuttia. He kävivät eri hajonnatkin tuolla ehdottomasti, niin kuin kuvasta nähtiin, mutta ei taida nyt Harju saada enää Mattilaa. No, ei sanota vielä mitään. Kyllähän tilanteet voivat muuttua. Tuossa on vielä tyhjän alueen rastivälejä jäljellä ennen kuin tämä homma on niin sanotusti taputeltu. Ei siinä itse asiassa Vella Harjulla varsinaisesti varmaan virhettä tullut, että Elisa Mattila vain toteutti tuon oman. Heillä oli eri hajonta, toteutti oman hajontansa tosi hyvin ja sai siinä pienen eron pyrintöön. Ja voi olla, että tässä nyt ei sitten enää ihan tuommoista kaksinkamppailua ole tulossa. Tälle rastille me odotamme Tuve Alexanderssonia ja sieltä pyyhkeiden keskeltä hän tulee. Ei tarvitse tänään antaa kyllä pyyhkeitä, ei Alexanderssonille eikä Stora Tuunan joukkueelle. Heidän taktiikkansa piti. Ero kärkeen säilyi koko ajan riittävän pienenä, jotta tämä nainen saatiin matkaan ankkuriosuuden sellaiseen paikkaan, jossa hänellä on voiton avaimet käsissään. Ja nuo avaimet hän tänään kyllä sovitti lukkoon sillä tavoin, että ei ollut kenelläkään muulla mitään mahdollisuutta häntä vastaan. Ajoi tuossa alkuvaiheessa edellä menevät Kalevan rastin sekä
IFK Göteborgin kiinni. Karisti sitten kannoltaan, kun palattiin tuolta Kotkan rastilta. Ja tässä on tulos. Stora Tuna ottaa Venlojen Viestin voiton. Se meni oikeastaan varmaan niin kuin moni odotti tämä heidän viesti. Ainut jännitys oli se, että miten aloitusosuus, miten Rebekka Heinriksen hoiti hyvin. Ei jäänyt liian paljon ja sitten sen jälkeen loistavaa työtä koko joukkueelta ja Tuve Alexandersson lopulta sai sitten aika rauhassakin tämän lopun tulla, että tässä ei nyt sitten enää mitään juoksukilpailua heille ja Stora Tuna voitti keväällä Tiumilla Damkablenin ja nyt sitten Venlojen Viestin, eli ottaa tupla. Rebekka Heinrup, Mari Olauseen, Magdalena Olsson ja Tuve Alexandersson. Stora Tuna palaa Venlojen Viestissä voittokantaan. Edellinen voitto heillä vuodelta 2018. Silloinkin Tuve Alexandersson teki kovan taka-ajon, nousi Hollolan Hälvälän supikossa voittajaksi. Ja tässä tuo koko joukkue iloisena. Ei tullut suomalaisvoittoa, mutta tuli ennakkosuosikkivoitto. Näin siinä kävi. Tuve Alexandersson, niin kuin siellä haastatteluissakin, kun ennakoitiin, että kenet haluaisit oman joukkueesi ankkuriksi, niin epäilen, että jos otos olisi ollut suurempi, niin Tuvea siellä olisi äänestetty enemmän. Että kyllä hän on varmaan se henkilö, kenet aika moni haluaisi oman joukkueensa unelma-ankkuriksi. Ja kaiken tuon sprintti-satsauksen jälkeen tässä välissä tietysti tämä maastomatka varmasti maistuu hänelle. Ja siinä tutkitaan sitten tarkkaan tuota karttaa ja kerrataan. Tämä on hyvin tyypillistä suunnistajille. Voiton juhlinta on sivuseikka, kun analysoidaan rastivälejä ja kulkuuria. Jossakin muussa lajissa saattaisi jo samppanepullot poksahdella, mutta meillä käydään sitten rastivälejä läpi ja katsotaan, että missä se 15 sekuntia mahdollisesti meni hukkaan, vaikka se on täysin merkityksetöntä tässä vaiheessa. Näin se on ja näin toteaa asiantuntijamme Antti Harju samalla kun sitten Mia Niittynen on lähestymässä viimeisiä rasteja. Tuomassa Kalevan rastin nyt hienolle sijoitukselle. Viime vuonna he olivat kolmansia. Siinähän tapahtuu vielä aika mielenkiintoinen koukku Mialle. Aika iso virhe. Ja nyt näyttää siltä, että Göteborg 2 Lahden suunnistajatkin ajautuu vähän oikealle tuota rastia 2-1 lähestyessä ja pyrintä siellä taustalla väijyy, mutta väijyykö liian kaukana. Mia Niittynen pystyi pelastamaan kuitenkin tämän kakkossijan tuossa, vaikka näytti kyllä aika isolta tuo virhe, mutta nyt sitten kolmossijasta niin tulee kamppailu oletettavasti. Ja minäpä luulen, Antti Harju, että tällä hetkellä Roope Näsi hieroo käsiään tuon loppuratkaisun osalta, koska nythän tuossa käy se klassinen, eli todennäköisesti aikaisempien osuuksien urat vievät naisia hieman sivuun. Ja nyt jos tuo GPS:n tarkkuus on oikea, niin silloin Göteborg ei olisi vielä käynyt rastilla, mutta suhtaudumme tietysti aina hieman varauksella siihen, että mikä tuo tarkkuus on. Ja seurataan tästä sitten tuo reaalitilanne. Kalevan rasti ja Mia Niittynen leimaa tuolla päärastilla, joka on toisiksi viimeinen rasti. Hän ei tietenkään tiedä tilannetta ja aika iso virhe tuli, niin varmaan vähän epävarma siitä, että mikä nyt on tilanne, että kuinka monta joukkuetta siinä nyt mahdollisesti meni ohi. Kohtahan se kuulee ja helpotuksen huokaus varmaan tulee Mia Niittyseltä, mutta pisti aika jännäksi tämän pelin. Niin, en tiedä näkiköhän sitten tuosta rastilta lähtiessään tuon seuraavan hakupartion vai ei. Senkin me ehkä kuulemme sitten tuossa haastattelussa. Joka tapauksessa Kalevan rastilta hieno sijoitus. Ehkä hieman jää hampaan kolo. Marika Teini oli varsin pettynyt omaan suoritukseensa. Mia Niittynen selviytyi ankkuriosuudesta kunnialla. Ei toki hänkään puhtaalla suorituksella, mutta tuo kuitenkin joensuulaisjoukkueen hienoon sijoitukseen kakkossijalle. Aivan siihen voittoon ei tällä kertaa eväät riittäneet, mutta pikkuhiljaa hilautuvat lähemmäksi. Ja me uskomme, että se hetki vielä koittaa myös Kalevan rastin naisille, että he nousevat tuonne korkeammalle pallille. Vuonna 1992 se tapahtui edellisen kerran silloin Virolahdella. Ja nyt Mia Niittynen, katso, levittää siinä käteensä, kysyy joukkuetovereiltaan tilannetta, saa sen vapauttavan tiedon. Kakkosia tulee.
Joukkue tänään Cecil Galandri, Ida Haapala, Marika Teini ja Mia Niittynen. Aikaero, se on tänään sivuseikka tässä vaiheessa, koska nämä naiset suunnistavat Kalevan Rastin Vellojen Viestin toiselle sijalle. Jännäksi meni kyllä peli siinä Mia Niittysen osalta, mutta takaajat oli kuitenkin riittävän kaukana, että hän sai aika rauhassa kuitenkin lasketella joukkuekavereiden kanssa. Varoitus. Jo, Tove Alexandersson, ni var förhandsfavoriter. Hur väl passade det för dig? Nej, men alla i laget har sprungit så otroligt bra. Jag tror inte vi har gjort mycket tidstapp idag, utan alla har sprungit nästan till perfekt. Och ja, det känns fantastiskt att vi lyckas leverera när det är lite press också, så vi är hur nöjda som helst. Det är andra gången du vinner Venla-kavlen. Vad gör den här speciell? Nej, jag tycker det är jättestort. 10 mila och Venla är de stora stafetterna och jag värdesätter det jättehögt. Och det är så kul att få springa tillsammans med klubben och att när alla gör det så bra. Så det är bland det största man kan vinna inom orienteringen, så det känns jättekul. Ja tyytyväinen hän Tove Alexandersson luonnollisesti oli ja upea voitto heille ja joukkueessa juokseminen se on hieno asia, vaikka hänkin on huippuyksilöurheilija. Sitten samaan aikaan taistellaan nyt tuosta 3. sijasta tuolla taustalla. Nämä joukkueet tekivät virheitä, niin kuin GPS:ssä näimme. Ja nyt Elisa Mattila Lahden suunnistajista on lähestymässä. Ja onko hän nyt se joukkue tai se juoksija, joka tuo oman joukkueensa 3. sijalle? Siinä ovat Venla Harju sekä IFK Göteborgin kakkosjoukkoja. Kyllä näin on, että Lahden suunnistajat nousee palkintopallille tänään. Elisa Mattila katsoo siitä vielä koodin ja siinä ovat vastassa nyt sitten joukkueen muut jäsenet. Karoliina Ukskoski, Sanna Kauppila ja Minna Kauppi ja Lahden suunnistajat on kyllä tämän viestin ehdoton huippuyllättäjä. Toki heitä odotettiin kovaa suoritusta, mutta 3. sija, se on mahtava veto ja se ratkeaa Elisa Mattilan ankkuriosuuden viimeisiin rastiväleihin ja kyllä se lämmittää kokeneen Minna Kaupikin mieltä. Sieltä aurinkolasien takaa tämä moninkertainen maailmanmestari antaa tunnustuksen nuorelle ankkurille. IFK Göteborgin kakkosjoukkue tänään 4. ja Tampereen Pyritö parantaa viime vuodesta 1 sijoituksen, mutta ei ollut Venla Harjusta tänään lopputaistelussa enää lyömään sitten Agervik Kristianssonia eikä Elisa Mattilaa. Pyritö tänään 5. joukkue Lotta Karhola, Anni Haanpää, Saila Kinni, Venla Harju. Joo, siinä oli kyllä jännä kamppailu 3. sijasta, että kaikki teki virheen siihen samalle rastille, mihin Kalevan Rasti Mia Niittynen. Vähän pienemmän kyllä, mutta siitä aika lailla yhdessä sitten lähdettiin tätä lopun juoksupätkää tekemään ja siinä oli Lahti vahva. Kaikki varmaan teki ihan hyvän suorituksen ja sitä me varmasti lähdettiin hakemaan ja taas pykälän verran parempi. Ja mitä olet mieltä omasta ankkuriosuudestasi? Miten se nyt meni? No yhdellä just siinä, missä näin Tuovenkin, niin jäin niistä vähän jälkeen, kun tein pienen virheen ja sitten tuohon loppuun tein aika iso virheen ja pelottiin jo aika paljon, että sieltä on mennyt joku ohi, mutta ei onneksi ollut mennyt. Se oli iso virhe. Niin mitä ajattelet siitä, onko Tove Alexandersson vähän vaikea rastilyötäväksi? No en oikein päässyt mittaamaan edes sitä tällä kertaa, että kun tein sen virheen, niin en päässyt edes siihen letkaan kunnolla. Tähän on tyytyväinen. Hyvä, kiitos. Kiitos. Näin upea Vellojen Viestin kilpailu, se on päätöksessä kärjen osalta. Voittajana Stura Tuuna UK Ruotsista, 2. Kalevan Rasti, 3. Lahden suunnistajat, 4. IFK Göteborgin kakkosjoukkue ja 5. Tampereen Pyritö. Upean jännittävä kilpailu nähtiin Vellojen Viestin osalta. Mitä sitten tapahtuu Jukolassa, se nähdään illalla. Tervetuloa, seuraamme 22.45, kun Lakia Jukola käynnistyy. Tässä vielä tuo 5 parhaan lista näkyville. Me jatkamme siis illalla kello 22.45. Tervetuloa mukaan silloin Jukolan Viesti. Place, and that
mästervice, 2 Lena